Tässä on suuren urheilujuhlan tuntu. No niin. Olkaa hyvä ja tulkaa istumaan. Hyvää huomenta ja tervetuloa Kirjastoverkkopäiville. God morgon och välkommen till biblioteksnätverksdagarna. Minä olen Esa-Pekka Keskitalo ja ollut järjestelemässä tätä tilaisuutta. Täällä on meillä paljon vapaaehtoisia Kansalliskirjastosta ja heidät tunnistaa ennen kaikkea Kansalliskirjasto T-paidasta tai sitten sinisestä pyöreästä Kansalliskirjaston merkistä. Kääntykää epäröimättä heidän puolensa, jos on mitään kysyttävää. Suuret kiitokset kaikille vapaaehtoisille, suuret kiitokset meidän puheenjohtajille Niinalle, Katjalle ja Mikolle sekä Arja Tuuliniemelle, joka pitää meille puheenjohtaa paneelia sitten. Tietysti suuret kiitokset kaikille esiintyjille. Stort tack till alla som representerar eller håller workshops här. Erityiset kiitokset sitten vielä Vakelle, joka on auttanut meitä näissä AV-järjestelyissä ja osallistunut myös ohjelman tekemiseen aktiivisesti. Mutta sitten ennen kaikkea meidän ohjelmatoimikunnalle, järjestelytoimikunnalle, eli Päivi Järviselle, Riitta Koikkalaiselle, Serafia Karille ja etenkin meidän viestinnän ihmisille Tilhi Ristolalle ja Teemu Kokkoselle. Kiitoksia Esa-Pekka. Minun nimeni on Nina Hyvönen ja toimin palvelujohtajana Kansalliskirjastossa kuvailu- ja kulttuuriaineistopalveluissa ja toimin tässä nyt tämän aamupäivän puheenjohtajana. Meillä on ensimmäisenä tässä vuorossa ylikirjastonhoitaja Kimmo Tuomisen Avaussanat. Ole hyvä, Kimmo. Kiitoksia. Jes, hyvää huomenta kollegat. Ja tervetuloa Kirjastoverkkopäiville. Meillähän on teemana nyt siis järjestelmiä ihmisille. Ja mä ajattelen, että ihmisistä kun puhutaan, niin on hyvä nostaa tietosuojan ja tietoturvan tällaisten asioiden rinnalle myös informaatioturvallisuus. Ja mun kysymys kuuluu, että mikä on kirjastojen rooli meidän informaatioturvallisuutemme vahvistamisessa. No miksi tämä informaatioturvallisuus on nyt niin tärkeä? Meillä on siis maailman talousfoorumi vuoden 2025 riskiraportti. Siellä informaatioturvallisuus on nostettu yhdeksi tärkeimmistä tai suurimmista globaaleista riskeistä, tai itse asiassa disinformaatio on nostettu tällaiseksi riskiksi. Suomessa on herätty näihin informaatioturvallisuuden kysymyksiin ja meidän ulko- ja turvallisuuspoliittisessa linjassa korostetaan informaatiopuolustusta ja henkistä kriisinkestävyyttä ja strategista viestintää tämän kriisinkestävyyden tukena. Ja ehkä kolmas asia on se, että nämä meidän digitaaliset ympäristöt, joissa me toimitaan, ne on tehneet ihmismieleen vaikuttamisesta aiempaa hienovaraisempaa ja tehokkaampaa. Botit, trollitehtaat, meemit, syvävalevideot, mikrokohdennus, alustapalveluiden ja tekoälyn manipuloinnin menetelmät kuuluu tämän päivän informaatioterroristin työkalupakkiin. Tutkija Mari Puurosen tuoreessa raportissa on kuvattu venäläisten tällaisten psykologisten operaatioiden informaatiosodankäynnin menetelmiä. Kyse on sellaisista välineistä ja menetelmistä, joilla pyritään ennen kaikkea horjuttamaan luottamusta ja polarisoimaan keskustelua. Venäläistä vaikuttamista on Puurosen mukaan todennetusti niin ilmasto- kuin maahanmuuttokeskustelussakin vallitsevien näiden vastakkainasettelujen taustalla. Eli informaatiosodan käynnissä viime kädessä taistelukenttänä on ihmismieli. Me emme ehkä olekaan niin rationaalisia kuin olemme kuvitelleet,
ja tämän tietää myös vihamieliset toimijat. No jos taisteluja käydään kerran ihmismielessä, niin mitä sitten tämä informaatio turvallisuuden ylläpito edellyttää? Me tarvitaan erityisesti kykyä tunnistaa ja hallita meidän mieleemme kohdistuvia vaikuttamisyrityksiä yksin ja yhdessä. Ja informaatioturvallisuus säilyy, jos meillä on taitoa säilyttää tyyneys, harkinta ja itsenäinen ajattelu silloinkin, kun niitä yritetään tarkoituksellisesti horjuttaa. Kyse on viime kädessä sivistyksen ja kulttuurisen kriisin kestävyyden ylläpitämisestä. No, mikä sitten olisi kirjastojen rooli informaatioturvallisuuden edistämisessä? No, mä ajattelen, että siinä sivistyksen rinnalla niin tarvitaan ehkä vähän tällaisia spesifimpiäkin taitoja. Tarvitaan kriittistä ajattelua, verkkoympäristöjen ymmärrystä, tarvitaan informaatio- ja medialukutaitoja, tarvitaan yhä useammin myös tekoälyn lukutaitoa. Kirjastothan on ollut aktiivisia informaatio- ja medialukutaitojen kouluttajia. Me voidaan opastaa myös meidän asiakkaita toimimaan tekoälyn kanssa tuloksellisesti ja turvallisesti, arvioimaan lähteitä, ymmärtämään algoritmien logiikkaa, tunnistamaan manipulointia. Meidän pitää päivittää tietenkin myös säännöllisesti omaa osaamistamme, jotta osaamme neuvoa asiakkaille tarkoituksenmukaisia ja turvallisia tiedonhallinnan tapoja. Eli päivän teemaan liittyen järjestelmiä ihmisille. Me tarvitaan järjestelmiä, jotka vahvistaa luottamusta, vahvistaa turvallisuutta. Me tarvitaan ehkä digitaalisia, turvallisia tiloja. Eli rakennetaan asiakkaallemme järjestelmiä, jotka ovat luotettavia ja informaatioturvallisia, avoimia ja läpinäkyviä ja toimivan ammattimaisen tiedon kuvailun ekosysteemin varaan rakentuvia. Tällaiset järjestelmät on vaikeammin manipuloitavissa kuin kaupallisten toimijoiden tarjoamat mustat laatikot. Näin oletan. Toivon, että nämä päivät tarjoavat meille paljon uusia ideoita ja kenties löydämme myös lisää vastauksia siihen, kuinka voimme vahvistaa informaatioturvallisuutta kirjastoissa ja koko yhteiskunnassa. Eli hyvää kirjastoverkkopäivää kaikille. Kiitoksia, Kimmo. Palaamme näihin turvallisuusteemoihin tuossa iltapäivällä vielä, mutta nyt mennään ensimmäiseen esitykseen. So welcome to the Library Network Days of the year, and we have the first presenters here. They come from the Southern University of Denmark, and their theme is citizen science, libraries as enablers of impactful research and community engagement. And I have the pleasure to introduce you Ann-Katrin Overgaard, who is Head of Research Support and Innovation at SDU's Health Science Faculty. She has worked as a knowledge broker and project manager within citizen science since 2017 and founded the SDU Citizen Science Knowledge Center, which is based in the University Library. And she's done that with Thomas Karsted. Anne is also a member of the Liber CS working group.
So welcome, Anne. And then we have here also Thomas Karsted, who is Deputy Library Director and Director of the SDU's Citizen Science Knowledge Center. He is a manager of several big-scale SC projects, and he has worked within the field since 2017, and is member of the LIBER Executive Board. The center is placed in the University Library, and it employs a staff of 8 that facilitate citizen science in practice with researchers on one side and citizens and societal actors on the other. So Anne and Thomas, please, the stage is yours. Thank you. Good morning. It's so good to be here in Helsinki. And we will talk about citizen science here in the morning. And today, why citizen science? And why research libraries and citizen science? And we will talk a bit about barriers and accelerators. And to the end, we will talk about societal impact in relation with citizen science and research libraries. We are Thomas Karsted. I'm the librarian. Yeah, and I'm the non-librarian. I'm from the Faculty of Health Sciences, and I'm head of our research and innovation support. But Thomas and I have worked together for about 9 years, because we had this interest, how can we connect people outside the university with the researchers inside our universities? And then we discovered this citizen science concept, and we have worked with that since then. And I think a main thread of our presentation is that there is a really strong point in that Anne-Katrine is not a librarian. Because libraries, we don't live in this vacuum in our own little silo. Libraries are by definition open. My university library is also a public library. We have a strong sense of societal engagement and feel we should do something with our community. So if we want to work with researchers, who better to work with than the faculties? And Anne-Katrine also got special dispensation to be on the LIBER Citizen Science Working Group as a non-librarian together with Tiberius Ignat. So I think an idea also, if some of you are at the workshop tomorrow, this back and forth between the library and the faculty and researchers is a very important sort of swirl in our presentation. Yeah, so even though I'm not a researcher, but you can see me as a representative for the researchers. And we love our research library at the University of Southern Denmark. I paid her to say that. So, citizen science. It's not always just called citizen science. For example, at my faculty, the Faculty of Health Sciences, they don't talk about citizen science. They think that citizen science is something with an app and you... Okay. I try to shout. It's something about an app and walking in the forest, and then I see a squirrel, and then I tap on the app and count animals in the wild or something like that. And we don't do that at Health Sciences, but we call it participatory science or participatory research, and some other research group calls it community-based research, and so forth. So the term itself, citizen science, is not that important, even though we use the term citizen science because it is rather well known, also in the EU, in the Commission there. I think what's important, and Katrine will take you to a few slides on, that there's an actual definition of citizen science, but more and more the citizen science community is asking themselves not so much what is in the exact definition,
there are maybe 10 subdivisions of citizen science, citizen humanities, citizen social science, citizen science for health. But it's more, what can it actually do? How can we connect universities with society around a research agenda? It's much more important than the actual definition. So the citizen science community has become a little more open the last few years. But if we work within this, there are definitions, and we do need to tell you a couple of them. Yeah, and at our university we have been working with citizen science for 9 years, but we don't have any researchers researching in citizen science. We have researchers that use the citizen science methods in their research. So this slide we have from Muki Hackley, that you might know from UCL in London, and he talks about participation in citizen science at different levels. We have this citizens at sensors, that is the ones going out in the forest with the app and tapping when they see a bird of some kind. But in the other end, you have this extreme citizen science, and that's where the citizens and the researchers work closely together on research questions. And there are all these levels in between. And extreme citizen science might not be better than citizens at sensors. It's just different methods. So it depends on the researcher and the research project where you tap in this level. So what is citizen science? Well, as citizen science, now you learn a bit of Danish as well. Citizen science, it typically includes 3 different elements. It's about inclusion, and it's about contribution, and the reciprocality. And that's where it's very interesting for us, because we really believe in this concrete interaction between the researchers and the citizens. So, why talk about citizen science? Why work with citizen science? Citizen science is quite interesting. For example, we have these big, wicked problems in the world. Talk about inequality in health, climate change, and so forth. And one researcher or one research group in their lab, they won't solve that wicked problem. They have to work together between different disciplines and with the citizens and with the NGOs and all the other stakeholders out there. And that's why the citizen science methods are quite effective when you want to solve some of these wicked problems. The power of many. Yeah. And I think that you're from different libraries, and I'm quite sure that you work with open science. Is that correct? Yes. And when you talk about open science, there might be some connection to impact. Not scientific impact, but broader impact, societal impact. And there was this journal last year that showed that within open science, compared to societal impact, the most effective part of open science is citizen science. 80% of societal impact coming from open science is from citizen science. So citizen science is extremely effective when we talk about the societal impact. It's not open access. Normal citizens or stakeholders from a firm, they don't go in and read a academic journal. But you need citizens and stakeholders engaged in research projects to translate and transform this scientific knowledge to societal impact. And we'll get back to that later today. So I think this is yours. Ooh. I think a trend, I think you can see open science as a mega trend within science, and citizen science is part of that domain. So how does that actually come about? It's a slow transformational process. And I think almost 10 years ago, the League of European Research Universities
made a white paper on citizen science written by two professors. And the idea there was that citizen science, pretty much as open science, it just does not happen by itself. So their recommendation, their quite strong recommendations, which has actually now become part of EU funding policy, frameworks, and also infrastructure grant support, consider creating, where viable, a single point of contact for citizen science within the institution, meaning the university or research institution, to advise citizen scientists and ensure the liaison with national and regional citizen science initiatives. Meaning that if you think citizen science will happen by itself, the chances are it might. And I think there are two trends within citizen science, which is a little bit with the slide from Muki Hackley that Anne-Katrine showed before. So there is this sort of societal needs. Communities have something they need to investigate. NGOs have something they need to investigate. They will take contact to universities, and that does happen. And citizen science will sort of evolve out of that. The other thing is a more institutional-led, more strategic, you could argue, point of citizen science, where universities man up, use resources, and libraries come very much into that, because then we begin creating research support services around citizen science. And 9 years ago, which is an eternity in the university and library era, they suggested that. So that brings us to, maybe you can see the beginning of a connection here. Why research libraries? So if we take this old quote, almost 10-year-old quote of creating hubs or single point of contact, support services for citizen science as a valid perspective, then why not research libraries? And I think our experience from SDU, and you can maybe elaborate a little bit of that before I get into that, we actually do have some data. I think if you need to grow a support service, I would strongly argue that the research library is actually a quite good place to do that. I have around 15 arguments, but I also think working with faculties and researchers that the library could actually be a quite good place. Yeah, exactly. Because at the faculty we know about research and we know about teaching, but this communication and engaging of the citizens and other stakeholders not already in connection with the university, that's not what we are necessarily good at. So then we really need the competences within our research library. And the faculties, at least at our university, sees our research library as neutral ground. We could have a citizen science center at my faculty, but then it would be just for the researchers within health sciences, and that's a bit crazy, because then you should also have a citizen science hub at the faculty for humanities and for technology and so forth. So by placing it in the research library, it's a support service for all the faculties at the university. And I think we would argue, if you ask my library director, Bertil Dorsch, he would say that citizen science services is just an intricate part as loaning out books, having all kinds of journals, teaching students, having library space. It's all about the facilitation that goes into that. And there are methods to the madness. Tiberius Ignat, which we work with in the Citizen Science Working Group at LIBA, and Paul Aris, who, big surprise, is library director at UCL in London. And then you see a small connection, because Muki Hackley, who is one of the most renowned citizen science researchers, is from UCL. So Paul and Tiberius sort of, when this white paper came about, discussed a little bit, so what would it actually mean to do a research support service? So they came up with a bespoke concept, which is pretty much what every research support center within citizen science, in a library or not, and an estimate right now, I think there would be around 30, 35 around Europe, and more in libraries. So it's about a gateway for the public, it's a reference point that can help scientists, it's a platform in the broadest sense, it's a partnership framework. And very, very critically, and I think our journey
within that. They call it information about citizen science. I might be tempted to call it advocacy around citizen science. I think Anne-Katrine and I, between us, and you don't even work in the library, so you did it for free. You're so an amazing person. We have held maybe 100 talks like this internally at our university. We have done at least, 50 workshops with researchers, where sometimes we discuss, what is it? Is it useful for you? If not, could it be going in this direction? But also, lately, more and more in-depth around concrete subjects to actually grow a research proposal. And then we have other actors, grants writers, communication specialists in these workshops as well. It's much more important to say that there are concepts around citizen science, also around organizing it, if you feel that is relevant for you. So back 2 years ago, together with an associate professor from Aarhus University called Christian Wittfeldt Nielsen, we were in this beautiful Erasmus Plus EU project, where our goal or our job at the University Library of Southern Denmark was to create some sort of baseline and framework around citizen science. So we worked with libraries mainly from Southeastern Europe, and can say that people in Bulgaria, Greece, Croatia, they're actually working with these things. So it's not like some magical thing that is in one little place and one little place. It's actually more and more pan-European. But what we did was we needed some information to get started. We needed some research data to get started. So we polled 125, ended out with 125 libraries around Europe who submitted data on citizen science, and we did more in-depth interviews with around 28 or 25 around them. So if you look around Europe and take this as a couple of years old, there's a very high understanding of open science. Unsurprisingly, open science has been around for maybe the last 20 years. Elements of open science are commonplace and have been implemented in pretty much all libraries around Europe. But also, even though citizen science is a more newer phenomenon, the understanding of what it can do and what it is high. But there are a lack of implementation and a couple of key barriers, meaning resources and lack of policy. And that brings us to, I think, a very important point in our presentation that we will discuss also in the workshop tomorrow. So we are libraries. Libraries have a certain identity around knowledge brokering. And I would argue that citizen science, if you can loan out a book, as Josep Perello, professor from Barcelona, has said, who works in citizen science, why can't you loan out science? Why can't you loan out a citizen science? Why can't you not onboard citizens to actually participate in research? So it's more of these push and pull factors, where do we wait for our university to come to us and says, can you do a citizen science hub for the university? Or are we waiting for other actors at the university to do that? Or are we more bottom-up, proactive, investigative sort of environment, as I think we did at SDU? It depends on the university. But again, there is an agenda, there is a need, there is a push also with EU funding. So it might actually be a good idea to approach this. And the very good news is, it seems that libraries already have the skills, because a lot of skills that we have in libraries, and I will dig in a little more into that, are already there. Yes, please. So if you go to our university and the Citizen Science Hub in the library, and if you look a little bit at the literature, you can identify maybe anywhere between 12 to 18 core skills that are used in facilitating citizen science. Meaning you have a research group, you have a community that is probably NGO-based or community-based. It could be schools, it could be high schools, it could pretty much be anyone, be a local community. And then you need to get that working in practice. So researchers are often very, very good at doing research, and quite a few of them are also very good at communicating. But these are new roles for researchers if they want to reach out. So if you want to work with citizen science, some sort of information or advocacy, but if you are actually doing projects that need to be something in reality, not just a random concept that sounds nice and looks nice on paper. So project coordination, management, doing events, workshop, teaching, evaluation, maybe even having a little bit of sense about
how do you write a grant proposal or what goes in it? We work with your staff quite a lot on that. But also communication is huge in citizen science, because in reality it's bloody difficult to have one single citizen and try to have a conversation. If you can do mass communication, social media, work with other actors who work within media, we need to do that, but also fair data, research data management, GDPR. I had no idea when GDPR came around that I needed to know that much about it, but libraries, we tend to know about these things, and also a very strong thing that Anne-Katrine will talk about, societal impact. So these are the skills needed to do citizen science. Next, please. So what we did, we asked these libraries, and 83 around them replied to the whole survey. So if you take at face value that 83 libraries around Europe, including, I think, 3 or 4 from Finland, also replied, can we actually do this? And don't get confused, the red one that said 75% around advocacy, it doesn't mean that they can't do that. The red ones are actually the positive ones. So sorry for the mix-up here. So much about good communication, but you get the picture. I'm willing to learn. But I think the strong point here is, and that was perhaps the most surprising findings for our little investigation that we published in a journal called Open Information Science, is that libraries actually report that we have all these skills I mentioned before. 2/3 or 3/4 know about advocacy, project coordination, project management, doing events. Unsurprisingly, at libraries, we do event all the time. We just doesn't do it within the citizen science domain, but within students or researchers in other contexts. We report that all of us can do workshops or facilitate a workshop. We do teaching evaluation, and if we come down to communication, also almost 80% of report that. So it's just to say that when doing citizen science, we don't need to start from scratch. We did not start from scratch. We are doing competence development of staff all the time because it depends on the needs and the projects we are doing. But as a baseline for starting, we can absolutely do it. And I think what we found out to begin with, we could pretty much hit the ground running. We didn't need a 3-year competence development program and 3 years of strategy and 3 years of talking to management. We simply started out, had some staff that fitted quite well into the needs of supporting the researchers, and then we simply tried. So that was our approach. And tomorrow also in the workshop, we will dig a little more into that. So key skills absolutely exist, but also crucially barriers, which we are going to address also. And it's a little bit about libraries, in my opinion, and being the librarian, I think I'm entitled to say that, and then you can disagree or kick me when we have coffee afterwards. Libraries are not lazy. Libraries are sometimes complacent in what we do, meaning that we would very much like to help you, but you need to ask us. And I think that is a very good core strength of what we do. We don't go out and brag about a lot of things that we don't know about. But some of these barriers that are lack of resources, lack of strategy, it's also very easy sometimes to mention that, then we can't do it because the university don't have a strategy for open science or citizen science, or we don't have a national policy, and we don't really have the money. But it's just to say that if we keep going with that narrative, at least within the citizen science domain, chances are somebody else will do it for us. And my argumentation is that this could be a core library skill, it could be a core library service that we are doing. And very importantly, if we go into citizen science, every university, every library, every faculty is different. So we can't, unless we are perhaps a technical university or a business school, it's very difficult to fit a one-size-fits-all approach. And also researchers are lovely and fantastic and innovative, but they're also annoying and they have special needs and they want to do it in exactly the same way. And so it's just to say that there are templates, there are infrastructures,
but there are no one-size-fits-all. And crucially, we think the project we did with Liber libraries, we were 8 or 9 libraries, we did it in pretty much 8 and 9 totally different ways, depending on the need and the researchers, and also the library staff we had. So I think that's a very important thing. And then again, just a small caution, mind the gap. If we feel that organizing information and loaning it out to society for the greater good, then we need to be mindful that we don't sitting back in our nice comfy chairs and thinking, we're waiting for somebody to ask us to loan out this book. Information society is much more agile than that, and we might need to move with that. So a little bit about barriers and accelerators. There is no one size fits all. But if we are going into citizen science, we might need to think a little bit about where are we coming from. Are we a university where we wait for our vice chancellor or president to call the library director and says, can you do citizen science? And we say, yes, ma'am, and then we do it? Or are we, as Anne-Katrine and I did at our university, these annoying little kids that are running around all the time and are trying to find out, can we investigate this and can we try that? And onboard research groups that are experimenting. Are we an organization as libraries who are pretty much waiting for people to come? Or are we more these persons who are going outside and doing advocacy? Meaning, are we doing a top-down approach? And I have seen wonderful examples from around Europe where the president called the library director and says, can you do a citizen science hub? And then a couple of months later, the answer was, yes, I can do it if we do it in this way. But mostly citizen science is a bottom-up experience at universities. And again, just to be mindful, there are some bottom-up approaches, there are top-down approaches. These are pretty much in the slide, so if you feel that you are going into that, you can get a little more in-depth. But I think this one might be more important. This came out of our study a couple of years ago, but also the dozens and dozens of workshops we have done with libraries around Europe. We need to think about if we are a library that are demand-driven and are respecting traditions and are trusting that grants officers or other people will get us the money, that we actually respect that we do not call researchers and ask them. Researchers call us because that's the way we are. We are waiting for the institutional move, and we have this sort of library culture where we strongly respect governance structures. That's all very good, and my library would probably be 50% of that. But my library also have 50% of the other more outgoing thing where we experiment. We have mapped citizen science activities. We have been scanning strongly the grants landscape picture, meaning that the Citizen Science Hub we run now is 50% funded by my library director, but 50% of external funding that good people like Anne-Katrine's staff actually brings in. We are also constantly investigating what actors are there internally who could work with us. And then I think we are very, very strong on what we call a coalition of the willing, meaning citizen science is not for all researchers. Maybe not also for all libraries. But we work with researchers who are motivated, who feel that they want to experience, but also have this wicked problem that they can't solve. Which brings us to what we are actually doing. And this is our nice little office. It's not very big. It's quite small. It houses 8 people, and not all of them are working full-time on citizen science. Actually, we are only 2 people working full-time on citizen science, but they are information specialists who work in other departments at the libraries. But this is our space, and we have a little bit about also, I think, how we got there, Anne-Katrine. Yeah. Well, we have been working from this bottom up, and we have approached our board of director, and we started back in 17 by inviting the board of directors and the deans into this citizen science network, and by doing that we had
this possibility to talk directly with the deans and so forth at the university. So by doing that, we managed to get citizen science into the strategy, the funding strategy, and a vision together with our local university hospital, the SDU open science policy, and so forth. So citizen science are in all these strategic papers at our university. Meaning suddenly we are allowed to do it. But that didn't happen. We had to push that forward. We had to knock in doors and kick in doors and talk to a hell of a lot of people. But it was good fun. And also citizen science at SDU, we don't have a specific definition of citizen science because the researchers are different, the research project are different. But our understanding of citizen science is this interaction between the researchers, between the university and people and the world outside the university. And when we talk about citizen science, we are just not talking about citizens, it's also patients and people from different organizations and private firms and so forth. So our definition of citizen science is extremely broad. It's the methods within the citizen science toolbox that's important for us. And also when we had this thing started some years ago, it was while Trump was in as president in his first time. And at least my dean was extremely worried about this, that fake news and knowledge is not knowledge. So he thinks that it's so important that we have this connection, this dialogue between the researchers, between factor and between real fact and fake news. And it hasn't gotten better recently. No. So it's still important. And I think this little figure tries to explain our Citizen Science Knowledge Center. In the middle is our Citizen Science Center, and it works closely together with the faculty, me, for example, and we have the media, NGOs, policies, and the citizens at one side, and our researchers and our students at the other. So our mission is to bring citizens closer to science and scientists closer to society. I think some of the examples we are showing you quite rapidly, in every single one of them, library staff have been involved in doing the actual implementation, facilitation, communication, whatnot, all the pretty much long list of skills that we showed you before. So when you think of that, I would argue, and you can correct me, Anne-Katrine, none of these projects at SDU would have happened if the library wasn't in it. Of course. We need our research library. So yes? Yes, this was our very first citizen science project at SDU. And we did that together with the local university hospital and with a local media partner. And it was a very good idea to have this collaboration with the university hospital and with the media partner, because a lot of people sat in their homes watching this citizen science project. And we were a success from the start. Our board of directors, they loved us because we really reach out to the people, to the families in our island, Funen, at this point. So actually, it might be a bit lucky, but going from this very first citizen science project made it actually a bit easier for us to go ahead. And I think we should say that project was about the prioritization of research. So the university hospital first, and then all the hospitals in the region, because we sized it up, was that they presented citizen science or citizen science-ish projects. They were vetted by a scientific committee, and then they went on television, social media, whatnot, and then the citizens voted who should actually get the funding. And all kinds of dialogue and activities
happened around that one. We did it for 7 years. Yeah. And had a reach, I think if we counted it up, I think more than 3 million people in our region heard about this project or acknowledged that they saw it somewhere. So in that sense, our management loved us because it was branding the university and the hospitals in a big way. And it is a niche of citizen science project, but it's some way related to policy impact, because it was the first time that normal citizens had something to say in which project that should be funded. So in that way, it was quite important, actually. Yep. Okay, we also did this project, SDU Moves, within our university. The project is funded by the university, and all the staff at the university are the citizens in this research project. And the whole idea is that moving is quite important for our health and our well-being. So what we are doing here today, having all your people sitting down, that will kill you, because sitting is the new smoking. So we try to, and it's actually quite difficult at a university to change this culture, because at the university we sit down and we think hard and deep, and we don't get up and walk outside, have a walk and talk, but we try to change our culture just a little bit, so it is allowed to get up and do a walk and talk or something else within the working hours. And a very interesting benefit of that, a very positive intended side effect, is the next slide. Because this is our Vice Chancellor, Jens Ringsmose, who is in head of the whole university. And he used to be a handball player himself, but he actually got it. So we got him to spearhead that, yes, you can do this. Yes, we support it. It's around 3 sustainability projects that were funded by the university. So that very much gave us sort of this license to operate. Meaning that if somebody says, why are you doing this? We can't be allowed to do a walk and talk, or we can't go to the gym in our lunch break. Then we can show this slide and says, Jens says we can do it. But also, crucially, that means that guy who runs the whole university, he actually knows about citizen science now. I'm not sure he did that before. No, and it's actually not just about health and well-being. It's also it has also scientific impact. We did this study 2 years ago, I think, called Pause Nerd. I don't know, what would you call it? Pause Nerd. Pause Nerd, yeah. And it's about the education situation. So everyone, please stand up. And raise your hand and clap. Yeah. That's all. Yeah, you can also stretch. That's very fine. Okay, they did this project with the students, and they found out that when you have a lecture this long, actually, and you have just a tiny break within the lecture and doing some physical stuff, the students will concentrate much better and remember the stuff better. And it's actually published, this study. Please sit down again. So for the next 10 minutes, you will feel more awake. It's not just the coffee, it's also the little bit of movement. We also have more what you could call traditional citizen science projects, and we are going to show you a few more and run quite quickly through them. So we had this project going on for 5 years, funded by the Willem Foundation, around freshwater lakes. I think Denmark might have almost as many lakes as Finland. But they are artificial. Artificial, yeah. But it's a thing, if you saw the Muki Hackley again with the crowdsourcing, so citizens as sensors. We had citizens doing water samples and sending them to university, meaning we got a data set of around 1,400, while if the researcher, Sarah Emos, an associate professor, did it herself, she said, yeah, I can do, with my students, I can do 10 or 20, maybe 25 a year. So huge data set, and we involved all kinds of high schools and public schools and after school things, and we also co-designed with around 1,100 citizens
a toolbox, a do-it-yourself suitcase so you could roll out into nature and have fun with your kids. And also, instead of in the summer holidays, instead of going to a football camp or Harry Potter camp or whatnot, you could go to a lake camp. And who knew that would be a success? But it actually was. So again, a huge data set, but also importantly, the data quality of that set was actually research quality. So it gives this research group much more knowledge. It's citizen-led, and we gave a lot of feedback to each and every individual citizen who put in a data sample. What does it show about the lake that you have been sampling? And also, I think for publication manners, much bigger research impact than it would have had otherwise. I can do this one as well. So you are aware of a thing called climate change. And this affects all of us, but a thing that it affects more and more is younger generation, 24 or 25 and below, who are said and have been measured to suffer from eco-anxiety. Meaning that my generation, the more older generation, say, oh, the world is screwed, it's going to go under, and we're going to have, sunny beach in Helsinki. But we are just dumping these problems on other generations, and they don't feel they have any voice, they don't have the power, the means, the money, the influence to do something. So how do you work with that? So we work with an innovation professor, a climatologist, and a literature scholar, thank you, around flash fiction exercises for high school students. So we ask students to write an original short story. They send that into SDU as research data, and currently we have around 600-700 of them. So in itself, that's quite a unique data set that sort of can measure how are kids thinking about this. But also we ask the students to analyze them and compare that to the analysis of the researchers, and then we meet up to discuss it. And we also ask students to do a ChatGPT story, because guess what? They will be doing that anyway. So we compare that as well, and that gives quite new insights to, and also method to how can you engage students and try to give them a voice. And that has just been upgraded, so we're doing it in Denmark and Germany right now. Yeah. Also, super simple, quite traditional citizen science project. We have small whales around Denmark. We built an app. We did a huge campaign, and currently we have 14,000 observations with publishable data that has gone into double-blind peer-reviewed journals around it. We built the app. And also we have a project also with high schools where we have high schoolers as part of their curriculum. We build a learning platform as a third-party mediator between the schools, the high schools on one side, and the professors from the history faculty on the other side, where kids are interviewing their grandparents about the family revolution in the 1960s and 70s, where women go into the workplace, where you have birth control, where you have people moving to the suburbs, but also where you have counterculture, and there's all these things going on. And the goal is to have an open data repository with 1,000 interviews built on oral history. And I think also the researchers there are quite surprised about the data quality. It might not be as good as if the Professor Klaus Petersen did it himself, but he's getting 1,000 interviews. And again, he could maybe do 5 or 10 or 25 if he had PhD students doing it for him. So all these things revolve around the library skills. The library pretty much are the operational center, not the research. We are not PIs, we are project managers of all the projects, and maybe 20 more that we haven't showed you. And library staff work with researchers every day, every hour, to make sure that the researchers can connect with the public, collect the data they want, but also include the public and not just grab the data and run. And that brings us to why we're doing it, and a new trend that we feel is very, very important about impact or societal impact. What do the researchers need? They need funding. And the funding landscape is changing nowadays. Earlier it was all about scientific impact, and our researchers know all about that. But now it's also about societal impact, real impact.
I was at a meeting at Brussels a few weeks ago, and they talk about the new landscape, and they couldn't say research without saying innovation and real impact. And our researchers is not that good at thinking about societal impact. Actually, at my faculty, you should say that, well, people working with health, they should be very much aware. And they are to some kind, because it is applied science. But even though this real impact deep in society is not that usual for researchers to think about that. So we can help them in this dialogue. You sometimes say that your faculty have a whole room of gadgets and things that have been invented, but that are not used. Yeah, a lot of innovative products and solutions lying on the shelf. They might be used at the local university hospital, but not in big scale, and that's a problem. It's a problem for Denmark, and it's a problem for Europe. So we have to change that, and I truly believe that we can help our researchers coming this way. And this slide is from Gabrielle Leo from the EU Commission. It's 2 years old, but it still applies. And the EU Commission is very aware of citizen science as an important tool for research and for innovation. It can contribute to excellence, for example, by having this very huge data set, and can contribute to effectiveness by linking the research with the society outside, and it can also contribute to trust in science. And I'm quite sure that Framework 10 is coming up in a few years. They might not use the term citizen science, but I'm quite sure they will talk about involvement, and not just involvement, but early involvement. So when you have this talk about your research question, it should not just be the researchers formulating these research questions, because the researchers might exactly not know what is happening all the way out there in society. They might have a good idea, but they don't know. They don't have the lived experience. So very early, you have to take in citizens. You have to take in stakeholders. You have to take in the people. If you are going for a patent for a new pill or product, you have to take these people who shall work with this in very early, so they know what is coming. So it's quite important. So what is broader impact, or societal impact, or real impact, or whatever you want to call it? Impact. It is about research contributing to a development in society. And you can divide it into two. Strong economy, and when you talk about Europe in the future, I think they are very much into this competitive side, and they're into innovation. And you can also talk about strong society. For example, well-being is quite important. When you talk about life science, well-being and innovation will go side by side. You know this old quote about publish or perish? And when they did the Koara a few years ago, this was said that it had led us into a blind alley. And that's what we have to change now. It's not just about scientific impact. It's about broader impact. It's about societal impact. And we have to be aware, because how do we assess societal impact? I know from your good colleagues at the library, it's not that easy. But we have to talk about that, and we have to talk about it with the researchers and with the stakeholders. So there's this value chain from scientific to broader impact. And you know all about the box to the left.
And we have this fantastic journal in a high-ranking journal. Check. Let's start a new research project. Yeah, that's okay for societal, for scientific impact. But when you talk about real impact, you have to find the way down here to the change outside in society. And it takes a lot of step. They talk about this pathway to impact. And that's quite difficult for our researchers. So we really have to help them. Again, when they are formulating their research question, we have to talk to them about the pathway to impact, about the steps. And that's also important to the library, because you can figure out what are we going to assess according to societal impact. Yes. Pathway to impact. You have to remember that. It's quite important. We have to work with that. It's a center in the EU funding, and I can hear that in the Danish Foundation, they are also talking about this pathway to impact. Even though you're talking about blue sky research, you have to think about this pathway to impact. And what are researchers in it for? Money? We did a workshop with our research and innovation office, so they have hundreds of grants officers employed, and they wanted to know this citizen science thing. What was it? Was it actually something? So this is from last year, but in the EU funding framework, at that time alone, they found 30 entries where citizen science, or if you remember the first word cloud that we have around the participatory sciences, were mentioned. So if you are working with researchers at your university who are applying for EU funding, this is big. It's there, and I think Anne-Katrine's point is it's probably only going to get bigger, because EU want to know not what journal are you publishing in, but is this actually doing anything good for concrete people in concrete societies? So it's just to say that the narrative that you have been presenting right now, it goes 110% into some of these things that researchers at our university work with all the time. And I think also you could argue our last slide was how important is it to showcase the money? Well, we asked our researchers a couple of years ago at SDU, so if you work with citizen science, could you prioritize the 3 things that you want us to help you with? What's in it for you if you want to work with us? 1, help us write some great applications that get funded. We want the money. Help us to connect with researchers and do the communication. We can do it, but I'm going to do it late at night or early in the morning and over the weekends. And the other thing, we want better and bigger data sets so we can publish in better journals. And I think money, we have, I think, 10 projects now at SDU where the Citizen Science Knowledge Center is an integral part of it. We are running the project management of most of these projects. And on that note, as Josep Perello, the researcher, said, if libraries can loan out books, why can't you loan out a citizen science project? Thank you for your attention, and please remember to love your citizen scientist. Thank you so much. Before the questions, we'll take a short comment from the Finnish perspective. So we have here Heidi Envall, and she comes from the University of Oulu and is a university lecturer. So please, Heidi, your comment. Good morning, everybody, and thank you for the invitation to speak after Anne and Thomas today. It's a privilege for me to be here today. And I'm speaking about the engaged research in Finland especially.
So I'm focusing on Finland's perspective, but also to a little bit broader perspective on engaged research and citizen science. So during the years that I have been involved in citizen science activities in Finland, like 6 years lately, I have seen some progress in Finland also towards the institutional support and the tools to be used, as well as maybe the most important thing, that researchers acknowledge that they are doing research that can be related to these concepts that have been discussed today. Engaged research, participatory methods, co-research, and so on. And of course, this societal impact has been highlighted also by Finnish funders. That is quite important for us as researchers to take these notions by Anne and Thomas also into consideration. And also the interdisciplinarity is something that I want to remind today related to this topic. And Thomas and Anne also already covered different kind of levels of participation in research. And I give some highlights from Finnish situation related to this citizen science topic. And I want to start from the extreme level, from that demands deep engagement from the participants to the research. So in Finland, already in 2019, a co-research network, Kanssa-tutkimuksen tutkijaverkosto, was established, and this is very the extreme level of this kind of engagement and involvement to the research, as the participants come to be as co-researchers in these projects. And this network, it tells us that there is a need for this kind of collaboration between different researchers, and this is one of the methods researchers use to do very engaging research. And this is very multidisciplinary network. And I think there are different representatives from all of the universities and research institutes in Finland may be involved in this. And by picking this example, I wanted also to highlight interdisciplinarity related to this topic. But of course, citizen science, the Kansallistiede, it's maybe has the deepest roots of these all, and it dates back a long way back in Finland also. And it's of course carried out and coordinated by universities, research institutes, and many organizations in Finland. But maybe for me it's most outstanding that in many cases the researchers themselves, they see themselves as for example, climate change researcher. They don't see necessarily themselves as citizen science researchers, because it's just one, or it can be just one tool in their toolbox. That this project is about citizen science, but the other projects that I'm involved with have different kind of methodologies. So this maybe affects to the continuity of this ideology in research and in researchers' thinking also. And other thing that was already mentioned was that it's not always easy to find participants in these kind of projects where the research participants are going to be more involved and more engaged to the research. And there have been in Finland some recent activities that are trying to solve this out and help the researchers. And the example of these are the Finnish Digital Citizen Science Center that is hosted by University of Jyväskylä, but there are other collaborators also. I think University of Helsinki is one of them.
and recent citizens research panel by University of Turku. And there are also these kind of activities among other universities and research institutes, but I might not be aware of them all. And I think those universities that don't yet have these kind of activities are going to follow also. And maybe here the academic libraries are becoming visible also in this field, and even more in the future. And for me, the idea is that maybe when different parties make their own solutions, but will there in the future be something done together as a collaboration, for example, for these kind of activities where the research participants would be more easily available for research. And also in Finland, citizen science is really much connected to open science, and in the discussions related to open science. And we all probably here know this Finnish open science and coordinated by the Federation of Finnish Learned Societies. And the working groups that it includes. And one of the working groups relates to citizen science, and it has produced different kinds of guides and recommendations. And if you are not familiar with these, go and check them out. But one thing related to this is that I have been asked from a citizen scientist, researcher who is doing citizen science, that why in this working group most of the people come from libraries and are related to libraries, because it was not obvious for him that why is this the case, that where are the researchers that are doing the citizen science. So let's think about that. And I needed to explain the relationship between scientific libraries and open science, and the relationship between open science and citizen science to him. And as my final slide, it's my privilege to say that Finland is getting European Citizen Science Association's conference organized in Finland next year, and it will be held in University of Oulu, where I come from. And here it's also the interdisciplinary again, because this conference that has a very natural scientist roots, it originates from natural science, but now it's organized mostly by people from our faculty, that is Faculty of Humanities, and we see this discussion as a very interdisciplinary. And these big problems, they are very interdisciplinary. They don't relate, for example, only natural sciences, but also, for example, the people that are touched by it, by climate change and so on. And my colleagues in our faculty, they have also established the Finnish Association of Citizen Science, facts that some of you might have heard, but it's, maybe it feels that it hasn't yet taken the position in national level yet, but probably through this conference it will get some boost also in the national level. So I welcome you all to Oulu next March. Thank you. Kiitos, Heidi. We might have time for one question or comment. Do we have any? Okay, we have one question. Heli Kautonen from the Turku University Library. So you can hear me? You have to wait for the microphone. So, yeah. Jogging is good.
Hello, so Heli Kautonen from the Turku University Library. Thomas, thank you so much for inspiring talk, also thought-provoking, so that my mind went leaping to different parts, and I might have not heard everything you said, but I think you referred to the question I have in mind. In your presentation, you mentioned several times, or sometimes, that one of the benefits of citizen science is that it contributes to trust in science and trust altogether for the society. But we all know that the societal appreciation of science has declined. And so we most likely reach those normal citizens when we approach citizens, when we engage them, we probably reach those citizens who are already interested in science, or who value science, or who are just curious about new things. But how about, although the library is a neutral ground, but there might be people that think libraries as something that represents the culture that they want to oppose, or even ground for arrogance, ground for fake information. So I would like to hear your experiences or ideas of how to reach those audiences who reject or even hate science. Yeah, I think you're totally right. But it can be done in many ways. But one a bit easy way is to connect and collaborate with the civil society, and by these groups already organized in society, you can have access to other groups than the academic people, 50 plus, probably most white. So that's one way of doing it, at least. I don't know if you want to comment. I think citizen science cannot solve all the problems in the world. It can help solve maybe some of them. There are evidence that if you participate in science, you are much more likely to trust science and trust the information that comes out of it. And the huge dilemma for citizen science is it's white, middle-aged Western society. You could easily argue that. So our responsibilities as knowledge brokers within citizen science is to reach school systems, high schools, marginalized communities. We are trying currently to work with a quite extreme approach on health inequality. And it starts with Linnea, our colleague, and a series of workshops, part of faculty strategy at your faculty, where groups of researchers work with citizens to actually form research questions and this form of projects at the extreme early phase, so that if it's around marginalized communities around in Denmark, that they get a voice in the actual design and not are just onboarded, and then we grab the data and go. So it's one small step. There are others, as Anne-Katrine mentioned, but we as universities, we as libraries, absolutely need to be mindful of the exact thing that you are saying. So thanks for the question. And a very concrete thing is also to not have your events at the university, but for example at a public library or something like that, where people normally come. Thank you so much. And this is for you, Anne. A little something from us, and we have to move forward. Thank you very much. Thank you. No niin, ja seuraavaksi siirrytään sitten automaattiseen metatietojen tunnistamiseen. Eli tervetuloa lavalle Osmo Suominen, tietojärjestelmäasiantuntija, Mona Lehtinen, johtava tietoasiantuntija, ja Juho Inkinen, tietojärjestelmäasiantuntija. Ja kaikki kolme työskentelevät automaattisen kuvailun parissa täällä Kansalliskirjastossa. Kiitos. Meillä menee pieni hetki, kun kytketään piuhoja, ja tässä edellisen erinomaisen esityksen siinä yksi idea oli se, että kannattaa vähän liikutella itseään, niin ehdotan, että nouskaa ylös ja vähän venytelkää.
Okei. Voit käyttää tätä, jos haluat. Ei ole pakko. Okei. No niin. Testi. Toivottavasti saitte venyteltyä. Nyt me aloitetaan. Okei. Eli meidät tunnetaan aika pitkälti tästä niin kuin automaattisen asiasanoituksen työkalusta Annifista ja siihen perustuvasta Finto AI-palvelusta, jotka on siis niin kuin tämmöisiä automaattisen Eli automaattisen asiasanoituksen työkaluja, tai pitäisi ehkä sanoa mieluummin apuvälineitä. Ja aina joskus kuitenkin sit herää kysymys, että onko jotain muuta, jota voisi vielä automatisoida, vaikka nyt emme olekaan semmoisia niin kuin automatisoinnin ilosanoman suurlähettiläitä. Ja emme edusta sitä näkökulmaa, että automatisoidaan vain kaikkia AIlle, kaikki työt, ja sehän se sitten ratkaisee ongelman. Kuitenkin tässä nyt sitten on tullut tällainen kysymys myös näistä bibliografisten tietojen keräämisestä automaattisesti. Eli että dokumentista tunnistettaisiin tämmöisiä tiettyjä kenttiä, joka sitten helpottaisi ihmiskuvailijan työtä. Oho. Ja toki tässä täytyy sitten miettiä, että mistä olisi järkevintä, millaiseen aineistoon tätä olisi parasta soveltaa. Ja lähinnä nyt pointtina tässä on se, että jos on sellaista aineistoa, joka saa jo jostain hyvät metatiedot, niin en semmoista kannata nyt sitten niin kuin automatisoiden vuoksi automatisoida, jos sillä jo hyvää metadataa on. Mutta tämmöinen niin kutsuttu harmaa kirjallisuus voisi olla sellainen hyvä sovelluskohde. Harmaalle kirjallisuudelle ei varmaan ole sellaista yksiselitteistä määritelmää, mutta se kattaa esimerkiksi tämmöisiä erilaisia raportteja, blogitekstejä, ohjeita, selvityksiä. Kaikkea tällaista, mikä ei välttämättä ole virallisen varsinaisen julkaisutoiminnan piirissä, ja jonka metatiedot saattaa olla puutteellisia tai kokonaan puuttua, joten niitä on vähän vaikeampi tavoittaa tiedon haulla. Eli tällaiseen aineistoon tämmöinen meidän tämänkertainen apuväline, jota Osmo esittelee, niin on sitten erityisesti suunnattu. Ja emme tosiaan ole yksin tämän automatisoinnin kanssa. Täällä niin kuin tuossa viimeisessä pointissa lukee, niin melkein joka kansalliskirjastolla, jonka tiedämme, niin on jonkinlaista tekoälykokeilua meneillään. Ja tässä on nyt ihan marginaalisesti muutama esimerkki kerätty tuohon, että esimerkiksi Latviassa on käytetty ChatGPT:tä tämmöisen aineiston takautuvaan luettelointiin. Ja Viron kansalliskirjastossa on tällainen CRAT-järjestelmä, joka sitten kerää asiasanotusta, tai tekee asiasanotusta ja kerää metatietoja. Mutta nämä on ihan vain muutama esimerkki. Ja tosiaan Senlillä, eurooppalaisten kansalliskirjastojen yhteenliittymällä, on tällainen oma AI-ryhmä, jossa sitten on niin jonkunnäköinen edustus AIsta kiinnostuneista tahoista, mutta niitä tosiaan on sitten vähän joka puolella. Kaupalliset toimijat on toinen. Eli tällaisiin kaupallisiin järjestelmiin on myös tarjolla nykyään aika paljon tällaisia erilaisia automaattisia AI-työkaluja. Meillä ei varmaan ole aikaa. No, koitetaan katsoa. Ups. Tämä nyt tein. No joo, ehkä mennään eteenpäin siinä. Tuossa se nyt on se. Jos olette Alma-kirjastolaisia, niin varmaan tiedättekin tämän. Mutta yleensä tällaisia niin kuin havaintoja, mitä tässä nyt on tullut tässä nyt vuosien varrella ja erityisesti tämän uuden AI-aallon aikana, niin muutamia havaintoja. Eli
on väliä sillä, käytetäänkö semmoisia kaupallisia avoimia pilvipalveluita vai käytetäänkö suojattuja paikallisia tekoälyjä. Siinä on asteero. Eli toki tällaiset niin kuin chat-GPT, avoimet chat-GPT sun muut, niin niissä toki täytyy olla varovaisempi siitä, että mitä sinne syöttää. Ja täytyy ottaa huomioon se, että kaikki mitä sinne syöttää luultavasti päätyy sitten koulutusaineistoksi anyway. Sitten jos käyttää suojattuja paikallisia kielimalleja, niin se on vähän turvallisempaa. Siinä voisi olla niin kuin enemmän levollisin mielin siitä, että ne aineistot, joita se kielimalli pyörittää, niin ei sitten päädy minnekään, minne niiden ei pitäisi. Sitten on toki väliä sillä, että ollaanko kehittämässä täysin automaattista järjestelmää vai onko siinä jonkunnäköinen ihmisen tarkastus sitten mukana. Ja tähän liittyen niin tekoälykin tosiaan tekee virheitä, että varmaan ylläty yhtään, jos sanon näin. Ja tekoälyn virheet saattaa myös olla sellaisia, että ne on vaikea havaita. Niitä ei välttämättä niin kuin nopealla silmäilyllä huomaa, että tässä on nyt joku virhe. Ja ehkä tässä täytyy myös varoa sitä, että ei luota liikaa siihen tekoälyn tarjoamiin mahdollisuuksiin. Se kuulostaa hienolta ja se toimii tosi hyvin tietyissä käyttötarkoituksissa, mutta se, että sitä olisi ihmisen korvaajaksi oikeasti, niin sitä ollaan tosi ihan kaukana. Eli ei kannata liikaa tuudittautua siihen, että AI ratkaisee kaikki meidän ongelmat. Ja se kuitenkin nyt yleistyy, siitä ei pääse mihinkään, se on tavallaan niin kuin irti jo se henkiseltä pullosta, sitä ei sinne takaisin enää saa. Ja täytyy keksiä tällaisia erilaisia niin kuin sääntöjä ja käyttötapoja sitten, että sen käyttö on eettistä ja loogista ja turvallista ja kaikki tietää, että missä kohtiin sitä tekoälyä on oikeasti käytetty. Eli jos tekoälyä käytetään esimerkiksi tämmöisiin metatietojen merkitsemiseen, niin siihen on sitten omat käytäntönsä, että miten sitä merkitään, että nämä metatiedot on sitten tekoälyn tuottamia. Ja kokonaan oma kysymyksensä on sitten se, että miten, jos se joku käsiteltävä materiaali on kokonaan tekoälyn tuottamaa tai osittain tekoälyn tuottamaa, niin miten semmoinen sitten merkitään. Se on oma kysymyksensä, mutta varmaan semmoinen, mihin joudutaan myös ottaa kantaa. Joo, kiitos. Mä jatkan tästä näin. Eli tosiaan, niin kuin Moona tuossa mainitsi, niin tämän tyyppistä tekoälyn soveltamista tehdään monella suunnalla, monessa kansalliskirjastoissa ja muissa kirjastoissa ja tietysti siinä yrityksissä ja näin. Ja mekin ollaan tätä tehty jo jonkun aikaa, eli käytännössä siis samat tekijät suurin piirtein, jotka Annifiakin tekee, eli Moona ja Juho ja minä, niin me ollaan myös tätä jonkun aikaa tutkittu siinä sivulla. Ja nämä ensimmäiset kokeilut tehtiin jo useampi vuosi sitten, ja se ei ollut ihan helppoa tunnistaa esimerkiksi tämmöisestä harmaasta kirjallisuudesta niin kuin metatietoja. Se tuntuu niin kuin aika helpolta ongelmalta, että sulla on dokumentti ja tässähän ne metatiedot näkyy tässä esimerkiksi nimiösivulla tai muutamilla ensimmäisillä sivuilla tyypillisesti, vähän riippuen dokumentista. Mutta se, että ne saisi sieltä luotettavasti ulos, niin ei olekaan ihan helppoa. Me ensi alkuun kokeiltiin tämmöisiä vähän perinteisempiä kieliteknologia- ja koneoppimisen menetelmiä, mitä esimerkiksi Annifissakin sovelletaan. Ja sekä itse kokeiltiin eri työkaluja ja myöskin sitten yhteistyökumppaneiden kanssa kehitettiin näitä, mutta ne tulokset oli aika huonoja, että niin kuin tuntui, että ei sillä tavoin niin kuin saatu semmoista olennaista hyötyä verrattuna siihen, että se vaan tekisi ihmistyönä käsin tämän kuvailun. Mutta sitten oikeastaan melkein heti, kun alkoi tämä laajojen kielimallien esiinmarssi ChatGPT-julkaisusta 3 vuotta sitten, niin aika pian sitten tuli mahdolliseksi kokeilla näitäkin menetelmiä, ja siinä niin kuin heti nämä ekat tulokset oli jo paljon lupaavampia, ja siitä on nyt sitten edistytty. Mutta tässä on vähän se, että jos nyt keskitytään erityisesti harmaaseen kirjallisuuteen, niin kuin vaikka näihin erilaisiin julkishallinnon raportteihin tai yliopistojen opinnäytteisiin, niin ne on tyypillisesti PDF-dokumentteja jossakin verkossa, mutta miksi niistä on niin vaikea saada tietoja ulos?
metatietoja. No yksi on se, että PDF-dokumenteissa on kyllä tämmöinen mahdollisuus syöttää metatietoja, tämmöinen PDF-osio on siellä dokumentissa, mutta usein se on ihan puppua. Tässä on pari ihan todellista esimerkkiä. Mun mielestä tämä Kurkela et Rantanen Most Final 3 kertoo jotakin ehkä tahattomasti siitä kirjoittamisen vaikeudesta. Ja näin, että nämä ei tosiaan välttämättä sitten oikeasti ole hyödyllisiä. Eli käytännössä on pakko katsoa sitä tekstisisältöä, eli sitä, mitä jos se PDF vaikka tulostettaisiin paperille, niin että miltä se sitten näyttäisi ihmisen silmin. Että se on oikeastaan se niin kuin paras tieto, mikä nyt siitä on irrotettavissa. Mutta sitten taas se, että miten se siinä on, niin no, se voi olla hyvinkin luovasti taitettu. Voi olla siis hyvässä tapauksessa vaikka yliopistojen opinnäytteet, ne usein noudattaa jotakin tiettyä pohjaa, joka on hyvinkin selkeä, mutta sitten toisessa päässä on semmoisia vähän taiteellisempia julkaisuja, sanotaanko, jossa sitten on otettu enemmän vapauksia ja siitä on oikeasti vaikea sitten niin kuin koneellisesti johtaa niitä, niin kuin hahmottaa sitä. Ja sitten ihan vaan tämmöinen käytännön, siis tietotekniikka vuonna 2025 on se, että jos PDF-tiedostosta yrittää ottaa tekstiä ulos, niin se menee aina sotkuksi. Jos olette koskaan copy-pastannut tekstiä PDF:stä, niin siinä menee rivinvaihdot pieleen ja niin kuin tulee tämän näköistä niin kuin tuossa kalvollakin, että sanat menee yhteen ja niin edelleen. Kaikenlaiset erikoismerkit menee plörinäksi. Niin tämä on nyt vain tyhmää, mutta näin on. Eli nämä tulee sitten vastaan. No, tämän tyyppisten, jotta me saataisiin tätä lähestyttyä niin kuin systemaattisesti, että miten tätä kannattaisi kehittää näitä menetelmiä ja arvioida niitä, niin me luotiin tämmöinen Fingrailit-aineistojoukko, eli tämmöinen datasetti, joka koostuu PDF-tiedostoista tai oikeastaan linkeistä PDF-tiedostoihin. Me ei haluta niitä ikään kuin jakaa edelleen tekijänoikeussyistä, mutta sellaisista, jotka on julkisesti verkossa. Ja nämä on alun perin kerätty, kun meillähän on Kansalliskirjastolla monia näitä DSpace-pohjaisia julkaisuarkistoja, muun muassa useille korkeakoulukirjastoille ja julkishallinnon organisaatioille näitä pyöritetään, niin näistä ja sitten vähän muualtakin verkosta kerättyjä. Siellä on korkeakoulukirjastojen julkaisuja, esimerkiksi opinnäytteitä ja tämmöisiä preprint-tyyppisiä artikkeleita ja muita kirjojakin myös, viranomaisten raportteja ja muita julkaisuja ja sitten myöskin muita tämmöisiä, mitä tulee meille e-vapaa-kappaleina, niin on nyt tässä viimeisessä vaiheessa lisätty kuitenkin vain sellaisia, mitkä on julkisesti verkossa on tässä käytetty, eli ei semmoisia, mitkä on meidän huomaan uskottu. Tällä hetkellä tässä on noin 1600 dokumenttia, ja niistä sitten tämmöistä aika yksinkertaista Dublin Core-tyyppistä metadataa, noin 10 sellaista metadatakenttää, jotka on niin kuin huolellisesti kuratoitu, ja sitten lisäksi muita, joita ei ole niin huolellisesti tarkistettu. Tässä on dokumentteja suomeksi, ruotsiksi, englanniksi ja hiukan myös pohjoissaameksi. Ja löytyy GitHubista lisätietoa, jos joku haluaa katsoa, tuolla Fingrailit nimellä varmaan löytää. Ja sitten toinen tämmöinen, mitä me tässä sovellettiin, oli tämmöinen Meteor-niminen työkalu metatietojen tunnistamiseen. Tämä on alkujaan Norjan Kansalliskirjasto kehittänyt ja julkaissut avoimena koodina. Ja he kehitti tämän, kun heillä oli vähän vastaavan tyyppinen ongelma, että heillä on velvollisuus niin kuin säilyttää ja kuvailla periaatteessa kaikki Norjassa syntyvät niin kuin tämmöiset julkishallinnon raportit ja muut julkaisut, joita sitten eri alustoilla siellä yleensä esimerkiksi organisaatioiden omilla verkkosivuilla julkaistaan, niin heillä on velvoite ne kerätä ja kuvailla, ja se kuvailuhomma niin on käytännössä mahdoton tehdä kokonaan niin kuin käsityönä, niin sen avuksi he kehitti tämmöisen työkalun, mutta tämä ei sinänsä ole mitään superkehittynyttä tekoälyä, vaan siihen on vaan niin kuin tehty tämmöisiä heuristiikkoja, koska nämä onneksi on aika semmoisia kaavamaisia nämä raportit, mitä he käsittelee, niin se toimii melko hyvin heidän aineistoillaan, tämmöinen
ihan perinteiset heuristiikat, ei mitään kielimalleja esimerkiksi. Niin me otettiin tämä ikään kuin vertailukohdaksi ja tämmöiseksi pohjaksi omille kokeiluille. Ja sitten kun huomattiin, että se ei ihan sellaisenaan toimi meidän aineistolla niin hyvin, niin ollaan sitten siihen kylkeen pultattu tämmöistä kielimallipohjasta menetelmää, eli käytetään kielimallia siihen analysointiin ja kuitenkin hyödyntäen muita osia tästä Meteor-työkalusta. Ja nyt mä näytän pienen demon siitä, miten tämä toimii. Tämä on myöskin esimerkki tällaisesta niin kuin paikallisesta kielimallista, eli me ajetaan tätä omalla, käytännössä Helsingin yliopiston tarjoamalla, niin kuin, koska me ollaan osa Helsingin yliopistoa, niin laskentaympäristössä, eli niin kuin ei käydä missään kaupallisissa pilvipalveluissa, vaan ainoastaan kaikki on niin kuin omassa hallussa. Niin eli mulla on tässä tämä Meteorin hyvin kankean tai tämmöinen niin kuin ankean näköinen käyttöliittymä. Tämä ei ole se niin kuin loppukäyttäjän näkymä, vaan tämä on semmoinen enemmän niin kuin kehittäjien testailuun tarkoitettu näkymä. Että siellä Norjassa he on sitten integroineet tämän omaan kuvailujärjestelmänsä, jolloin niin kuin se näkyy vain osana sitä varsinaista järjestelmää käyttäjille ja tämä toiminnallisuudet. Mä näytän ensin tämmöisen, tämä on nyt Treposta eli Tampereen yliopiston julkaisuarkistosta, niin tämmöinen tuore väitöskirja, englanninkielinen Ari Hautaniemen väitöskirja There's a Light That Never Goes Out, The Organizational Culture of European Student Radio, eli tämä käsittelee opiskelijaradioasemien organisaatiokulttuuria. Kaikkea sitä voikin tutkia. Mahtava aihe. Ja hän ei itse asiassa ole vielä edes väitellyt, että tämä on vasta laitettu verkkoon. Ja nyt tästä mä avaan tämän näkyviin tämän PDF-tiedoston, se näyttää tältä. Ja näinhän usein nämä väitöskirjat on, että niissä on vähän tämmöinen komeampi kansi, koska nämä sitten myös painetaan. Ja sitten tässä alkusivuilla on sitten näitä metatietoja näkyvissä, Ari Hautaniemi, tässä näkyy tämä väitöskirjan otsikko ja sitten näitä muita tietoja väitöstilaisuudesta ja sitten näistä vastaväittäjistä ja ohjaajista ja niin poispäin. Ja sitten täällä näkyy näitä koodeja, ISBN ja ISSN numeroita sekä painetulle että tälle verkkoversiolle. Ja mä kopioin tästä nyt tämän osoitteen tänne Meteor-työkaluun. Ja ensi alkuun näytän tämän Finder-työkalun, Finder-menetelmän, joka on tämä Norjassa kehitetty heuristiikka. Mitä se pystyy tästä sanomaan? Niin se löysi tästä, että tämä on julkaistu 2025, kieli englanti, sitten se löysi tämän otsikon tai nimekkeen, ihan siinä muodossa kuin miten se nyt oli, väliviivoineen kaikkineen ja isoilla alkukirjaimella, eli niin sanottu title case. Ei löytänyt julkaisijaa, eikä itse asiassa myöskään löytänyt tätä tekijän nimeä. Eli tämä on nyt aika puutteelliset tiedot, mutta kuitenkin se löysi tämän ISBN ja ISS, luultavasti sen verkkoversion. Okei, eli se sai joitakin metatietoja tästä, mutta ne jäi puutteellisiksi. No sitten mä vaihdan tähän toiseen, tähän meidän kehittämään kielimallipohjaiseen menetelmään. Lähetän tämän saman. Ja nyt tässä meni pari sekuntia, että se käsitteli sen. Ei ollut ihan niin nopea kuin tuo äskeinen. Ja tämä löysi nyt julkaisuvuoden, kielen, sitten tämän otsikon tai nimekkeen. Tämän se on nyt vääntänyt semmoiseen muotoon, miten se tallennettaisiin niin kuin bibliografisessa metatiedossa, eli esimerkiksi vaihtanut tämän päänimikkeen ja alanimekkeen välisen välimerkin, ja myöskin ei ole enää isolla alkukirjaimella. Sitten se on löytänyt julkaisijaksi Tampereen yliopiston ja tekijän nimen Ari Hautaniemi ja myöskin nämä tunnistenumerot. Eli selvästi parempi tulos kuin tuo alkuperäinen. Ja mä näytän vielä toisen. Tämä on vähän erityyppinen dokumentti. Tämä on meidän Doria-julkaisuarkistossa, mutta tämä on VATTin, Valtion taloudellisen tutkimuskeskuksen julkaisema raportti.
Tuhkarokko-rokotuksella on yllättäviä pitkäaikaishyötyjä yhteiskunnalle, kirjoittanut Maarit Olkkola. Ja tämä on tämmöinen Policy Brief-sarjan julkaisu. Eli tämän tyyppisiä on hyvin usein, tämä on niin kuin mun mielestä aika hyvä esimerkki harmaasta kirjallisuudesta. Että jossain määrin muodollinen dokumentti ja viranomaisjulkaisu. Ja tässäkin näkyy näitä metatietoja tässä niin kuin, ihan ensimmäisillä sivuilla. Ja nyt jos me annetaan se taas tälle meteorille ja käytetään ensin tätä heuristiikkamenetelmää, niin se löytää täältä julkaisuvuoden, kielen, otsikon. No niin kuin huomaatte, tässä on tällainen tyypillinen PDF copy-paste-virhe, eli tässä tämä tavuviiva jää tänne tekstiin. Muutenhan tämä on oikein. Julkaisija ei löytynyt, tekijä löytyi. Ja no sitten sama uudestaan, mutta kielimallilla, niin tässä meni pikkasen kauemmin. Se löytää julkaisuvuoden, kielen, tämän nimekkeen, julkaisijan ja sitten tekijän. Tällähän ei ollut mitään ISBN tai ISSN-koodia. Tämä ei ole niin muodollinen julkaisu, että sille olisi annettu niitä. Eli tällä tyyppisellä työkalulla niin saadaan, tai siis tämä on vain se moottori, jo tietenkin tarkoitus ei ole, että tämä on se, mitä ihmiset käyttää, kuvailijat tai muut, vaan tämä on ainoastaan esimerkki siitä, miten tämä niin kuin menetelmä toimii. Ja nyt tässä tapauksessa oli käytetty tässä meidän kielimalli-osiossa niin tämmöistä Gemma 3.4b-kielimallia, eli hyvin pientä kielimallia, joka me ollaan jatkokoulutettu nimenomaan tähän tehtävään. Että se on erikoistunut juuri tähän ongelmaan. Ja mutta tosi tärkeää tämmöisissä, tässä mä nyt näytin 2 esimerkkiä, jotka nyt saattoivat olla hiukan valikoituja, mutta on tosi tärkeää niin kuin arvioida sitä, että kuinka hyvin tämmöiset tekoälypohjaiset menetelmät toimii, koska niin kuin Moona sanoi, niin ne tekee virheitä, ja tämä tietysti tiedetään monista muistakin yhteyksistä, niin pitää pysyä kärryillä siitä, että mikä toimii, mikä ei, mikä on vaikeaa. Ja tässä taulukossa nyt näkyy sitä, miten erityyppisiä metatietoja, kuinka hyvin se tunnistaminen on onnistunut niin kuin eri menetelmillä. Ja tässä nyt ensimmäisenä näkyy tämä Meteor-työkalu. No ensinnäkin se ei tue kaikkia niitä kenttiä, mistä me ehkä oltaisiin kiinnostuneita. Ja toki tämäkin on vain suht pieni valikoima, että jos haluaisi kunnollisen mark-tietojen, niin siinähän tarvittaisiin paljon enemmän tietoja kuin mitä tässä on. Nämä on tämmöisiä hyvin perusmetatietoja tässä. No, se Meteor tukee muutamia kenttiä, ja ne mitä se tunnistaa, tai periaatteessa osaa, niin niistä vähän yli 60% menee oikein. No se on aika huono tulos meidän aineistolla. Toki siis norjalaisten kunniaksi täytyy sanoa, että heidän aineistollahan se toimii luonnollisesti paljon paremmin, koska siihen se on tehty. Että kysymys on vain siitä, että se ei yleisty niin hyvin. Ja no sitten tässä on esimerkki 3 erilaisesta kielimallista. Nämä on kaikki vähän eri suunnalta. Tämä Quen 2 on kiinalaisen Alibaban kehittävä hyvin pieni 500 000 parametrin kielimalli. Sitä pystyy ajamaan vaikka kännykällä tai ihan tavallisella läppärillä. Se on niin kuin, ei vaadi kovin isoja tehoja. Se saa 87% keskimäärin oikein. No sitten on tämä Gemma 3.4b, eli sekin on hyvin pieni vielä kielimalliksi. Sitäkin periaatteessa pystyy ajamaan vaikka läppärillä, vaikka se voi ehkä olla vähän tahmea. Ja se saa 90% oikein, ja se oli se, mikä tuossa äskeisessä demossa oli. No sitten on vielä vähän isompi Mistral Nemo 12 miljardia parametria. Tätä ei enää niin kuin omalla läppärillä ajeta, ellei se ole joku tehokas pelikone. Ja se saa nyt sitten vähän paremmin 92% oikein. Eli tässä vähän niin kuin vaan näkee sen, että nämä kielimallit on aika hyviä tähän, mutta ne ei nämä silti virheettömiä ole. Että voi kysyä, että onko 90% oikein, onko se hyvä vai huono, riittääkö se mihinkään niin käytännössä. Ja ehkä itse sanoisin, että kyllä nämä vielä tekee sen verran paljon virheitä, ainakin just tällä hetkellä, miten me on näitä viritetty, että ei ehkä vielä, niin kuin, voi ehkä kelvata jonkinlaiseksi apuvälineeksi, mutta en ainakaan niin kuin luottaisi siihen, että tämä hoitaa homman.
Ja muutamia juttuja, mitä tässä nyt on opittu, ja yksi nyt on se ehkä kohtuu ilmeinen, että kyllä tämä niin kuin vaikuttaa siltä, että jos nimenomaan tämä ongelma on se, mikä halutaan ratkaista, että halutaan dokumentista metatiedot tunnistettua, niin se toimii aika hyvin näillä tämmöisillä myöskin aika pienikokoisilla kielimalleilla, jotka on semmoisia, mitä voi ajaa paikallisesti omalla raudalla. Ja vaikka nämä dokumentit, mitä tässä on käytetty, on aika sekalaisia ja sen puolesta haastavia. Heikko kohta tässä selvästi on tuo tekstin irrottaminen PDF:stä luotettavasti. Mä sanoisin, että noita prosentteja ei kovin paljon pysty nostamaan, ellei tätä puolta pysty parantamaan. Ja erityisesti haasteena on se, että välttämättä tekstiä ei aina edes ole, tai se on, niin kuin asioita on ilmastu kuvina. Jos vaikka julkaisija on ilmastu vain sillä, että siinä on logokuva, niin se ei ole niin kuin tekstiä ollenkaan. Ja sen takia me nyt ollaan seuraavaksi varmaan tutkimassa näitä visuaalisia kielimalleja, jotka on kehittynyt ihan valtavasti tässä suunnilleen ehkä viimeisen vuoden aikana. Niille pystyy antamaan myös kuvia syötteenä. Ja sitten myöskin se, että tämä on yllättävän tehokas, tai siis ihan kohtuullisessa ajassa pystyy käsittelemään dokumentit. Tämä oli yksi, mitä me pelättiin silloin alussa, että kielimallin menetelmät on niin paljon raskaampia kuin mitkään perinteiset heuristiikat, mutta kyllä tämä toimii näinkin. Mutta sitten se, mikä tästä tekee hankalaa, on se, että tämä ekosysteemi tässä ympärillä kehittyy ihan valtavaa vauhtia. Koko ajan tulee niinku uusia ratkaisuja, uusia työkaluja, uusia malleja, mallisukupolvia. Ja vähän kanssa silleen bleeding edge, että kaikki hajoaa koko ajan. Yrität tehdä jotain ja sitten tämä versio toimii, teet pienen päivityksen, kaikki hajoaa. Niin se on semmoista yhtä säätämistä, mutta samalla hirveän kiehtovaa. Ja mun mielestä tärkeää, että tätä tehdään meilläkin, jotta me pysytään kärryillä siitä, mikä on mahdollista, eikä olla sitten jonkun niin kuin kansainvälisten IT-jättien talutusnuorassa näissä asioissa, vaan että oma ymmärrys säilyy. Ja ehkä tästä sitten tulee ihan käytännön sovelluksiakin sitten, kun löydetään ne parhaat kohteet, missä näitä voisi ottaa käyttöön. Se on meillä myös tässä työn alla. Mutta kiitoksia tällaista. No niin, kiitoksia. Onko kysymyksiä, kommentteja? Siellä on ainakin yksi innokas käsi, eli odottele vielä mikrofonia, Maria. Eli Maria Kovero, Helsingin yliopiston kirjasto. Joo, kiitoksia. Minusta on hieno seurata, miten teillä kehittyy noin palikat. Mä vaan haluan muutaman sanoa siitä Alma-puolesta, koska täällä ei välttämättä nämä, jotka on Alma-kirjastolaisiakaan ole käyttänyt sitä oikeastaan. Ja teillä oli se kuvapuoli tuossa noin, että noi on nyt sieltä teksti suorasta niistä PDFistä, mutta että Alma toimii sillä tavalla, että otetaan kameralla kuva. Se voi olla läppärin kameralla tai se voi olla tuolla puhelimen kameralla tai sitten jos sulla on webcami, niin ottaa siitä. Ja se pystyy 4 kuvaa kerralla, josta se ottaa. Esimerkiksi että nimekesivun, nimeken takasivu ja sitten vaikka kirjan takakansi tai näin. Ja sitten on nyt kehitetty sillä tavalla, että voit aloittaa ihan tehdä täysin uuden tietuen, aloittaa ihan alusta tai sitten jos haluat vaikka joskus on vaikka näitä ihan rupuisia tietoita ja haluat täydentää, että sulla nyt se sattuu olemaan se teos siinä. Niin sitten vaikka sisällysluettelo tai sitten abstrakti, että voit lisätä vain jonkun tietyn kentän. Se kyllä hallusinoi omiaan välillä ja en oikein ole päässyt perille, että kun ei ole kukaan mulle screenshotteja siitä, että koska hallusinoi, että onko se kun on tietyt kielet tai jotain tällaista, että se ei sitten osaa tai tiettyjä merkkejä, mutta tosi hyvin ainakin ne, mitä mä oon kokeillut, niin esimerkiksi sisällysluettelot ja abstraktit tuottaa sinne sen lisäksi taivaanlusta. Mutta tämä on kiva seurata tätä teidän kehittämistä näiden asioiden ympäriltä ja tärkeää työtä. Hyvä, kiitos Maria. Siellä on sitten vielä
Hei, sitten yksi juttu. Niin kuin sanoit, että, että Norjassa ne on laittanut siinä ympännyt niin kuin omaan niin kuin siihen järjestelmäympäristöön, niin onko ne niin kuin Almaan laittanut, koska suurella osallahan on Alma siellä, vai onko se niin kuin johonkin toiseen? Se on eri, onko se Diva nimeltään? Se on enemmän ehkä niin kuin siihen arkistointipuoleen keskittyvä järjestelmä. DSpace-järjestelmä tällaisiin niin kuin laittanut. Sehän on Diva. Ei kun sotken, sotkenkohan mä. Ja se on Ruotsin. Joo, ei kun nyt mä sotken. Joo. Nyt en muista, joku nelikirjaiminen sekin oli, mutta se on enemmän siihen niin kuin keräily- ja arkistointiprosessiin keskittyvä ohjelmisto, joka on myös heidän kehittämänsä. Että se ei ole tämmöinen perinteinen kirjastojärjestelmä. Okei, kiitos. Nyt otetaan etäpäästä vielä kyssäri. Joo, tällä Mentimetrissä kysytään, miten Annifista saa talteen relevanssitietoja. Ja sitten tulee Finnaan liittyvä, sanon senkin tässä, ja miksi esim. Finnassa hakupalvelut eivät hyödynnä relevanssitietoja. Näin hakuja voisi kohdentaa tarvittaessa myös matalan relevanssin tietoihin. No, mitähän tähän nyt sanoisi? Ei ehkä ihan suoraan liity nämä Annif-kysymykset juuri tähän esitykseen, mutta Annifhan antaa aina tämmöisen oman arvionsa relevanssista, kun sille antaa dokumentin. Eli asiasanat tulee jonkun tämmöisen pisteytyksen kanssa. Se on Annifin käsitys, eikä välttämättä vastaa sitä, mitä ihminen ajattelisi relevanssina. Ehkä Finna-kysymykseen jätä vastaamatta. Se on parempi, että Finna-ihmiset vastaa siihen. Juu, kyllä. Ja tuossa äskeisenkin liittynyt Finna-kysymys, niin välitetään kyllä sitten, eikä sitä sivuteta, mutta nyt tässä ei siihen ollut mahdollisuutta. Ja vielä kommentti täältä, että tuntuu, että saavutettavuus tukisi myös tekoälyä. Joo, sehän on saavutettavuuden parantaminen on yksi semmoinen hieno kohde tekoälyn käytölle, esimerkiksi videoiden tekstitykset. Hyvä. Kiitoksia. Osma, kiitoksia Moona. Täällä on myös teille vähän jotain. Kiitos. Näin päin. Ja viekää Juha. Ja jatketaan tällä tekoälyteemalla, eli seuraava esiintyjä on tietojärjestelmäpäällikkö Matias Frosterus. Kansalliskirjasto laati tekoälyperiaatteensa tämän vuoden 2025 keväällä. Ja Matiaksen esityksen otsikko on Tekoälyperiaatteet meillä ja maailmalla. Ja ole hyvä, Matias. Hyvä. Laitetaan tuosta vielä ajastin kulkemaan, niin kun on seuraavana lounastiedossa, niin ettei mennä liian pitkälle. Mutta hyvä, joo. Tosiaan oikein hyvää päivää munkin puolestani teille kaikille. Ja tosiaan tekoälyperiaatteita puuhattiin ja sitten siinä yhteydessä vähän tutustuttiin siihen, että millaisia muut ovat tehneet. Ja ajattelin nyt jakaa tietoa ja sitten käydä vähän läpi sitä prosessia, millä me näitä meidän periaatteita puuhattiin ja ehkä, että mitä me siinä opittiin ja näin. Eli tosiaan siis tekoälyperiaatteet, rakkaalla lapsella on monta nimeä, tuossa kohta saadaan esimerkkejä ja ne on tosiaan monia eri nimiä, mutta nyt tällaisena ehkä kattoterminä tässä esityksessä. Eli tosiaan tällaisia jonkinlaisia organisaatiokohtaisia ohjenuoria siihen, että miten tekoälyä hyödynnetään ja mitä niin kuin omia sisäisiä sääntöjä siihen liittyy. Voi sisältää myös tällaisen niin kuin ohjelman tai tiekartan, sen tyyppisen osuuden, mutta ei välttämättä. Ja tosiaan lähestymistapoja on monenlaisia. Jos lähdetään liikkeelle Itävallasta, marraskuussa viime vuonna julkaisivat tällaisen vastuullisen käytön tekoälypolitiikan. He lähti tämmöisestä niin kuin varsin niin kuin säätelevästä lähestymistavasta, eli viittaavat aika paljon tähän EUn tekoälysäädökseen, joka muun muassa jaottelee nämä tekoälyteknologiat 4 eri tasoon tämmöisen niin kuin riskin mukaan, ja Itävallan kansalliskirjasto niin hylkää nämä 2 jälkimmäistä tasoa.
Sitten siinä korostuu heillä tämä niin kuin tämmöinen läpinäkyvyys ja manipuloinnin välttäminen, joka on aika semmoinen yleinen teema näissä periaatepapereissa. Sitten samoin laadunvarmistus ihmistarkastelulla mahdollisuuksien mukaan ja niin, että se vastuu on sitten aina viime kädessä sillä työntekijällä, sillä ihmisellä, joka sitä tekoälyä on hyödyntänyt. Sitten samoin niin kuin tätä osaamisen kehittämistä siellä niin kuin kirjastossa ja sitten sen niin kuin myös välittämistä eteenpäin, eli tämmöistä tekoälylukutaidon opettamista. Ja sitten just tämä, minkä Osma itse asiassa mainitsi tuossa, eli tämä tekoälyn käyttö saavutettavuuden edistämisessä. Ja sitten mainitaan myös nämä niin kuin kestävyysasiat, luontovaikutusten huomiointi ja niistä opettaminen, tiedon jakaminen niihin liittyen ja sitten yhteistyö muiden kirjastojen ja tutkimuspuolen toimijoiden kanssa. No sitten ehkä niin kuin tämmöinen optimistisin tai mitä se nyt sanoisi, iloisin niin kuin lähestymistapa, mihin törmättiin, niin oli Malesian Kansalliskirjastosta, eli heiltäkin tuli just samaisessa marraskuussa ulos tällainen tekoälytiekartta, jossa sitten oltiin tosiaan aika tämmöisiä, niin kuin, mitä se nyt sanoisi, vauhdikkaitakin näissä arvioissa, eli tosiaan merkitsivät tavoitteeksi datavetoiset, personoidut ja tehokkaammat palvelut. Ja tosiaan tämmöistä niin kuin data-analyysiä lainaustilastoista, käyttäjätiedoista, joiden perusteella sitten tehdään päätöksiä kokoelmista ja näiden niin kuin palveluiden optimoinnista ja sen sellaisesta, joka niin kuin kuulostaa siltä, että siellä voi olla vaaran paikkoja. Nämä nyt kuitenkin siis huomioon, että siellä voi olla vaaran paikkoja, eli ei nyt ihan niin kuin sokeassa optimismissa mennä, mutta aika tällaisella positiivisella yleisvireellä. Ja näillä oli tosiaan sitten tähän kuulu niin tämmöinen 6 kohdan tekoälytiekartta, joka lähti sitten tavoitekartoituksesta ja työkalujen valinnasta, mutta sitten siinä oli myös tällainen eettisen kehyksen rakentaminen ja opetusdatan monipuolisuuden varmistaminen, eli ei nämä nyt niin kuin, jos niin kuin, ottavat kuitenkin huomioon nämä riskit ja näin. Ja tosiaan sitten oli vielä tämmöistä vähän tulevaisuuden maalailua siellä loppupuolella, eli tosiaan tämmöistä pidemmän aikavälin mahdollisuuksia niin asiakkaiden sentimenttianalyysistä puheen tunnistukseen, eli kaikenlaista visioivat. No sitten Skotlannin kansalliskirjasto puolestaan viime vuoden kesällä julkaisi tällaisen tekoälylausunnon. Toisin kuin juuri kukaan muu, niin ne lähtee liikkeelle sillä, että ne yrittää niin kuin määritellä tätä tekoälyä, mutta mä en ole ihan varma, kuinka hyvä tuo määritelmä tuossa on. No, se ei ollut kyllä heidän määritelmänsä, se tuli jostain Skotlannin viestintävirastolta tai joltain sen kaltaiselta toimijalta, mutta toi ehkä niin kuin, toi mikä tuossa on, we will use AI to refer to computer-driven automation systems with the potential to impact the people and work of the National Library of Scotland. Kuulostaa aika semmoiselta, miten nyt sanoisi, laajalta määritelmältä, mutta tosiaan se on vaikeaa. No he listaa niin kuin riskejä ja mahdollisuuksia aika täysin yleisellä tasolla ja tosiaan painottaa vastuutaan tästä tiedon oikeellisuudesta. Heillä oli tämmöinen 8 periaatteen tai sitoumuksen niin kuin joukko siellä ja tuossa nyt ehkä otin 4, jotka oli omasta mielestäni mielenkiintoisimpia. Eli tosiaan tämmöinen culture of curiosity and care, uteliaisuuden ja huolellisuuden kulttuuri, mitä tekoälyyn tulee. Sitten tosiaan tämä ihmisvalvonta ja sitten tässä oli myös tällainen, että he tekevät päätöksiä siitä, että miten he kerää materiaalia ja säilyttää materiaalia, joka on tuotettu tekoälyllä, joka oli sellainen, jota ei ehkä näissä muissa oltu huomioitu. Siinä ei ollut niin kuin sitä, itse asiassa nyt voisi olla mielenkiintoista käydä katsomassa, että onko tämmöinen päätös nyt sitten, ovatko tehneet jotakin ja mitä ovat tehneet, eli ihan mielenkiintoinen nosto. Ja sitten tosiaan vielä, että odottavat kumppaniensa sitoutuvan niin kuin vastaaviin periaatteisiin, eli tämmöinen siirtymä sitten. No sitten ehkä tämä
mahdollisesti potentiaalisesti kuuluisin esimerkki Ranskan Kansalliskirjastosta. He oli äärimmäisen varhaisessa vaiheessa liikkeellä, eli julkaisivat jo joulukuussa 2021 tekoälytiekarttansa, ja siitä on tosi hieno visuaalinen tiivistelmäversio saatavilla, eli kannattaa käydä vilkaisemassa. Se on hyvin tällainen niin kuin konkreettisia steppejä sisältävä aito tiekartta, jossa on niin kuin tämmöisiä niin kuin tavoitteet on ihan numeroita, ja että tänä vuonna on näin ja näin monta tekoälyosaajaa ja näin monta projektia ja näin päin pois. Eli se on niin kuin hyvin tämmöinen konkreettinen lähestymistapa heillä. Ja ilmeisen hyvin nythän ollaan jo aika pitkällä sitä tiekarttaa. Se taisi olla, oliko se 27-vuoteen asti, nyt ihan tarkalleen muista, mutta ollaan tosiaan jo aika pitkällä sitä, ja asia on ilmeisesti edennyt ihan suht hyvin sen mukaisesti. No sitten viimeisenä esimerkkinä British Library julkaisi tuossa viime vuoden ihan lopulla tämmöisen tekoäly British Libraryn kokoelmissa dokumentin. Se on aika erityyppinen kuin nämä muut, taas vähän omanlaisensa, eli siinä on niin kuin tosi paljon linkkejä erilaisiin projekteihin, joissa British Library on ollut mukana, jotka jotenkin liittyy tekoälyyn. Jännänä yksityiskohtana, niin tosiaan he järjestävät tällaisia julkisia debatteja tai keskustelutilaisuuksia tekoälystä, eli siellä niin kuin kirjastossa kutsuu asiantuntijoita ja yleisöä, ja sitten voidaan väitellä, ehkä ei suoraan, tai niin kuin varmaan tämmöinen vähän brittiläinen debattikulttuuri ei ehkä istu ihan suoraan suomalaiseen mielenmaisemaan, mutta ihan mielenkiintoinen aloite. Ja sitten siinä on myös aika paljon tosiaan tällaisia niin kuin projekteja ja demoja, joissa on ollut mukana, ja mitä datasetteja heillä on niin kuin tekoälyn käyttöön, ja tämän tyyppinen lähestymistapa, että aika erilainen. Hyvä. No sitten, mitäs meillä Kansalliskirjastossa, eli tosiaan kun me lähdettiin tekemään sitten tätä niin kuin meidän omaa settiä tekoälyperiaatteita, eli tosiaan perustettiin ensin työryhmä, äärimmäisen hyvä lähtökohta. Työryhmä oli varsin, sanotaanko, monipuolinen, eli meillä oli vähän eri alueelta osaajia siinä työryhmässä, ja me niin kuin sitten ensimmäinen steppi oli se, että kun tosiaan oltiin vähän tutustuttu siihen, että mitä tämä voi tarkoittaa, tämä tekoälyperiaatteet, ja huomattiin, että tähän voi tarkoittaa aika monenlaista erilaista asiaa, niin tehtiin sitten vähän runkoa ja sellaista, että mitä se nyt voisi sisältää, ja toi pöllö tuolla on siis meidän johtomme, eli sitten haettiin heiltä näkemystä siihen, että jos me tämmöinen tuotetaan, niin onko hyvä. Saatiin palautetta ja sitten oli hyvä. Ja sitten lähdettiin kirjoittamaan. Kirjoitushommassa niin voisin nostaa sen, että me tehtiin sitä niin kuin aika parityönä. Niin kuin sanoin, niin tässä työryhmässä oli vähän erilaista taustoista, erilaista osaamista omaavia ihmisiä. Ja se oli aika hyvä tapa, että siinä oli sitten suurimmassa osassa, mitä tuonne kirjoitettiin tuohon periaatteisiin, niin oli niin kuin 2 ihmistä kirjoittamassa ja sitten sen jälkeen se ryhmä kokonaisuudessaan kommentoimassa. No me saatiin siitä sitten tämmöinen ensimmäinen versio aikaiseksi. Jälleen johto tarjosi siitä palautetta, ja sitten sen jälkeen niin annettiin se sitten koko Kansalliskirjastolle, eli niin kuin meidän kaikki työntekijät niin sai sitten kommentoida. Ja tämän kommenttikierroksen perusteella sitten tehtiin korjauksia ja muutoksia, lisäkehitystä, ja sitten viimeinen tarkastelu tuolta johdon toimesta, ja sitten tosiaan tuossa se nyt hyväksyttiin kesällä, tai hetkinen, kummallahan puolella kesää se nyt oli, jommalla kummalla puolella. Ja jonkinlainen 1.0-versio tosiaan on nyt olemassa. No mitä se sisältää? Se on niin kuin 3 osaa. Meillä on tällainen johdanto-osuus, sitten on nämä niin kuin tekoälyn käyttöä ohjaavat periaatteet, ja sitten on tällaisia niin kuin arjen työn ohjeita tekoälyn käyttöön liittyen. Ja siellä johdannossa tosiaan mekin todettiin, että tämä tekoälymäärittely tyhjentävästi on haastavaa. Päätettiin nyt sitten, että viitataan tuohon EU:n tekoälyasetuksen määritelmään, joka
ei ole täydellinen sekään, ei ainakaan kauhean yksinkertainen tai helposti sisäistettävä, mutta ajaa nyt sinällään asiansa jollain asteella, että siitä nyt voi lähteä liikkeelle. Tämä meidän koko periaatepaperi, niin se on sinänsä onnellisessa asemassa, että kun olemme tosiaan Helsingin yliopiston erillislaitos, niin ja Helsingin yliopistolla on myös nämä tekoälyn käytön periaatteet, niin me voidaan niin kuin nojata niihin ja sitten täydentää niitä, niin kuin se luonnollisesti yliopiston fokus on sitten enemmän siinä opetuksessa ja tutkimuksessa, niin me voidaan sitten täydentää sitä tällä niin kuin kirjastonäkökulmalla, kansalliskirjastonäkökulmalla. Ja mielenkiintoisena yksityiskohtana, niin silloin kun me aloitettiin tämä prosessi, niin silloin siellä HY:n tekoälyperiaatteessa oli vielä tekoälyn määritelmä, mutta sitten kesällä sitä ei enää ollut. Eli ehkä totesivat, että se on vaikeaa ja parempi jättää sivuun. Mutta joka tapauksessa elävä dokumenttihan tästä tulee, eli niin kuin Osmo sanoi, niin kehitys on hyvin vauhdikasta ja että siis sekä ne tekoälytyökalut kehittyy, että sitten se ympäröivä ekosysteemi, eli lainsäädäntö ja niin kuin käytännöt ja kaikki sen sellainen, eli tätä pääsee päivittämään sitten tasaisin väliajoin. No sitten tuolla varsinaisessa periaateosiossa niin meillä on tosiaan tämmöiset ohjaavat perusperiaatteet, niitä on 3, eli käytämme tekoälyä huolellisesti ja läpinäkyvästi, olemme aktiivinen toimija ja yhteistyökumppani tekoälyn saralla ja olemme uteliaita, mutta vastuullisia tekoälyn suhteen. Näistä tämä ensimmäinen tosiaan tarkoittaa käytännössä sitä, että ensinnäkin niin kun käytetään tekoälyä silloin, kun siitä on hyötyä loppukäyttäjälle, niin kuin tavallaan siitä näkökulmasta, että emme halua aiheuttaa haittaa loppukäyttäjälle tekoälyllä. Ja silloin, kun se on jotenkin merkittävässä osassa siinä lopputuloksessa, niin silloin merkitään se läpinäkyvästi sinne näkyviin. Sitten olemme tosiaan aktiivinen toimija ja yhteistyökumppani tekoälyn saralla niin kuin CAM-sektorilla, eli niin kuin aktiivisesti pyritään osallistumaan ja niin kuin fermentoimaan tätä tekoälykehitystä ja tutkimusta ja siihen liittyvää toimintaa, ja sitten myös niin kuin systemaattisesti kehittämään sitä omaa osaamistamme tähän liittyen. Ja sitten olemme uteliaita, mutta vastuullisia, eli tosiaan niin kuin tuosta nyt itse asiassa Osman esityksessä erinomainen esimerkki siitä, että niin kuin pyritään tavallaan suosimaan avoimia tekoälyjä, avointa koodia ja niin kuin mahdollisimman pieniä tekoälyjä silloin, kun se on mahdollista, ja niin kuin mietitään tavallaan sen lopputuloksen kannalta, että millaisiin tekoälyihin me niin kuin solmitaan tällainen riippuvuussuhde. Pyritään suosimaan tekoälyjä, jotka niin kuin tukee eurooppalaisia kieliä, huomioi vähemmistökielet ja vähemmistöt muutenkin ja niin kuin näin. Eli tavallaan tämän tyyppisiä asioita niin painotetaan tuolla 3. kohdassa. No sitten meillä on vielä tosiaan tämä tekoälyn käyttö palveluissamme osio, joka sitten kuvaa niin kuin niitä, että miten sitä tällä hetkellä käytetään ja mitä konkreettisia suunnitelmia meillä nyt on tällä hetkellä olemassa siihen liittyen. No sitten tosiaan meillä on vielä tämä 3. osio, eli tämä tekoälysovellusten käyttö arjen työssä. Siellä nyt tosiaan ne yleiset säännöt on, että työntekijä on itse vastuussa siitä tekoälyn tuottamasta lopputuloksesta, ja jos ja tosiaan niin kuin tuossa noissa perusperiaatteissa oli, niin jos se on merkittävässä osassa, niin pitää merkitä. Ja sitten tosiaan niin meillä on nyt sitten joukko tällaisia suositeltuja tekoälytyökaluja. Se ei ole tyhjentävä joukko, koska tosiaan asiat kehittyy nopeasti, mutta jos menee sen joukon ulkopuolelle, niin pitää olla aika niin kuin tarkkana ja tietää, mitä tekee näiden tietoturvan, tietosuojan, tekijänoikeusasioiden suhteen. Ja sitten tosiaan, niin mikäli se vaan on mahdollista niin kuin sen työn luonteen kannalta, niin toki ihmistarkistus olisi hyvin suotavaa, jos nyt tuotetaan automaattisesti jotain kuvailuja 100 000 tietujalle tai jotain muuta, niin silloin se ei välttämättä ole mahdollista, mutta niin kuin silloin kun se on, niin pitäisi tietysti tehdä. Ja toki sellaisessakin nyt sitten voi jotain pistokokeita tehdä näin. Joo, ja sitten meillä on tarkempia ohjeita niin kuin aihekohtaisesti tekstin tuottamiseen, muokkaamiseen, videoiden tekstityksen generointiin, tekstien käännöksiin, kuvatekstien generointiin, ohjelmistokoodin tuottamiseen ja muokkaamiseen. Ja sitten
kirjaston metatiedon tuottamiseen. Jes, viimeinen kalvo. Mitä opimme? Tosiaan siis tämä nyt oli erittäin opettavainen harjoitus. Tässä pääsi aika niin kuin, näkemään aika monenlaisia erilaisia lähestymistapoja ja niin kuin miettimään tätä aika monesta eri näkökulmasta. Eli tosiaan, jos lähdette itse tekemään tällaisia, niin se ensimmäinen steppi, niin tosiaan, että mitä olette tekemässä. Eli tätä voi tehdä tosiaan monella eri tavalla. Ja sitten tosiaan, niin kuin sanoin, niin edellyttää jatkuvaa ylläpitoa, eli ei ole kesäkissa, vaan on ihan tällainen oikea kissa. Eli sitoudutte pitkäksi aikaa sitä sitten ruokkimaan ja paijaamaan. Ja täytyy sanoa, että parityöskentely oli tosi toimiva käytäntö, eli suosittelen lämpimästi niin tämmöisissä niin kuin työryhmätyyppisissä systeemeissä, niin että sit kun pitää sitä niin kuin lopputulosta tavallaan tuottaa, niin kokeilkaa. Hyvä, siinä se. Meillä taitaa olla just aikaa kysymykselle. Hyvä, kiitos Matias, ja kissakin on mainittu. Ja sanottakoon tähän väliin, että esitykset viedään julkaisuarkistoon ja linkki lisätään tuonne Kirjastoverkkopäivien sivuille. Mutta nyt sitten kyssäreitä Matiakselle. Siellä takana Matti Sarmela nostaa kättä. Ole hyvä, Matti. Joo, kiitos. Julkinen sektori tietysti pyrkii aika voimakkaasti nyt lähteä tästä rajoituspohjalta tekoälyn hyödyntämisessä ja luodaan näitä sääntöjä ja muita, mutta jos nyt ajatellaan digitalisaation kehitystä tästä 5-10 vuotta eteenpäin, niin todennäköisesti tämä näkyvinkin osa tätä tekoälygenreä, eli tämä kielimallien pohjainen tekoäly, integroituu meidän digitaaliseen informaatioympäristöön, jolloin tavallaan niin kuin ehkä parempi puhua ylipäätänsä niin kuin datan eettisestä käytöstä, tietosuojasta, tekijänoikeuksista, digitaalisen toimintaympäristön säännöistä. Että emme päivittäin itse asiassa tiedä, mitä tekoälyä käytetään. Me emme kysytä, mitä tekoälyä meidän luureissa vaikkapa on. Eikä meillä ole enää sääntöjä niin kuin tekstinkäsittelyn ohjelman tai internetin käytölle, niin luulenpa, että 10 vuoden päästä ei puhuta enää tekoälystä erikseen ollenkaan. Kiitos. Joo, todella hyvä pointti. Ennen kuin mennään seuraavaan, niin mä sanon vielä sen verran, että meidän on tarkoitus, ei ihan tähän vielä ehtinyt, en tiedä uskallanko luvata ensi viikoksi, mutta toivon, että ensi viikolla niin saada tämä vielä tämmöinen niin kuin julkinen versio näistä periaatteista tuonne internettiin, eli niin, että niitä pääsee ihmettelemään sitten muutkin. Sen unohdin sanoa. Siellä on vielä takana toinen kysymys. Onko Jarmo? No niin. Jarmo Saarikko. Haluaisin nostaa saman, mitä Maria nosti aikaisemmin esille, se hallusinoinnin. Ja tavallaan miten tämmöinen on otettu huomioon, siis tämä niin kuin informaatiolukutaito, että mitä se, sitten se tekoäly tekee, niin miten luotettavaa se on se data, että miten me opitaan. Että voiko sitä näissä politiikoissa ja muissa ottaa myös huomioon jollain tavalla? Joo, kyllä se on siellä mainittu niin kuin siellä riskipuolella, eli tosiaan nämä niin kuin tämmöiset just nämä niin kuin hallusinaatiot ja sitten toisaalta myös niin kuin vinoumat, eli niin, että jää niin kuin jotenkin niin kuin tuottaa sinällään oikeita vastauksia, mutta jostain vinoutuneesta näkökulmasta, niin nämä on tosiaan molemmat aitoja ongelmia ja niin kuin todettiin, niin ne ei ole välttämättä helppoja huomata, mutta siinä niin kuin musta tuntuu, että se niin kuin lääke on se, että pyritään sitä omaa osaamistasoa nostamaan niin, että niitä sitten huomataan ja tiedetään vähän, että mitä etsiä ja että minkä tyyppisiä virheitä sieltä niin kuin useimmin löytyy. Ja sitten tosiaan tämmöinen niin kuin jonkinlainen perusvalppaus ja sitten tämä ihmisvalvonta, niin ne taitaa ne lääkkeet olla, mutta se on kyllä niin kuin aito haaste ja sellainen, joka pitää ottaa huomioon. Hyvä. Onko meillä etäpäässä kysymyksiä? Joo, eli meillä ei ole chattia tänään käytössä, vaan Mentimeter ja linkki siihen Mentimeteriin löytyy. Siellä on kommentti, voin sen sanoa. Eikö siis kysymyslista? Läpinäkyvyydestä? Ei. Joo, kiva juttu. Voitko sanoa?
Yes, eli siellä kysytään, että esityksessä mainittiin, että tekoälyn käyttö on syytä merkitä, jos sillä on ollut merkittävä rooli, mutta miksei aina, jos se on ollut vähänkin mukana, että lisättäisiin tätä läpinäkyvyyttä. Kiitos. Joo, tämä on ihan hyvä kysymys. Se merkittävä rooli, niin, tai siis tämä ehkä vähän menee tuohon tavallaan, mitä Matti Sarmala sanoi tuossa, että se tekoäly alkaa olla jo niin syvällä täällä kaikkialla, että me ei välttämättä edes niinku havaita, että missä kaikkialla sitä käytetään. Ja sitten se merkitseminen, niin se ehkä vähän niin kuin menettää sitä merkitystään, että jos se niin kuin on niin kuin, että jos kaikessa lukee, että tästä on joku osa tehty jollain asteella tekoälyavusteisesti, että kun se on sitten vaikea tavallaan, että jos siihen voisi niin kuin helposti merkitä niin kuin jonkun prosenttimäärän, niin silloin se olisi, niin kuin, että tästä nyt on 20% tehty tekoälyllä, mutta näin niin kuin normaalissa työnteosta tai normaalissa työn tuotoksissa, niin se ei ole oikein helppoa. Eli sen takia niin kuin ajateltiin, että se niin kuin on tavallaan läpinäkyvämpää, jos se merkitään vaan silloin, kun se on ollut merkittävässä osassa. Mutta joo, ihan tästä voi olla montaa mieltä, tai niin kuin, että on hyviä tai puolensa ja puolensa, sanotaanko näin. Hyvä, kiitoksia Mattias ja kiitos aamupäivän osuudesta. Puheenjohtajan puolesta nyt lähdetään lounaalle ja ohjelma jatkuu kello 13.30.
No niin, hyvää iltapäivää kaikki. Kuluhan ääni etäpäähän. Kuuluu, hyvä. Eli tosiaan tervetuloa Kirjastoverkkopäivien ensimmäisen päivän iltapäiväsessioon. Ja tosiaan nyt ollaan siis Porttanian salissa 2, mutta Kaistahan on siis 1. Eli jos teidän pitäisi olla Kaista 2, niin olette väärässä salissa.
Mä oon tosiaan Mikko Lappalainen, palvelupäällikkö Kansalliskirjastosta ja tämän iltapäivän puheenjohtajana tässä, mutta en puhu pitkälti, koska teemat ovat erittäin kiinnostavia, mitä meillä on tässä iltapäivällä. Ja tosiaan ennen lounastahan tekoälyasioista puhuttiin ja niistä sitten myös jatketaan nyt tässä ensimmäisessä sessiossa. Ja meidän ensimmäinen puhuja on tosiaan Salla Westerstrand, joka on teknologiaeetikko, joka auttaa organisaatioita kohti eettistä ja yhteiskunnallisesti kestävää digitalisaatiota. Westerstrand tutkii tekoälyn eettisiä ja yhteiskunnallisia vaikutuksia Turun yliopistossa ja kuuluu Suomen johtaviin tekoälyasiantuntijoihin, on Harmlessin toimitusjohtaja, Sustainers ry:n hallituksen jäsen ja Solitalla AI-designer. Ja on tosiaan tietojärjestelmätieteiden tohtori, yhteiskuntatieteiden maisteri ja filosofian maisteri, joka valjastaa monitieteisen osaamisen kestävän digitalisaation edistämiseen. Pidemmittä puheitta, ole hyvä Salla, lava on sinun. Kiitoksia. Kuuluuhan munkin ääni ihan hyvin sinne linjalle. Hyvä. Huudelkaa sitten, jos rupeaa hengitys kuulumaan tai muuta kummallista. Hei, mahtavaa olla puhumassa teille tänään tällä otsikolla Tiedon rajamailla. Mitä on eettinen tekoälyn hyödyntäminen informaatiotyössä? Minusta on ihanaa, että tässä on sali täynnä tiedon ammattilaisia, jotka tietää tiedosta hyvinkin paljon. Esittelyt tuossa hyvin saitte kuullakin. Mä olen siis Salla Westerstrand ja konsultoin, autan organisaatioita etsimään sitä ymmärrystä siitä, että miten digitaalinen teknologia, kuten tekoäly, vaikuttaa ihmisiin, yhteiskuntiin, organisaatioihin. Ja nyt tämän seuraavan 40 minuutin aikana me lähdetään katsomaan, onko se tekoäly ongelma, kuka on vastuussa, jos se on, ja lopulta päästään miettimään, mitä minä tietotyöläisenä yksilönä voin tehdä ja miten viedäkseni suuntaa kohti sitä eettistä kestävää digitalisaatiota. Aloitetaan sillä, että herätellään ajatuksia vähän aiheeseen. Tekoälyyn te olette tänään jo vähän herätellytkin ajatuksia, mutta mietitään sitä nyt vielä tämän erityisesti tiedon näkökulmasta. Ota ihan hetki, pohdi itseksesi, mikä on se ensimmäinen asia, tunne, ajatus, joka sulle tulee mieleen sanoista tieto ja tekoäly. Yleensä kun mä kysyn tämän, niin monesti ihmisillä tulee mieleen mahdollisuuksia, miten tekoäly voi auttaa jäsentämään tietoa, käsittelemään tietoa, miten ihmiset on ehkä jo käyttänyt omassa työssään tekoälyä erilaisilla tavoilla. Mutta samalla tulee myös uhkakuvia, epävarmuutta, huolia, epäilyksiä. Miten tekoäly vaikuttaa omaan työhön, oman työn tuloksiin, omiin työskentelyn tapoihin ja laajemmin siihen, miten me tietoa esimerkiksi käsitellään yhteiskuntana. Joten aloitetaan pureutumalla tähän problematiikkaan. Onko se tekoälyongelma? Onko se mahdollisuus vai onko se jotain siltä väliltä? Jotta me päästään vastaamaan tähän kysymykseen, meidän pitää aloittaa siitä, mistä me ylipäänsä puhutaan, kun me puhutaan tekoälystä. Tänäänhän te olette osittain jo sitä tässä puhunut, mutta katsotaan vielä vähän tarkemmin, erityisesti tästä etiikan näkökulmasta. Mä teen tällaisen karkeen jaon, joka osittain ehkä vetää muutaman mutkaa suoraksi, mutta auttaa meitä havainnollistamaan näitä eettisiä haasteita. Meillä on ennustemalleja. Ennustemallit tuottaa ennusteita, suosituksia. Ne perustuu historiallisessa koulutusdatassa oleviin säännönmukaisuuksiin. Eli ne on erityisen hyviä tunnistamaan ja mallintamaan, havainnoimaan niitä säännönmukaisuuksia, mitä meillä sen datassa, informaatiossa on. Tällaisia on esimerkiksi työsuoriutumista ennustavat algoritmit, työllistymistä ennustavat algoritmit. Tällaisiakin esimerkiksi Viron työvoimatoimistossa käytössä. Ennustetaan, kuinka todennäköisesti ihminen työllistyy seuraavan tietyn aikajakson puitteissa. Joitain algoritmia käytetään ennustamaan rikoksen uusimista. Onneksi ei Suomessa vielä nykyisellään ainakaan. Ja esimerkiksi diagnostiikassa käytetään myös paljon tämmöisiä koneoppivia malleja, joista voidaan esimerkiksi kuvasta tunnistaa kasvaimia.
No, sen lisäksi meillä on nyt paljon tietysti nämä hypen keskiössä olevat kielimallit ja siihen perustuvat työkalut. Kielimalleilla lähtökohtaisesti generoidaan seuraava todennäköinen sana tai tokeni lauseen jatkoksi. Ja ne samalla tavalla perustuu siihen koulutusmateriaalista opittuihin malleihin sitä kielen rakenteesta. Eli näitä on nyt nämä kaikki chatbotit, agentit, ne hyödyntää nimenomaan kielimalleja. Tekstiä tulkitsevia malleja lisäksi meillä on kuvamalleja, videomalleja ja näitä yhdistäviä multimodaalisia malleja. Ja nämä on erityisen hyviä nyt sit tuottamaan ihmismäistä sisältöä, imitoimaan sitä kieltä, kuvia, videoita, mitä ihmiset tuottaa. Ja niin kuin näkyy, niin nämä molemmat perustuvat nyt säännönmukaisuuksiin. Siihen, mitä meillä tällä hetkellä yhteiskunnassa on, millaisia rakenteita, millaisia säännönmukaisia patterneja, jos käytetään tällaista anglisismia. Ja mitä enemmän laadukasta dataa, painosanalla laadukasta dataa näiden mallien kouluttamisessa on hyödynnetty, sitten parempia, tarkempia ennusteita, parempia suosituksia, enemmän ihmismäistä, meille luontevan kuuloista kieltä nämä järjestelmät tuottaa. Koska nämä kielimallit ja se kielimallipohjaiset järjestelmät on nyt niitä, mihin me ehkä koetaan eniten painetta, että meidän pitäisi omassa työssä käyttää, erityisesti uutena semmoisena teknologiana, niin katsotaan niitä vielä vähän tarkemmin. Eli kun mä sanoin, että tekoälymallit generoi aina sen seuraavan sanan, niin tämä on se, miten tekoäly ajattelee sitä seuraavan sanan, tai itse asiassa tarkemmin tokenin generointia. Eli tässä on nyt lause. Tekoäly ennustaa, mikä tokeni on seuraavaksi todennäköisin vaihtoehto. Vastauksiin on lisätty hieman satunnaisuutta, jotta tekoäly ei antaisi aina samaa vastausta. Ja nuo värit kuvastaa niitä eri pilkottuja tokeneita, joita se tekoäly pitää yksittäisinä yksiköinä. Ja se tulkitsee ne tämmöisinä numeroina. Eli jokaiselle tämmöiselle tokenille on oma numero, ja sieltä sitten lasketaan, että no mikä olisi tilastollisesti todennäköinen jatke, perustuen siihen, mitä se tekoälylle on aikaisemmin syötetty, niihin malleihin, joiden pohjalta se on koulutettu. Ja tämä on käytännössä se, mitä tapahtuu, kun se malli tai tekoälytyökalu generoi yhden tokenin kerrallaan lauseen jatkoksi. Ja kehittäjät voi säätää näitä malleja. Eli sen lisäksi, että siellä on ne opitut säännönmukaisuudet, niin kehittäjät pystyy säätämään painotuksia, mitkä sanat yhdistyy keskenään siellä datasetissa todennäköisemmin. Onko miehet yleensä kuninkaita ja naiset kuningattaria vai onko siinä jotakin, mitä halutaan säätää. Mitä ne mallit voi generoida, mitä ne työkalut antaa ulos ja mitä ei. Eli siihen vaikuttaa silloin myös kehittäjien arvot, oletukset, politiikka, kuten on nähty paljon tässä sosiaalisen mediankin alustojen keskustelussa, mitä ne algoritmit antaa meille nähtäväksi ja mitä rajoitetaan. Eli niin kuin näkyy, niin tämä tekstin generointi ei perustu tietoon. Generoivat tekoälytyökalut ei tuota tietoa, ne tuottaa tekstiä, ihmismäistä tekstiä, mutta monesti myös ihmiselle hyvin epäloogista tekstiä. Ja näitä me kutsutaan yleensä hallusinaatioiksi. Ja hallusinaatiot, samoin kuin monet muut näistä tekoälyominaisuuksista, on siis ominaisuuksia. Ne ei ole virheitä, joita me voitaisiin korjata. Ne ei ole insinöörien tekemiä virheitä, joita insinöörit voi koodata pois, vaan ne on niiden mallien, sen toimintalogiikan ominaisuuksia. Tässä on esimerkki otsikko Computer Worldin artikkelista, että ihan OpenAIkin itse tässä tutkimuksessa on havainnut, että ne on matemaattisesti, niitä ei ole mahdollista poistaa, vaan ne on näiden kielimallien ominaisuuksia, nämä hallusinaatiot. Jos me katsotaan sitä tekoälyä kokonaisuutena, niin nämä ominaisuudet mahdollistaa totta kai asioita. Sen takia me paljon puhutaan ja etsitään sitä hyötyä tekoälystä. Eli se mahdollistaa isojen datamassojen käsittelyyn paljon nopeammin ja saavutettavammin. Meistähän melkein kuka tahansa voi nykyään rakentaa oman agentin tai syöttää ison kasan PDF-tiedostoja tekoälykielimallille ja saada siitä jonkunnäköisiä vastauksia lopputuloksena. Sen datan ei aina tarvitse olla tiukasti, siistiä, strukturoitua, tietokannassa olevaa, valmiiksi vektoroitua tietoa, vaan se voi olla kanssa PDF-dokumentteja,
joita se kielimalli tulkitsee. Eli me voidaan tällaista strukturoimatonta dataa hyödyntää huomattavasti aiempaa helpommin ja monipuolisemmin. Ja näillä eri datatyyppejä yhdistelevillä malleilla me voidaan myöskin yhdistellä. Esimerkiksi me halutaan tuottaa tilannekuvaa. Se voi olla, että me tarvitaan tilannekuvan muodostamiseen erilaista dataa, tekstidataa, kuvadataa, ehkä jotain muita sensorihavaintoja. Niin nämä multimodaaliset erilaista dataa yhdistävät mallit mahdollistaa meille myös tämmöiset sovelluskohteet. Mutta näistä samoista ominaisuuksista johtuen tekoälymallit heijastaa ja tutkimusten mukaan myös vahvistaa niitä tosimaailman järjestelmällisiä epäoikeudenmukaisuuksia. Ne on hyviä mallintamaan. Ja me tiedetään, että meillä on epäoikeudenmukainen yhteiskunta, niin se heijastuu myös silloin näissä opituissa malleissa. Ja vielä vahvistuu. Tekee sitä paljon systemaattisempaa verrattuna esimerkiksi sen ihmisen vinoumiin, niin nämä tekoälyvinoumat on systemaattisia ja tuppaa vielä vahvistamaan sekä ihmisten omia vinoumia että myös niissä malleissa olevia vinoumia. Ja lisäksi ne vinoumat, ne tuotokset, ne perustuu vaan siihen koulutusmateriaalista opittuihin säännönmukaisuuksiin, jolloin kaikki muut säännönmukaisuudet, joita on sen koulutusmateriaalin ulkopuolella, jää sen mallin ulkopuolelle. Jos suurin osa materiaalista, mitä käytetään koulutukseen, on esimerkiksi englanninkielisestä internetistä, niin me tiedetään, että se on silloin hyvin rajautunut tietyn tyyppiseen kulttuuriseen kontekstiin, eikä välttämättä toimi käyttötarkoituksissaan yhtä hyvin täällä esimerkiksi meillä Suomessa. Ja näitä valintoja esimerkiksi tästä koulutusmateriaalista, niistä kaikista muista mallin työkalun ominaisuuksista, niitä valintoja tekee ne kehittäjät. Niillä on paljon valtaa siihen, minkälaisiin säännönmukaisuuksiin meidän esimerkiksi päätökset perustuu silloin, jos me käytetään päätöksenteon tukena tekoälyä. Ne päättää sen, mitä tekoäly saa generoida, mitä se lopputulos on, minkälaiset arvovalinnat rajoittaa esimerkiksi sitä tekoälyn generoimaa tekstiä. Eikä pelkästään generoiva tekoäly, vaan myös nämä algoritmit, minkälaisia suosituksia se antaa, minkälaisia ennusteita annetaan, niin kaikkiin on aika paljon vaikutusvaltaa nimenomaan sille, joka kehittää. Ei välttämättä se yksittäinen koodari, mutta myös se organisaatio itsessään, OpenAI, Microsoft, Meta, ketä näitä tällä hetkellä varsinkin näitä isoimpia työkaluja kehittää. Ja nämä haasteet on sellaisia, mitä me tänä päivänä nähdään. Ne ei ole spekulaatioita enää tulevaisuudesta, vaan tälläkin hetkellä meillä on järjestelmiä, joissa heijastuu monia näistä epäoikeudenmukaisuuksista ja eettisistä haasteista. Tässä on jo muutaman vuoden takaa esimerkki Hollannista, jossa Hollannin veroviranomainen käytti tekoälyalgoritmia tunnistamaan mahdollisia väärinkäytöksiä lapsilisäpäätöksissä, myöntyissä lapsilisissä. Ja se oli koulutettu aiemmin tehtyjen päätösten pohjalta, joissa oli vinoumia. Ja se johti sitten siihen, että nämä päätökset itsessään oli vinoutuneita ja virheellisesti epäiltiin useita perheitä, yksilöitä lapsilisien väärinkäytöstä. Ja näiden vinoumien takia ne virheet kohdistuivat erityisesti jo valmiiksi heikossa asemassa oleviin yksilöihin, ihmisiin, perheisiin, kuten maahanmuuttajiin ja vähävaraisiin. Koska nämä perusteet, nämä säännönmukaisuudet, mitä siellä mallissa on, meillä ei yleensä ole siihen näkyvyyttä kovin hyvin. Eli tässäkään tapauksessa kukaan, ei ne veroviranomaiset, ei ne päätöksen kohteena olevat, ne ei tiennyt, mihin ne järjestelmän arviot perustu siitä. Minkä takia jotakuta epäiltiin petoksesta ja jotakuta toista ei. Ja tämän seurauksena heitä siis lähdettiin perimään takaisin näitä lapsilisiä, joita heille ei tietenkään enää ollut, koska he olivat käyttäneet ne siihen tarkoitukseen, johon ne oli ihan oikealla päätöksellä alun perin myönnetty. Eli tässä myös päätöksiä tehtiin siitä tukien takaisinperinnästä automaattisesti tekoälyn suosituksen perusteella ilman, että se ihminen tarkasti siellä niitä päätöksen taustoja. Tämä on hyvä oppikirjaesimerkki siitä, miten tekoälyä voidaan käyttää väärin tilanteessa, jossa ei ymmärrä, miten ne sen ominaisuudet, miten se käsittelee tietoa, historiatietoa, miten se sitä mallintaa, niin vaikuttaa siihen käyttötapaukseen ja siihen kontekstiin, mihin tarkoitukseen sitä tekoälyä käytetään. Tämän tyyppisistä tapauksista on onneksi jo opittu paljon. Meillä on tapoja, joilla me voidaan vähentää niiden vinoumien vaikutuksia.
Meillä on tapoja tehdä näistä läpinäkyvämpiä, selitettävämpiä, ja meillä on yhä enemmän korkeampi myöskin osaaminen ymmärtää sitä, että minkälainen se ihmisen väliintulo, minkälainen se ihmisen arviointi pitää olla. Ja ihmiset on koko ajan parempia myöskin tulkitsemaan sitä tekoälyn tuottamaa tekstiä kriittisesti. Tai suosituksia, ennusteita. Mutta ne perusongelmat kuitenkin yhä säilyy. Niistä me ei päästä eroon pelkästään sillä, että me muutetaan sitä teknologiaa, koska niin kuin nähtyä, ne on osa sitä tekoälyn peruslogiikkaa. Eli jos tästä haluaa tehdä tällaisen pienen muistilistan teille, erityisesti nyt tähän generoivaan tekoälyyn liittyen, moni näistä soveltuu myös niihin algoritmeihin, jotka ei generoi. Tässä on hyviä pointteja nyt siitä, että milloin ikään kuin niiden kellojen pitäisi vähintäänkin soida ja tehdä sitä arviointia, että onko tämä nyt ihan oikea tekoälytyökalu käyttötarkoitukseen. Eli generoiva tekoäly on erityisen huono työkalu lähtökohtaisesti, jos se konteksti merkitsee. Jos ne historian säännönmukaisuudet ei auta meitä tekemään päätöksiä nykytiedon valossa tai tämän meidän tämänhetkisen ympäristön tiedon valossa. Se on sitten myös silloin, jos vinoumat aiheuttaa hyvin todennäköisesti haittaa. On eri asia käyttää generoivaa tekoälyä esimerkiksi käyttöohjeiden laatimisessa, kun taas sitten suorituksen arvioinnissa tai CV:n arvioinnissa. Me tiedetään, että esimerkiksi työmarkkinoilla on vinoumia, joiden säännönmukaisuudet todennäköisesti vaikuttaa haitallisesti silloin niihin käytön kohteisiin. Samoin se on hankala työkalu, jos faktojen on oltava oikein, koska kaikki mitä on sen koulutusmateriaalin ulkopuolella jää sen mallin ulkopuolelle. Ja vaikka joku yksittäinen fakta siellä koulutusmateriaalissa jossain on, niin ne kielen tilastolliset todennäköisyydet, jonka perusteella se niitä tokeneita generoi, voi silti olla sen tekoälymallin logiikassa huomattavasti tärkeämpiä kuin ne faktuaaliset tiedot, koska sillä ei ole sitä kontekstiymmärrystä, minkäännäköistä ymmärrystä, jonka pohjalta voisi tehdä tällaista meille ihmisille tuttua loogista päättelyä ja ymmärrystä. Sen lisäksi generoiva tekoäly on huono työkalu myös silloin, jos me halutaan olla erityisen resurssitehokkaita. Koska tämä generointi, se jokaisen tokenin kerrallaan generointi vie paljon resursseja. Se vie paljon meidän organisaatioiden resursseja, koska organisaatiot maksaa yleensä sen pohjalta näille tekoälytuottajille, sen pohjalta paljonko materiaalia generoidaan, kuinka paljon sitä käytetään. Ja se näkyy myös luonnonvarojen kuluttamisena. Koska se näitä datacenttereitä, mitä nämä on suomeksi, datakeskuksia, jotka mahdollistaa meille nämä työkalut, jotka tekevät sitä laskentaa, niin niitä täytyy viilentää. Se kuluttaa energiaa, se kuluttaa luonnonvaroja. Ja usein nämä vielä sijaitsee sellaisissa yhteisöissä, joissa ehkä se vesi tarvittaisiin muuhun käyttöön kuin datakeskuksen viilentämiseen. Eli tekoälystä kun puhutaan, niin on hyvä muistaa, että tämä on mielestäni hyvin kuvaava sitaatti Stuart Russellilta tuosta kirjasta Human Compatible. Eli running a poorly designed algorithm on a faster computer doesn't make the algorithm better, it just means you get the wrong answer more quickly. Eli vaikka me ajattaisiin huonosti suunniteltu algoritmi tehokkaammalla koneella, se ei tee algoritmista parempaa, vaan me saadaan se huono vastaus entistä nopeammin. No nyt kun mietitään, että me ollaan keskittynyt paljon tähän teknologiaan ja me on lähdetty jo vähän sinne ulkokerroksille. Eli tekoäly on itsessään, se on ilmiö, se on narratiivi, se on diskurssi, se on muutakin kuin pelkästään se teknologia. Teknologiassa on omat haasteensa, siihen tulee mukaan se business-logiikka, jolla ne yritykset kehittää niitä, ne motiivit, jotka on näiden yritysten suurimpia ajureita. Siihen vaikuttaa ne arvot, oletukset, tavoitteet, mitä organisaatioille, jotka käyttää ja kehittää teknologiaa. Sillä on yhteiskunnallisia vaikutuksia, se muuttaa meidän tiedollista ympäristöä ja sillä on niitä ympäristöllisiä vaikutuksia. Ja yksi hyvä havainnollistus näistä on mun mielestä tämä Estampa-nimisen organisaation Cartography of Generative AI, jossa kuvataan tätä moninaisuutta, mitä kaikkea oikeasti menee esimerkiksi generoivan tekoälyn järjestelmän, sen sovelluksen, miten ne loppukäyttäjänä viimeisenä käytetään, niin mitä kaikkea sen rakentamiseen menee.
Tässä nyt esimerkkinä on tuo tekoälymalli ja mitä siitä tehdään, sovelluksia, niin se on oikeastaan osa tällaista huomattavasti laajempaa kokonaisuutta. Ja teidän ei tarvitsekaan nähdä, mitä kaikkia yksityiskohtia täällä on. Mutta siellä liikkuu rahaa, siellä liikkuu dataa, siellä liikkuu valtavasti myös ihmisresurssia. Koska jonkun täytyy luokitella se data, se kone ei itse pysty tekemään itsenäistä oppimista siinä määrin, vaan jonkun täytyy kertoa, mitkä on kissoja ja koiria, jotta se voisi siitä se kone jatkaa. Me voidaan kehittää algoritmeja. Ja tätä tehdään usein hyvin matalalla palkalla. Muutenkin työvoima, jota siihen käytetään, on vähän eettisesti kyseenalaista, sanotaanko näin. Valtava määrä infrastruktuuria, joka menee tällaisen sovelluksen luomiseen ja pyörittämiseen. Eli ne yhteiskunnalliset vaikutukset, mitä tästä tekoälystä tulee, ne on laajamittaisia. Digivalta keskittyy, se kasvaa ja keskittyy niille yrityksille, jotka tuo näitä markkinoille, niille, jotka omistaa sen digitaalisen infrastruktuurin, ja silloin demokraattiset instituutiot myös kärsii, koska nämä organisaatiot, tämä digivalta ei toimi demokratian periaatteiden mukaisesti. Meidän autonomia yksilönä heikkenee, ja myöskin yhteiskuntina kyky ohjata sitä, mihin me ollaan digitalisaatiossa menossa, koska nämä tekoälyt muotoillaan mahdollisimman uskottaviksi, suostutteleviksi. Kehittäjät haluavat, että me käytetään niitä mahdollisimman paljon, jolloin se ei välttämättä ole aina meidän edun mukaista tai yhteiskuntien edun mukaista, meidän yhteisöjen edun mukaista, mihin nämä järjestelmät meidän toimintaa ohjaa. Ja samalla se kiihdyttää tätä riistoa, extraction englanninkielisen terminä. Eli tämä tekoälymarkkinan ylläpito ja kasvattaminen, johon kovasti nämä yritykset tällä hetkellä pyrkii, se vaatii yhä enemmän luonnon ja ihmisten resursseja. Ja silloin planeetta ihmiset kärsii näistä seurauksista. Eli meillä on käsillä iso kysymys siitä, miten me rakennetaan oikeudenmukaista digiyhteiskuntaa tekoälyaikana. Jotta me päästään miettimään, miten me voidaan rakentaa, niin meidän pitää miettiä, että ketä tästä koskee. Kuka on oikeasti vastuussa siitä, että me rakennetaan eettistä tekoälyä tai digiyhteiskuntaa, jos me halutaan ajatella yhteiskuntaa digitaalisena. Kuka on vastuussa niistä vaikutuksista? Kuka niitä voi ohjata? Meistä yleensä tuntuu helposti, että me ollaan vaan katsomossa. Me ollaan voimattomia, me odotetaan, meille tulee uusia työkaluja, uusia malleja, ja me yritetään sopeutua siihen, miten niitä pitäisi käyttää. Keksiä jotakin hyötyä siitä, että mihin me nyt voidaan näitä uusia työkaluja käyttää. Mutta me usein koetaan, että meillä on aika vähän mahdollista vaikuttaa siihen suuntaan, miten niitä kehitetään. Samalla erityisesti globaalisti etelässä näitä vaikutuksia näkyy selkeästi työmarkkinaan. Täälläkin toki monilla aloilla alkaa näkyä tekoälyn vaikutus siihen tekemisen tapoihin, toimintaan. Ja joskus se tunne voi olla enemmän kaoottinen. Nyt pitäisi yhtäkkiä muuttaa sitä omaa toimintatapaa, mutta miksi? Mikä on se suunta? Se herättää epävarmuutta siitä suunnasta, mihin me ollaan menossa. Mutta mun omassa tutkimuksessa keskeisiä johtopäätöksiä on ollut se, että mä olen tutkinut tätä nimenomaan tekoälyn eettisiä ja yhteiskunnallisia vaikutuksia, miten me voidaan niitä hallita, miten me voidaan sitä ohjata. Niin se vastuu on yhteinen, se on jaettu vastuu, mutta se ei ole ei kenenkään vastuu, vaan meillä on useita toimijoita, jotka kantaa kortensa kekoon, jotta me voidaan ohjata digitalisaatiota kestävään suuntaan. Tässä on, että meillä on lainsäätäjä, tässä on muutama keskeinen toimija. Lainsäätäjä miettii, miten me ohjataan tekoälykehitystä demokraattisissa prosesseissa. Meidän pitää miettiä, mikä on se yhteiskunnan suunta, johon me halutaan ohjata kehitystä. Tekoälykehittäjät ja tarjoajat miettii, miten me kehitetään tekoälyä vastuullisesti ja eettisesti, millaiset tuotteet tuo aidosti arvoa ihmisille, yhteiskunnalle ja ympäristölle. Meillä on vaihtoehtoja sille, minkälaista arvoa me niillä tekoälyjärjestelmillä halutaan luoda, myös business-kontekstissa. Ja käyttäjänä me mietitään, milloin ja miten tekoälyn käyttö on eettistä, millaisia valintoja me tehdään yksilöinä. Ja kaikkea tätä tukee se eettinen harkinta, se pohdinta siitä, mikä on hyvää
mikä on huonoa, mistä aiheutuu haittaa, mistä aiheutuu hyötyä, mikä tukee meidän arvoja, edistää niitä, mikä parantaa ihmisen elämää ja auttaa ihmisen kukoistamista. Ja samalla näiden kaikkien toimijoiden pitäisi pystyä myös pelaamaan yhdessä, luomaan sitä yhteistä kuvaa siitä, mihin me ollaan menossa, ettei meillä ole vaan useampaa eri kuplaa, jotka toimii jokainen oman logiikkansa mukaisesti. Koska nämä tekoälyjärjestelmät menee hyvin syvälle siihen meidän informaatioympäristöön, meidän tiedolliseen ympäristöön, siihen tiedolliseen toimijuuteen ja meidän mahdollisuuksiin ohjata meitä itseämme ja yhteiskuntaa. Meidän on pakko silloin ottaa jokainen toimija, jokainen organisaatio omasta roolistaan vastuu siitä, että me ohjataan digitalisaatiota meille parempaan suuntaan. Mun mielestä tämä Mark Kokelbergin sitaatti kuvaa hyvin tätä moniulotteisuutta, erityisesti tästä tiedon näkökulmasta. Vapaasti suomennettuna voidaan ajatella, että tämä otos menee näin. Tahallinen misinformaatio ja syöväärennykset, mutta myös tahaton misinformaatio ja genailla tuotettu virheellinen, mutta vaikuttava sisältö voi johtaa tiedolliseen ympäristöön, jossa emme pysty erottamaan, mikä on totta, mikä ei. Ja se on demokratialle erittäin haitallista ja mikä pahinta, juuri sitä, mitä totalitarismi tarvitsee. No nyt kun meistä monet on erityisesti siellä niitä käyttäjiä, tekoälyjärjestelmien käyttäjiä, tai ainakin niitä käyttäjiä, meillä voi olla moniakin rooleja tässä tekoälyekosysteemissä, niin me mietitään, mitä me nyt voidaan sitten yksilön tehdä, mitä se tarkoittaa se vastuunottaminen tekoälyeettisestä harkinnasta, sen suunnan määrittelystä. Onko pakko istua siellä katsomossa? Jos ei halua istua siellä katsomossa, niin miten lähtee liikkeelle? Yleensä ensimmäinen kysymys, mikä mulle tulee, on se, että riittääkö, jos noutan lakia, riittääkö, jos tiedän, mitä tekoälysäädös sanoo ja teen sen mukaisesti. Silloin mun vastaus on yleensä se, että se on hyvä alku, mutta se ei yksin riitä, koska EU, esimerkiksi tekoälysäädös, se on vain minimisääntelyä. Se säätelee vain merkittäviä haittoja. Se ei tuo meille vaatimuksia siitä, että meidän pitäisi myös parantaa yhteiskuntaa. Meidän pitäisi korjata niitä epäoikeudenmukaisuuksia. Se ei tuo sitä ihmisten kukoistamista eikä ota huomioon tekoälyn kehityksen yhteiskunnallista kestävyyttä ollenkaan siinä mittakaavassa, mitä meidän pitäisi ottaa. Koska EUlla on rajallinen mandaatti ylipäänsä toimia lainsäätäjänä. EU Act, EUn tekoälysäädös on myös lobbaajien lempikohde, eli yrityksillä on paljon vaikutusvaltaa siihen, minkälaisia vaatimuksia sinne tulee eri toimijoille. Ja se näkyy monin paikoin siinä, että julkisilla toimijoilla on esimerkiksi huomattavasti rankemmat vastuut kuin näillä yrityksillä, vaikka haitat voi olla yhtä merkittäviä. Jos miettii vaikka perusoikeuksien arviointia, niin sitä joutuu useimmin tekemään julkiset organisaatiot kuin yritykset. Ja lisäksi tämä on myös hyvin teknologiakeskeinen sääntely. Keskittyy siihen, että miten me voidaan teknologian haasteita teknisin keinoin korjata, vaikka me nähtiin tässä alussa, että ne on monet ominaisuuksia, joita me ei voida koodata pois, vaan ne kuuluu siihen tekoälyn rakenteeseen. Eli meidän pitää käytännössä lähteä sen lainsäädännön ulkopuolelle. Siitä pääsee hyvin alkuun. Se heijastaa meidän yhteisiä normeja suuntaa. Totta kai me haluamme olla myös lainmukaisia. Mutta sen lisäksi meidän pitää harjoittaa sitä eettistä harkintaa, eettistä pohdintaa. Ja siinä me päästään nyt siihen hyvin, ainakin näin eetikoille, hyvin mielenkiintoiseen osa-alueeseen. Eli miltä se näyttää se, kun me lähdetään purkamaan sen lainsäädännön ulkopuolella sitä, että minkälainen teknologian käyttö on hyvää, mikä on oikeaa, mikä on ehkä väärää, mikä vie meitä sellaiseen suuntaan, mikä on meidän arvojen ja normien kanssa linjassa. Me päästään nyt miettimään sitä myös yhdessä. Aloitetaan siitä, että otetaan taas hetki itsellemme ja mietitään niitä esteitä, joita me on kohdattu vastuullisen tekoälyn käytölle. Näistä monet asiat on kuitenkin sellaisia, mitä varmasti monet meistä on miettinyt. Monet, niin kuin tänään aikaisemminkin päivällä on puhuttu vinoumista, on puhuttu hallusinaatioista. Niin minkälaisia esteitä sä oot kohdannut sille, että sä voisit käyttää
tekoälyä vastuullisesti. Monesti tämä kysymys aiheuttaa epämukavuutta ehkä, jännitteitä, jopa turhautumista siihen, että mä tiedän tavallaan mitä pitäisi tehdä, mutta eihän mulla ole siihen mahdollisuutta. Ja tämä koetaan monesti hyvin negatiivisena tämä jännite siitä, että voidaanko me tosiaan tehdä meidän omien arvojen mukaisia päätöksiä ja valintoja. Mutta tämä on itse asiassa äärimmäisen arvokas havainto, äärimmäisen arvokas tunne. Sunita Shah kirjassaan Defy the Power of No in a World That Demands Yes. Hän sanoo, että your tension might feel like a personal weakness, but it isn't. It's a potentially world-changing power. Eli se voi olla, että se tuntuu heikkoudelta, omalta yksilön heikkoudelta, mutta se ei ole, vaan se on mahdollisesti maailmaa muuttava voima. Se jännite, mitä me tunnetaan silloin, kun me huomataan, että nyt joku ei ole mun arvojen kanssa linjassa. Ja kaikki lähtee siitä, että me tunnistetaan se, että hei, nyt tässä on jotain, mihin mun pitää kiinnittää huomiota. Eli mun vastaus siihen, että mitä me voidaan tehdä ja miten, on, me voidaan havainnoida, pohtia ja keskustella ja toimia sen pohjalta. Katsotaan yhdessä, mitä nämä kaikki pitää sisällään. Ensimmäistä näistä me jo äsken tehtiin. Me tunnistettiin jännitteitä, ja ne on signaali, joka kertoo näistä arvovalinnoista. Ja me käytetään nyt niitä merkkinä siitä, että tässä tilanteessa tarvitaan eettistä harkintaa. Tämä vaatii, että me lähdetään katsomaan syvemmällä, että mistä tämä epämukavuus johtuu. Onko se arvoristiriita, onko se tavoitteiden välinen ristiriita, onko tässä selvästi joku haitta, minkä mä oon näkemässä, tai hyöty, jota me ei ehkä myös oteta täydessä mittakaavassa käyttöön. No sitten kun me on tehty tätä havainnointia, me päästään pohtimaan, keskustelemaan, harjoittamaan sitä eettistä pohdintaa. Eli tässä me ratkotaan niitä arvoristiriitoja ja lisätään ymmärrystä etiikan avulla. Ja tässä kannattaa hyödyntää olemassa olevia työkaluja, varsinkin jos tämä ei ole tuttua. Eettisessä pohdinnassa harjaantuu, se voi alkuun tuntua sellaiselta, että nämä on vaikeita kysymyksiä, tai onko minulla aikaa jäädä tätä pohtimaan, mutta mitä enemmän sitä tekee, sitä paremmin koko ajan. Eli ajattelu, etiikkalihakset sieltä vahvistuu. Vahvistetaan niitä nyt yhdessä tämmöisellä harjoituksella. Käytetään Real-kortteja. Nämä on Helsingin yliopiston tutkijaryhmän kehittämät aivan loistava setti kortteja, jotka auttaa kysymään kysymyksiä algoritmeista ja miten ne vaikuttaa meidän tulevaisuuteen. Tuossa on linkki sinne, mistä voi myöskin itselle ladata sen. Voitte katsoa sen nyt tai myöhemmin. Teidän ei ole pakko nyt tällä hetkellä mennä sinne QR-koodin taakse, koska mä oon valinnut meille 5 kysymystä niistä korteista, joita me päästään katsomaan. Niin, jolla nyt puhelimet ylhäällä, niin voi ottaa talteen, mutta saatte nämä toki sitten sieltä slaideista myös. Mutta tässä on siis Helsingin yliopiston Tuukka Lehtinimi ja kumppanit kehittänyt nämä kortit. Näissä on tosi hyviä kysymyksiä. Tässä on 5 niistä kysymyksistä. Eli mieti nyt sitä tekoälyn käyttöä omassa työyhteisössä. Ehkä jotain tiettyä työkalua, jos teillä esimerkiksi on joku työkalujärjestelmä, algoritmi, jota käytätte, tai jonkun esimerkiksi paine käyttää, jotakin chatbottia. Tässä on 5 kysymystä. Millaisia jännitteitä tunnistat eri tavoitteiden ja ideaalien välillä? Onko järjestelmässä toimintoja, joiden tuotoksista kukaan ei ole vastuussa? Vaikuttaako tekoäly ammatillisten standardien saavuttamiseen? Kuka saa päättää, mikä osa työstä voidaan korvata tekoälyllä? Voiko tekoäly olla samaan aikaan rikki ja ehjä? Valitse näistä 1 kysymys, joka ehkä eniten tuntuu sulle sun työn näkökulmasta relevantilta, joka resonoi jollain tapaa, ja pohdi hetken aikaa vastausta tai ainakin näkökulmia siihen kysymykseen.
sitten kun se pohdinta vähitellen siinä edistyy, niin jossain kohtaa me yleensä päästään siihen kysymykseen, että entä sitten? Entä sitten, jos vastuita ei ole kunnolla määritelty? Entä sitten, jos siellä on ristiriitaa niiden tavoitteiden ideaalien välillä? Mitä sitten, jos minun on vaikeampi täyttää ne professionaaliset, ammatilliset standardit? Ja siinä etiikka on loistava työkalu sen miettimisessä näkökulmia. Mä otin tuohon näkyviin yhden niistä korteista, eli onko järjestelmässä toimintoja, joista kukaan ei ole vastuussa, tai joiden tuotoksista kukaan ei ole vastuussa. Eetikko voi lähteä miettimään sitä esimerkiksi sieltä hyödyn näkökulmasta, utilitarismin näkökulmasta. Vaikuttaako se siihen, kuka hyötyy, kuka ei? Onko se hyödyllinen ylipäänsä, haitallinen vai molempia, se järjestelmä, jos miettii tätä vastuuta? Kenelle siitä voi olla hyötyä tai haittaa, että vastuuta ei ole määritelty? Voidaan mennä niihin periaatteisiin. Tänään katsottiin jo edellisellä sessiolla ennen lounasta niitä tekoälyn eettisiä periaatteita. Rikkooko tämä vastuun epäselvyys näitä periaatteita tai jopa lakeja tai muita velvollisuuksia, joita meillä on noudattaa? Niin se periaatteessa taisi olla, että jokainen on vastuussa itse oman tekoälyn käyttänsä tuotoksista, mutta siellä voi silti jäädä aukkoja, että ihmisen on vaikea ottaa sitä vastuuta. Voinko minä olla vastuussa, jos se vaatii huomattavan määrän työtä siihen nähden, mihin on ehkä mahdollisuuksia siinä arjessa? Vaikuttaako meidän mahdollisuuksiin tehdä työnsä parhaalla mahdollisella tavalla tai kukoistaa osana yhteiskuntaa? Entä dialogin näkökulmasta? Vaikuttaako se myönteisesti tai kielteisesti meidän vuorovaikutukseen, totuudenmukaisuuteen, vilpittömyyteen tai läpinäkyvyyteen? Ja sillä tavalla haastaa sitä keskustelua, yhteiskunnallista keskustelua, jonka olisi tarkoitus muodostaa pohjaa sille eettiselle digitalisaatiolle. No nyt kun me on tehty näitä havaintoja, pohdittu eri näkökulmia, niin me päästään lähemmäs toimintaa. Ja tämä on nyt taas tuolta Sunitan kirjasta tämmöinen The Defiance Compass. Miten lähtee liikkeelle? Eli meidän pitää ensin miettiä, kuka minä olen, mitkä on ne mun arvot, joiden pohjalta mä toimin. Sitten kun mä oon tehnyt havaintoja ja totean, että tässä on nyt haastetta. Miltä pohjalta musta tuntuu, että mun pitää toimia? Millaisessa tilanteessa mä oon? Onko mulla organisaation tuki? Onko mulla tiimin tuki? Onko mulla mahdollisuutta toimia? Jos mä toimin nyt, nostan nyt käteni ylös, että hei, tässä on ongelma. Onko sillä oikeasti se vaikutus, mitä mä haluaisin, että on? Onko tämä se hetki, jossa pystyn toimimaan? Ja jos on, niin mitä minun kaltaiseni ihminen tekee tällaisessa tilanteessa? Silloin päästään siihen, että me voidaan edes ottaa vastuu. Meillä on toimintakyky siinä tilanteessa toimia meidän havaintojen, meidän arvojen pohjalta. Se ei välttämättä ole aina heti. Joskus se voi tarkoittaa, että menee muutama hetki ennen kuin tulee se tilaisuus, että nyt on se hetki, kun mä olen vaikka jutellut kollegoiden kanssa, me on kerätty useampia havaintoja, niin me voidaan yhdessä tuoda ne yhteen ja viedä ne eteenpäin. Tai se voi olla vasta seuraavan kerran, kun sama asia nousee esiin, mutta siinä on esimerkiksi huomattavasti parempi ympäristö ottaa asia puheeksi. Ja sitä kautta me päästään koko ajan lähemmäs sitä tavoitetta. Koska kukaan meistä, vaikka meillä on se jaettu vastuu, niin kukaan ei yksin vastaa siitä eettisestä tekoälystä. Mutta jokainen meistä voi antaa oman panoksensa siihen, että kun me nyt häilytään siellä tiedon rajamailla, kun me mietitään tekoälyä ja tietoa, erityisesti tekoälyä tietotyössä, niin ainakin tällä toiminnalla, tällä pohdinnalla, havainnoimalla, pohtimalla ja toimimalla, ainakin meistä jokainen voi yrittää pysyä siellä tiedon puolella. Kiitoksia. On kysymyksiä tai kommentteja? Meillä on varmaan jollekin ehkä kysymykselle tässä pieni hetki. Kiitos Salla todella paljon mielenkiintoisesta ja inspiroivasta esityksestä. Nyt kello on sen verran, että yksi kysymys voidaan ottaa ja sitten siirrytään kahvitauolle. Sieltä nousi nopein käsi takarivistä. Joo, kiitos Matti Sarmela. Kuulen toisen kerran sun esityksen ja edellisen kerran mieleen, että sulla on todella vahva eurooppalainen näkökulma.
Eli kaikki nämä sun tavoitteet tästä datan eettisestä käytöstä ja demokratian edistämisestä, niin varmaan voisi toteutua Euroopassa, jos meillä olisi tämä sanotaan tämä tekoälyn suvereniteetti ja tällä kulttuuriperintösektorilla oltaisiin mietitty vähän pidemmän näitä asioita, mutta kun tosiasiassa erityisesti kielimallipohjaista GPT-pohjaista tekoälyä kehittää Yhdysvallat ja Kiina omalla logiikalla, ja Yhdysvallassa jyrkästi vastutetaan kaikkea sitä, mistä sä puhuit äsken. Kiitos. Se on erittäin hyvä huomio, ja sen takia juuri se, kun mulla oli tämä kuva, missä on niitä useampia kerroksia, ja siellä se teknologiabisneksen yhteiskunnan kerrokset näkyy erityisen vahvasti. Ja me joudutaan ottaa huomioon siinä kohtaa, kun me käytetään tekoälyä, että onko ne oikeasti sellaisia asioita, jotka pätee ne säännönmukaisuudet myös tässä meidän eurooppalaisessa kontekstissa, ja miten ne vaikuttaa siihen, että millaista arvomaailmaa me edistetään. Mä itse niin tämän takia olen osittain tai hyvinkin huolissani siitä informaatioympäristöstä, miten se muokkautuu sitä mukaan, kun me käytetään esimerkiksi generatiivista tekoälyä tuottamaan sisältöjä erilaisissa kanavissa, koska sitä enemmän se sisältö on sitten myös heijastaa. Kielihän heijastaa kuitenkin kulttuurisia normeja. Niistä enemmän se heijastaa mahdollisesti jonkun muun normeja ja kulttuuria kuin meidän omaa. Kiitos tästä kommentista. Kiitos paljon. Seuraavaksi olisi tosiaan kahvitauko, ja ehditkö jäämään tuohon kahville vielä, jos varmaan keskustelua voisi jatkaa pitkäänkin vielä tästä aiheesta. Eli tosi paljon kiitoksia ja puolen tunnin kahvitauko seuraavaksi ohjelmassa. Kiitos. Tässä on järjestelijä.
No niin, tervetuloa takaisin. Jatketaan ohjelmaa. Ja nyt siirrytään tekoälystä ja eettisistä näkökulmista ontologisiin näkökulmiin, eli tämmöinen filosofinen pohjavire edelleen pysyy meillä seuraavassa ohjelmanumerossa. Kun Tuomas Palonen, tietoasiantuntija Kansalliskirjastosta, tulee kertomaan yleisen suomalaisen ontologian YSOn kulttuurisensitiivisyysasioista. Ja Tuomashan on työskennellyt Finto-palvelussa yhtenä YSOn ylläpitäjistä ihan palvelun perustamisesta lähtien, eli yli 10 vuotta. Ole hyvä, Tuomas. Kiitos, Mikko. Sikäli kyllä pysytään eettisissä asioissa edelleen, että kulttuurisensitiivisyys ja etiikkahan ovat, tai kulttuurisensitiivisyys on tämmöinen varsin eettinen asia. Eli pikkusen alkuun YSO-sanastosta, mikä on YSO, se on varmaan monille teistä tuttu, mutta ehkä ei kaikille. Eli YSO siis sisältää tällä hetkellä noin 32 000, melkeinpä 33 000 käsitettä, ja se kasvaa noin 500 käsitteellä vuodessa. Se on nelikielinen, eli suomi, ruotsi, englanti, pohjoissaame, ja eri kielistä vastaavat sitten eri ylläpitäjät. Toki semmoista yhteistyötähän tämä ylläpito on, eli kaikki on mukana siinä päättämässä näistä asioista meidän ylläpitotiimissä, mutta sen voin sanoa, että nämä eri kielet on korvaamaton tuki tässä kulttuurisensitiivisyystyössä, eli eri kielialueilla ehkä vähän herkemmin on havaittu tällaisia ongelmia, jotka ei ole sitten toisilla kielialueilla vielä niin pinnalla, ja keskustellaan asioista ehkä herkemmin toisilla kielialueilla, ja sieltä saadaan sitten arvokasta informaatiota meille ylläpitotyöhön. Ja se nyt vielä mainittakoon, että YSO on siis tämmöinen sisällön kuvailuun käytetty ontologia, tai asiasanasto 2.0, niin kuin joskus on sanottu. Tästä meidän ylläpitotyöstä vielä, eli YSOn käyttäjät, eli käytännössä siis sisällönkuvailijat, ehdottavat uusia käsitteitä tai muutoksia vanhoihin käsitteisiin, ja toisin sanoen se tarve näihin muutoksiin tulee siis ihan sieltä kentältä, eli me emme ylläpitotiimissä itsenäisesti näitä keksi, mutta tietenkin otetaan aina näitä muutosehdotuksia vastaan ja käydään kaikki tällaiset ehdotukset kyllä aina läpi. Ja päätöksentekoa pyritään tehdä mahdollisimman läpinäkyväksi, eli olemme kehittäneet tähän läpinäkyvyyteen erilaisia keinoja, ja tämä päätöksenteko ja keskustelu tapahtuu tuolla meidän GitHub-alustalla, jossa kenellä tahansa on pääsy sinne seuraamaan tätä keskustelua ja päätöksentekoa. Ja tosiaan YSOssa kullakin käsitteellä on 4 kielellä se päätermi, ja se päätermi kertoo aina sen käsitteen varsinaisen merkityksen. Sitten lisäksi sillä käsitteellä voi myös olla ohjaustermejä, ja nämä ohjaavat käyttämään sitten sitä suositeltavaa päätermiä. Tässä on vähän esimerkkejä. Tämä ohjaustermi-asia on olennaista tässä siksi, että myös tämä kulttuurisensitiivisyys koskettaa useinkin juuri näitä ohjaustermejä. Mutta meillä on esimerkiksi sanastossa keraamikot ohjaustermi, joka ohjaa käyttämään keramiikkataiteilijat termiä, ja karikatyyrit ohjaa käyttämään pilakuvia ja näin edespäin. Ne on tämmöistä niin kuin synonymiaa, joka sitten tuo käyttäjän sen suositellun termin äärelle. Näin. Sitten kulttuurisensitiivisyydestä yleisesti, niin sehän on tämmöinen aika iso asia ja keskustelun aihe ollut viime aikoina, ja tullut myös ilmeiseksi tässä meidän
YSOn ylläpitotyössä, ja sen huomiointi on linjassa Kansalliskirjaston arvojen ja strategian kanssa ja myös Helsingin yliopiston arvojen ja strategian kanssa. Ja me ollaan täällä YSOn ylläpidossa saatu jonkin verran palautetta tiettyjen termien ongelmallisuudesta tai loukkaavuudesta, ja varmasti tällaista palautetta tulee jatkossakin, ja toimintamalleja on suunniteltu, ja ihan tuotantoonkin on jo saatu sitten tämmöinen keino, jolla voidaan merkitä näitä termejä mahdollisesti ongelmallisiksi tai loukkaaviksi. Sen voi vielä sanoa, että tietysti tämä meidän työ heijastelee myös muunlaisia vähän vastaavia hankkeita maailmalla, eli esimerkiksi tämä Traditional Knowledge Labels aloite niin on myös vähän samankaltaisten kysymysten äärellä muun muassa. Ja on esimerkkejä muualtakin tosiaan kansainvälisistä sanastoista, jossa tällaista samaa asiaa pohdiskellaan. Sitten tämmöisiä ihan perusprinsiippejä tästä asiasta. Tämä saattaa olla niin kuin monelle tuttua, mutta kertaus on varmaan ihan hyvästä ja ehkä kaikille ei nämä kaikki asiat ole ihan tuttuja, mutta sen on myös tässä huomannut, että vaikka nämä jotkut voi vaikuttaa vähän itsestäänselvyyksiltä, niin nykyinen maailmantila näyttää, että ei nämä niin kuin ihan ainakaan kaikkialla oteta mitenkään itsestäänselvyyksinä, vaan ehkä pikemminkin päinvastaista suuntausta näkyy jossain päin maailmaa ainakin. Mutta meillä kuitenkin nämä asiat otetaan vakavasti ja pyritään parantamaan YSOn tilannetta tämän osalta. Eli puhutaan tällaisesta niin kuin syrjimättömästä kielestä tai inklusiivisesta kielestä. Nämä on ehkä suurin piirtein jonkunlaiset synonyymit toisilleen, niin siinä tämä pointti on se, että halutaan pyritään mukaan ottamaan kaikki siihen samaan pöytään, eikä niin kuin suljeta ketään ulkopuolelle käyttämällä jotain sellaista sanaa, joka ei sitten kaikkien mielestä ole ok. Niin tällaiseen emme halua mennä, vaan nimenomaan siihen, että käytetään sellaista kieltä, jonka kaikki hyväksyy, ja myös ne ihmiset, joita kyseinen termi kuvaa. Loukkaavia termiä ja niiden käyttöä ei voi perustella sananvapaudella. Mä olen kuullut tämmöisen hyvän luonnehdinnan kuin, että loukkaavien termien käyttö ei ole sananvapautta, vaan se on vapautta loukata. Maailma ja kieli tietenkin muuttuu, ja me yritämme sitten YSOn ylläpidossa myös seurata tätä kielen muutosta, mitä tämäkin niin kuin oikeastaan voidaan ajatella, että tämä on juuri sitä niin kuin kielen muuttumista tämäkin asia. Ja se, että niin kuin termejä nimetään loukkaaviksi, niin se herättää kyllä kaikenlaista keskustelua ja kaikenlaisia tunteita, ja se herättää voimakkaita tunteita myös sellaisissa ryhmissä, jossa sitä ei ehkä näin intuitiivisesti ajattelisi, että tämä herättäisi tunteita, ja kaikenlaista argumentaatiota tapaa internetissä, eli ehkä keskustelupalstat eivät ole se paras tietolähde siihen, mikä on loukkaava termi ja mikä ei. Että kannattaa mennä asiantuntijoiden puoleen kääntyä näissä asioissa. Mutta ehkä se kaikkein tärkein asia tässä on kuitenkin aina huomioida juuri sen ihmisen näkökulma, jota se tietty termi kuvaa. Ja tähän niin kuin kultaiseen sääntöön mekin pyrimme nojaamaan YSO-ylläpidossa. Lisää näitä perusprinsiippejä vielä, eli tässä on yleensä, ellei jopa aina, kyse tällaisesta enemmistö-vähemmistöasetelmasta, etuoikeutettujen ja heikompien asemasta, ja
se kielenkäyttö ja semmoinen syrjivä kielenkäyttö myös ylläpitää tällaista ryhmien välistä epäsuhtaa. Ja etuoikeutetussa asemassa oleva ihminen ei usein tunnista itse sitä asemaansa, ei ole tietoinen siitä, että hän edustaa tällaista etuoikeutettua asemaa, eikä sitten sitä kautta myöskään ehkä huomaa käyttävänsä tällaista syrjivää kieltä. Ja etuoikeuksia on monenlaisia. Tässä on nyt lueteltuna mies, keski-ikäinen hetero ja niin edespäin, ehkä tämmöinen niin kuin kantaväestöön, niin sanottu kantaväestö ja siihen kuuluvat myös. Ja se, joka jo tuossa mainitsinkin, niin nämä vähemmistöryhmät ovat tosiaan parhaimpia asiantuntijoita ja oikeastaan ainoita asiantuntijoita voisi sanoa siihen, että onko heitä itseään kuvaava termi loukkaava vai ei. Sitten tämmöinen tarkempi termistö on sinänsä hyvä asia. Jos ajatellaan vaikka sukupuoli-identiteetin tästä rikastunutta termistöä, joka viime aikoina on tullut paljon uusia termejä, niin ne on hyvä asia ja tukee hyvinvointia. Että on tällaiselle niin kuin tietylle ryhmälle olemassa oma terminsä ja se on tavallaan niin kuin tunnistettu, niin se on hyvä asia sinänsä. Sitten tämä toimintamalli, mitä YSOssa nyt toteutetaan, niin ensinnäkin tietysti reagoidaan aina palautteeseen, mitä me saadaan. Otetaan kaikki palaute vakavasti ja selvitetään sanojen taustaa ja yleisiä suosituksia ja mahdollisesti sitten asiantuntijoita myös konsultoidaan ja jonkun verran tällaista konsultaatiota on sitten saatukin asiantuntijoilta. Itsehän emme niin kuin YSOn ylläpidossa pidä itseämme tällaisten asioiden asiantuntijoina, sikäli kun emme edusta tiettyä väestöryhmää, vaikka jota se termi koskee. Meillä ei niin kuin resursseja ole sinänsä tämän koko YSOn läpikäyntiin tästä vinkkelistä, koska niitä nyt on se 33 000 käsitettä, ja jos lasketaan ohjaustermit, niin luku on vielä huomattavasti suurempi. Mutta ollaan niin kuin tunnistettu tätä käsitteistöä, jossa tällaista termistöä esiintyy enemmän kuin ehkä toisaalla, ja näitä on sitten tarkistettu kyllä läpi, että esimerkiksi tämmöisiä väestöryhmiä kuvaavia käsitteitä on käyty kyllä läpi, ja sieltä on tunnistettu tällaisia termejä, jotka on mahdollisesti ongelmallisia ja loukkaavia. Ja se, mitä me nyt ollaan näille tehty, on, että me varustetaan tämmöinen ongelmalliseksi havaittu termi infoikonilla ja liitetään siihen tämmöinen huomautus, joka sitten tulee näkyviin, kun siihen infoikonin äärelle vie hiiren kursorin. Ja ollaan todettu, että se ongelmallisuus liittyy niin kuin termeihin ja termitasoon, eikä siihen itse käsitteeseen. Ja myöskin, että ne ongelmat on kielikohtaisia. Että se, että suomenkielinen termi on havaittu ongelmalliseksi, niin ei suoraan tarkoita sitä, että myös vaikkapa ruotsinkielinen tai englanninkielinen sen käsitteen termi olisi ongelmallinen. Se saattaa olla, mutta ei välttämättä ole, ja nämä pitää aina kielikohtaisesti sitten tutkia nämä asiat. Ja kun tuossa mainitsin noista ohjaustermeistä vähän aiemmin, niin se, että siellä säilytetään tällaisia ohjaustermejä, jotka on havaittu vähän niin kuin ongelmallisiksi, niin niillä kuitenkin on sellainen funktio, että ne auttaa käyttäjää eteenpäin. Jos käyttäjä sattuu tuntemaan ainoastaan tällaisen termin, joka on vähän ongelmallinen, hän ei ehkä tiedä sitä nykyään niin kuin suositeltumpaa tai korrektimpaa termiä, niin kun hän kirjoittaa sen termin, niin sitten hänet niin kuin ohjataan käyttämään sitä suositeltua termiä. Ja voi hyvin olla, että esimerkiksi aineistossa esiintyy tällainen termi, ja sitten sisällön kuvailija sitä niin kuin intuitiivisesti lähtee hakemaan YSOsta,
ja sitten hänet ohjataan niin kuin paremman termin äärelle. Eli sikäli näistä on kyllä hyötyä, mutta toki niin kuin ne kaikista ongelmallisimmat ja toksisisimmat termit halutaan pitää sanastosta pois, jotka kaikki jo tietää ja kaikki myös tietää, että mikä se niin kuin korrektimpi termi on, niin ei ole niin kuin tarkoituksellista tuoda niitä kaikista loukkaavimpia termejä sinne sanastoon kuitenkaan. Tässä on nämä huomautustekstit, jotka me ollaan laadittu, ja niitä on niin 2 eri tyyppiä. Ja tämä ensimmäinen on, joka koskee just näitä ohjaustermejä, on termimuoto on havaittu vanhentuneeksi tai syrjiväksi. Se on säilytetty sanastossa tiedonhaun mahdollistamiseksi. Ja sitten toinen huomautus, joka koskee näitä suositeltuja termejä, koska tällaisiakin voi joskus olla, jotka ovat suositeltuja termejä tai käytettäviä termejä, mutta silti niissä saattaa olla joku tämmöinen ongelma. Eli näitä koskien meillä on huomautusteksti: termimuoto on havaittu vanhentuneeksi tai syrjiväksi, mutta käytettävissä ei ole toistaiseksi korvaavaa vakiintunutta termiä. Ja tällaisiakin siis on jokunen YSOssa, esimerkkinä kehitysmaat-termi, joka on kyllä paljon kritisoitu, ja me ollaan sitten paljon seurattu sitä tilannetta, ja meille on tullut siitä useampaakin kertaa palautetta, mutta nämä meidän tutkimukset nyt toistaiseksi on päätynyt siihen, että ei ole mitään sellaista vastaavaa termiä, joka olisi täysin vielä vakiintunut. Hyviä kandidaatteja on, mutta ei niin kuin yhtään sellaista, joka olisi samalla tavalla vakiintunut vielä kuin kehitysmaat. Se, että näissä on passiivimuoto, näissä ilmaisuus on ihan tämmöinen harkittu juttu, ja sillä pikkusen halutaan ehkä rivien välistä ilmaista, että Kansalliskirjasto ja Finto-palvelu ei ole se ylin auktoriteetti tässä, mutta että tällainen on niin kuin havaittu yleisesti tällainen ongelmallisuus tai vanhentuneisuus tässä termissä. Noin 40 käsitettä on tunnistettu ja merkitty YSOssa tällä tavalla, ja työ jatkuu edelleen tosiaan, ja on tällaista osa meidän perusylläpitotyötä, ja palautetta otetaan erittäin lämpimästi vastaan. Eli jos huomaatte jotain tällaista ongelmallista, niin ehdottomasti kannattaa ottaa meihin yhteyttä. Ja se taisikin olla viimeinen kalvo, kiitos. Tuossa on mun yhteystiedot ja meidän Finto-palvelun yhteystiedot, eli sinne voi vaikka laittaa palautetta. Kiitos. Kiitos paljon, Tuomas. Nyt olisi aikaa yhdelle kysymykselle ainakin. Olisiko salissa kysymyksiä? Joo, eli verkosta löytyy kysymys. Eli Mentiin on tullut kysymys. YSO toimii 4 kielellä. Onko harkittu myös karjalan mukaan ottamista? Hyvä kysymys. Tämä on ehkä joskus noussut jossain keskustelussa esiin, mutta ei tähän uskalta sanoa. Ei ole toistaiseksi käyty mitään vakavia keskusteluja tästä, mutta hyvä huomio, ja pannaan muistiin tämä. Hyvä. Olisiko vielä kysymyksiä? Yhdelle voisi olla aikaa. Onko etäpäässä? Ei ole muuta. All right. Paljon kiitoksia, Tuomas. Joo, kiitos. Sitten siirrytään seuraavaksi arkkitehtuuri. Joo, hyvä. Eli seuraavaksi siirrytään tosiaan arkkitehtuuriasioihin. Meillä on CSCltä Lara Anastasiou kertomassa Digime-viitearkkitehtuurityöstä. Ja Lara toimii tosiaan CSCllä asiakasratkaisupäällikkönä datan elinkaaren hallinnan palveluita tuottavassa yksikössä ja vastaa kulttuuriperintöorganisaatioiden asiakkuuksista. Lara, ole hyvä. No niin, tämä varmaan kuuluu, kun mä seison tästä. Hei, kiitos paljon esittelystä ja kutsusta Kirjastoverkkopäiville.
Mun nimi on tosiaan Laura Anastasiu ja toimin CSC:llä tämmöisessä asiakasratkaisupäällikköroolissa. Vastaan meillä kulttuuriperintöorganisaatioiden asiakkuuksista, mutta sitten tosiaan meidän yksikkötyö tuottaa laajasti niin kuin sekä kulttuuriperintö- että tutkimusaineistojen datahallinnan palveluita. Että jos täällä on korkeakouluja ja tutkimuslaitoksia ilmeisesti aika paljon paikalla, niin muun muassa FEDATA-palvelut ja PAS-palvelut on semmoisia, joita meidän yksikkö tuottaa. Mutta tänään mä oon puhumassa tosiaan tästä digitaalisen kulttuuriperinnön viitearkkitehtuurista ja olin tässä työssä mukana digitaalisen kulttuuriperinnön viitearkkitehtuurin ohjausryhmän sihteerinä ja sitten fasilitoimassa tätä yhteistyöskentelyä kollegoiden kanssa. Digitaalisen kulttuuriperinnön viitearkkitehtuuri noin niin kuin dokumenttina julkaistiin virallisesti tuossa syyskuun alussa Digime-seminaarissa. Ja niin kuin muutkin tämmöiset viitearkkitehtuurit, niin se on erityisesti niin kuin alan yhteentoimivuuden kehittämiseen suunnattu kokonaisuus. Ja se vahvistaa kulttuuriperintöorganisaatioiden valmiuksia vastata nyt erityisesti tähän niin kuin digitaaliseen siirtymään, sen tuomiin mahdollisuuksiin ja vaatimuksiin. Tavoitteena on tarjota organisaatioille viitekehys niin strategiseen johtamiseen kuin ihan siihen kulttuuriperintöaineistojen ja palveluiden kehittämiseen ja hallintaan ja erityisesti yhteistyössä muiden kanssa. Se, mikä tietysti taustalla myös vaikutti vahvasti, oli niin kuin aikaisempi arkkitehtuurityö, eli tämä viitearkkitehtuuri nyt päivittää osana kansallinen digitaalinen kirjasto-hanketta laadittua kokonaisarkkitehtuuria, josta on jo melkein 10 vuotta ehtinyt kulumaan. Ja merkittävä niin kuin tavoite oli päivittää arkkitehtuurin päivitettävyyttä ja ylläpitoa, joka on varmaan aika tyypillinen toive, kun näistä yhteisistä monia organisaatioita yhdistävistä arkkitehtuureista puhutaan. Se ei ole kauhean helppoa, mutta koitan vähän avata kohta vähän tarkemmin, että minkälaisin niin toimenpitein tätä kohti mentäisiin. Mutta tässä uudessa viitearkkitehtuurissa on myös huomioitu tietysti päivittynyt lainsäädäntö, julkishallinnon erilaiset ICT-linjaukset, kansallinen ja EU-tason strategiapohja. Ja sitten tietysti 10 vuotta melkein kun on kulunut, niin meidän niin keskeisten järjestelmien, kuten vaikka Finna ja kulttuuriperintöpass-palvelun vakiintuminen käyttöön. Päivitystyön yksi tärkeä kriteeri oli se, että siihen pääsee mukaan hyvinkin niin kuin matalalla kynnyksellä ja se toteutettaisiin laajassa yhteistyössä kulttuuriperintösektorin kanssa. Tätä päivitystyötä ohjasi ja työn tavoitteet ja lopullisen dokumentaation hyväksyi opetus- ja kulttuuriministeriön asettama ohjausryhmä, jossa oli sielläkin laaja edustus eri organisaatioista ja organisaatioilta oli saanut ehdottaa edustajansa mukaan ryhmään. Ja matkan varrella saatiinkin tosi hyvää evästystä ohjausryhmältä siihen työhön, mitä tässä työryhmässä sitten tehtiin. Eli sitten organisaatioiden asiantuntijat kutsuttiin mukaan viitearkkitehtuurin työryhmään, joka ei oikeastaan ollut sillä tavalla stabiili työryhmä, vaan ajatuksena oli se, että organisaatiot voi sen mukaan, että kenen asiantuntijuutta milloinkin tarvitaan, niin tuoda sinne työskentelyyn mukaan eri ihmisiä. Ja se työskentely tapahtui ihan konkreettisesti työpajoissa, eli siellä sitten ihan kädet savessa tehtiin erilaisia määritelmiä ja kuvattiin asioiden yhteyksiä ja kommentoitiin materiaalia ja muokattiin siinä välillä pienryhmissä, välillä isommassa porukassa. Näitä työpajoja oli muistaakseni 6 plus pari lisätyöpajaa sitten pienemmillä porukoilla. CSC toimi tosiaan tämmöisenä niin kuin arkkitehtuurikonsulttiroolissa. Tämä on meille aika tyypillinen rooli, eli meiltä oli mukana kokonaisarkkitehti ja sitten asiantuntijoita jonkun verran niin kuin oman työnsä puolesta, mutta sitten myös vastattiin tosiaan näiden niin kuin työpajojen organisoinnista ja sen materiaalin tuottamisesta ja niin, että sitä pystyi sitten kommentoimaan. Tähän työskentelyyn osallistui myös muut olemassa olevat foorumit, kuten vaikka Digime-viitearkkitehtuuriryhmä ja CAM-juridiikkaryhmä, joita sitten myös pystyttiin onneksi konsultoimaan siinä matkan varrella, jos oli jotain spesifimpiä kysymyksiä esimerkiksi tuon työryhmän työskentelyn perusteella. Valmis materiaali
mä sitten lopussa tuun siihen, että mitä ne tuotokset sitten niinku dokumentteina oli, mutta käytännössä sekä tämmöistä elävää, niin nopeammin päivittyvää dokumentaatiota, mutta sitten ihan tämmöinen PDF-muotoinen tiivistelmä, joka ei ollut tiivis niin sanotusti, niin oli sitten ihan avoimesti kommentoitavissa koko kentälle. Ja siihen saatiinkin aika mukavasti kommentteja, mikä oli tosi kiva juttu, ja saatiin semmoinen viimeistelty versio sitten ohjausryhmän hyväksyttäväksi. No, lyhyesti vielä siitä, että mitä tämä arkkitehtuuri nyt sisältää. Eli puhuin siitä päivitettävyydestä, se liittyy tuohon hallintamalliin. Uusittiin arkkitehtuurin hallintamalli, sitten päivitettiin periaatteellisen tason kuvaukset ja nämä luotiin sekä uusia että päivitettiin osin tämmöisiä käsitteellisen tason kuvauksia. Et se tavoite on ehdottomasti se, että sekä niin kuin organisaatioiden johto että asiantuntijat voisivat tämän arkkitehtuurin kautta ymmärtää toistensa näkemyksiä ja tavoitteita vähän paremmin, tunnistaa niitä yhteisiä, tukea niiden organisaatioiden omien strategioiden toteuttamista ja sitten miettiä niitä yhteisiä suuntia yhdessä. Tästä hallintamallista tosiaan sen verran, että tämä dokumentaatio on julkaistu nyt semmoisena niin kuin jatkuvasti ylläpidettävänä versiona Wiki-ympäristössä ja sitten määräajoin päivitettävänä ihan PDF-nä. Ja OKM vastaa näistä periaatteellisen tason kuvauksien ylläpidosta, mutta sitten nämä tämmöiset vähän nopeammin muuttuvat. Joku tulee uusi integraatio tai tulee uusi palvelu tai palvelun fokus muuttuu vähän tai ihan tulee jotain pieniäkin täsmennyksiä johonkin yhteisen tekemiseen, niin niitä voidaan aika joustavasti nyt tämän uuden hallintamallin mukaisesti käsitellä tämmöisissä yhteisissä sektorin yhteistyöryhmissä ja sitten niin kuin siellä vaikka Digime-viitearkkitehtuuriryhmässä tehdä niitä päivityksiä. Ja sitten toisaalta, jos näissä yhteistyöryhmissä havainnoidaan jotain semmoisia, että nyt on joku kokonaisuus auttamattomasti vanhentunut, tämä tarvitsee ehkä vähän enemmän resursseja, niin viedä niitä sitten sinne ministeriön suuntaan tietoon. Ja sitten on ajatus, että vähän niin kuin tämän ohjausryhmän työtä jatkaa tämmöinen verkostotapaaminen, joka olisi ministeriön koolle kutsuva, ja siellä voitaisiin käydä sit suunnilleen vuosittain läpi niitä laajempia kehitystarpeita. Et ehkä niin kuin päästä siihen, että sen sijaan, että 10 vuoden välein katsotaan, että onko meillä vanhentunut arkkitehtuuri, niin pystyttäisiin vähän sitten säännöllisemmin sitä havainnoimaan. Ei ole helppoa, mutta aina kannattaa yrittää. Muutaman arkkitehtuurityön kokemuksellani. Tässä vielä nyt ihan tätä suomi.fi-arkkitehtuurikehystä haluan näyttää lähinnä sen takia, että taustalla on niin kuin yhteinen malli, eikä tämä ei kaikki varmasti sinne niin kuin, tekstit näy, mutta kuitenkin taustalla on niin kuin julkishallinnon yhteinen arkkitehtuurikehys. Ja sitten taas tuolla keltaisella niin havainnoimassa sitä, että viitearkkitehtuuri ei kuvaa kaikkea, eikä ole tarkoituskaan kuvata, eli ei mennä niin kuin sinne syvälle teknologiatasolle, eikä edes sinne tietojärjestelmien tasolle kovinkaan niin kuin syvällisesti. Jotain tietovirtoja ja muita on niin kuin tunnistettu, mutta ollaan aika korkealla tasolla vielä. Eli tämä ei, niin kuin, viitearkkitehtuuri ei korvaa minkään organisaation omaa arkkitehtuuria, mutta voi olla niin kuin yksi osa sitä työtä, kun vaikka organisaatioissa jonkunlaista arkkitehtuurityötä tehdään. Tämä arkkitehtuuri kuvaa siis tosiaan näitä niin kuin yhteisiä palveluita, sitten sitä palveluihin liittyvää säädöspohjaa, keskeisiä arvovirtoja ja sitten semmoisia kyvykkyyksiä, mitä tarvitaan siellä organisaatiossa ja siinä yhteistyössä, jotta saadaan niin kuin järjestettyä se toiminta ja ylläpidettyä. Sen lisäksi, että on tämmöisiä mahtavia, vaikeasti luettavia arkkitehtuurikuvia, niin olemme onneksi saaneet myös vähän viestinnällisempää materiaalia. Siitä iso kiitos Kansalliskirjastolle, ja niitä yritän nyt tässä sitten niiden kautta vähän havainnollistaa, että mitä siellä sisällössä oikein on. Näistä periaatteellisen tason kuvauksista, ja nämä tasot tulee tosiaan sieltä arkkitehtuurimallista, sen takia puhutaan niin kuin näiden kautta. Ja nämä tässä nyt mainitut megatrendit, säädökset, arkkitehtuuriperiaatteet, sidosarkkitehtuurit ja strategiset linjaukset on nyt sitä osa-aluetta, mistä aiemmin mainitsin, että periaatteessa kuuluu sinne opetus- ja kulttuuriministeriön haltuun sitten, ja päivitysvastuu on enemmän niin kuin sit siellä puolella.
toki sen verkostotapaamisen sitten siinä tukena. Mutta ehkä semmoinen, niin mitä mä nyt tästä nostasin, niin lyhyesti noista sidosarkkitehtuureista, niin arkkitehtuureita on nyt tässä niin ihan pelkästään opetus- ja kulttuuriministeriön hallinnonalalla päivitetty viime vuosina aika paljon. Niitä on monia erilaisia, ja näitä käytetään tietyllä tavalla rinnakkain, mutta tavoite esimerkiksi ei ole, tai tavoite on se, että ei olisi niin päällekkäisyyksiä. Eli nyt on vaikka just vähän aikaa sitten päivitetty vaikka tutkimuksen datahallinnan arkkitehtuuri, niin se tunnistetaan tässä olevassa olevaksi, mutta siinä kohtaa, kun keskustelu meinaa lipsua sille puolelle, niin toteamme, että tälle alueelle on jo oma arkkitehtuurinsa, eikä tehdä päällekkäistä työtä. Niin sillä tavalla se on myös tärkeää tässä työssä tunnistaa aina, että mitä ne naapurit siellä tekevät. Lyhyesti noista megatrendeistä, ehkä mitä tässä tunnistettiin. Tämä oli mielenkiintoinen niin kuin prosessi käydä sekä siinä työryhmässä että ohjausryhmän kanssa läpi, että mitä ne sellaiset isot taustalla vaikuttavat tekijät on, jotka halutaan tähän viitearkkitehtuurin tunnistaa niin, että niillä on jotakin merkitystä sen suhteen, että miten me sitten kuvataan niitä palveluita tai sitä tavoitetilaa. Ja tämmöiset 5 sinne nousi. Nämä niin kuin tässä digitaalisessa kulttuuriperinnön arkkitehtuurissa on huomioitu myös niin kuin laajemmat yhteiskuntaan vaikuttavat muutosvoimat, mutta erityisesti on tarkoitus kuvata sitä, että miten ne ilmiöt vaikuttaa tähän meidän toimintakenttään ja siihen niin kuin yhteiseen digitaaliseen kulttuuriperintöön. Nämä käsitteellisen tason kuvaukset on nyt tosiaan sit niitä, mitä aiemmin mainitsin, että todennäköisesti elää vähän nopeammallakin syklillä. Eli siellä on niin kuin ihan tämmöisiä kuvattu yhteisiä palveluita ja prosesseja, jotka sitten kuvaa taas niitä toimintamalleja, esimerkiksi siihen aineistojen säilyttämiseen ja käyttöön saattamiseen. Siellä on arvovirrat, jotka kuvaa sitä, että näiden niin kuin palveluiden ja aineistojen arvoa sen kulttuuriperinnön elinkaaren eri vaiheissa. Sitten taas kyvykkyydet kuvaa sitä niin kuin toiminnan toteuttamiseen tarvittavia resursseja ja tietotaitoa. Ja palvelukartta jäsentää sit niin kuin kokonaisuutena sitä, että minkälaisia palveluita me tarvitaan niiden digitaalisten kulttuuriperintöaineistojen käsittelyyn. Viimeisenä on sitten tietovirrat, jotka kuvaa palveluiden ja infrastruktuurien välisiä yhteyksiä. Mä näihin pikkasen syvemmin menen kuvien kautta. Materiaalit jää talteen ja sinne jää sitten vähän taustatekstiäkin ja tosiaan löytyy sitten myös esitysmateriaalit avoimesti jaosta. Mutta tämä viitearkkitehtuuri korostaa niin kuin yhteisten periaatteiden, kansallisten palveluiden ja yhteentoimivuuden roolia niiden kulttuuriperintöpalveluiden kehittämisessä. Eli tässä on nyt nostettu näitä niin kuin oikeastaan 3 kokonaisuutta, eli siellä on niin käyttöönsaatto ja saattavuus, Finna-palvelu, toisin sanoen pitkäaikaissäilytys, eli kulttuuriperintöpass-palvelu, nämä niitä palveluita, jotka on jo niin kuin vakiintunut käyttöön, niin sitten meillä on erilaisia kulttuuriperintöaineistopalveluita, mutta siellä liikkuu erilaiset tietovirrat näiden kesken, ja toisaalta sitten niiden palveluiden yhteentoimivuutta ohjataan tämän viitearkkitehtuurin, mutta sitten myös tuon standardisalkun kautta, joka on tuolla Digime-viitearkkitehtuuriryhmän ylläpidossa. Ehkä silleen, niin kuin, jos laajasti ajattelee, mikä näiden palvelujen tavoite, niin se on tämän sektorin vaikuttavuuden vahvistaminen. Eli että meillä on semmoisia palveluita, jotka tuottaa meidän kulttuuriperintöaineistojen vaikuttavuutta ja toisaalta niin kuin tuo niitä esiin ja säilyttää tuleville sukupolville. Tämä digitaalisen kulttuuriperinnön arvoketju oli oikeastaan semmoinen, että tämä muodostui aika aikaisessa vaiheessa tätä työskentelyä ja lähti ehkä semmoisesta, että pitää saada jonkunlainen kuvaus siitä, että tämä on jatkuvaa toimintaa ja sitten se jäi oikeastaan värejä lukuun ottamatta niin tähän syklin muotoon, että se ehkä kuvaa siitä, että se oli aika niin kuin aikaisessa vaiheessa semmoinen sekä työryhmässä että ohjausryhmässä jaettu käsitys siitä, että miten nämä arvoketjut muodostuu. Ja se kuvaa niin kuin perustan näiden palveluiden ja kulttuurisisältöjen jatkuvalle kehittämiselle. Eli periaatteessa mistä kohtaa nyt ikinä haluaakaan lähteä, niin
on niin kuin aineistojen muodostamista, kuvailua. Niitä täytyy hallita ja säilyttää, jotta ne on saatavilla ja hyödynnettävissä. Se hyödyntäminen vahvistaa meidän yhteiskuntaa, tuo uusia mahdollisuuksia, tietoa ja osaamista. Ja sitten taas se, että meillä on näitä yhteentoimivia palveluita, niin se luo ne edellytykset sille vaikuttavalle kulttuuriperinnölle. Aha, siellä on vähän hyppinyt diat, mutta ei se mitään. Siellä keskellä lukee hallinnointi ja ylläpito. Mutta lyhyesti näistä palveluista. Tämä tosiaan viitearkkitehtuuri määrittelee ja jäsentää kulttuuriperintöpalveluiden kehittämiseen tarvittavia palvelukokonaisuuksia tämän palvelukartan avulla. Ja sitä kautta me tässä yhteisessä työskentelyssä me ollaan niin kuin tunnistettu näitä palveluita, käytetty aika paljon aikaa siihen, että me yritetään miettiä, mikä se yhteinen termi on jollekin palvelulle ja sille, että miten me halutaan sitä kuvata, mitä se käsite tarkoittaa. Tämä palvelukartta ja ehkä tämän tyyppiset kuvaukset on sellaisia, että esimerkiksi niin kun, nyt kun ollaan jo vähän aikaa tutustuttu siihen tutkimuksen datahallinnan DAHA-arkkitehtuuriin ja aikaisempiakin, niin nämä on yleensä myös sellaisia niin kokonaisuuksia, mitä on suhteellisen helppo hyödyntää siinä yhteisessä tekemisessä, yhteisen keskustelun pohjana, joko siellä omassa organisaatiossa tai erilaisissa verkostoissa. Erityisesti siinä kohtaa, kun mietitään, että mitä meillä jo on olemassa, mikä on tavoitetila, minkälaisia uusia palveluita tarvittaisiin, ja onko ne semmoisia, että ne kannattaa tehdä yhdessä, vai onko ne jotain semmoista jo kunkin organisaation omaa, tai jollain tavalla vaan niin kuin yksilöllistä, että sen kannattaa tehdä vain yhdessä paikassa. Niin tämän niin kuin ihan oikeastaan jo pelkästään niin kuin otsikoita hyödyntämällä pystyy tämän tyyppistä keskustelua aika kivasti käymään. Ja sitten toisaalta miettii niitä prosesseja, että miten erilaisia sit palveluita siellä omissa organisaatioissa tuotetaan tällä hetkellä ja toisaalta missä olisi sitä parantamisen varaa tai muutostarvetta jostain syystä. Viimeisenä vielä tämmöinen ihana, mä kutsun tätä hämähäkkikuvaksi, kun siellä menee vähän noin nuolet tuolla hämähäkkimäisesti tuolla, niin tämä viitearkkitehtuuri kuvaa näitä kulttuuriperintöpalveluiden välisiä tietovirtoja sekä niin kuin kansallisten että kansainvälisten palveluinfrastruktuurien välillä. Eli siellä on nyt ne palvelut saatettu tuonne keskelle ja lähdetty tunnistaa sitä, että mitä niin kuin näiden ympärillä tapahtuu ja mitä kaikkea täytyy ottaa huomioon ja toisaalta mihin ne tiedot mahdollisesti liikkuu. Eli mitä ne infrat siellä ympärillä on. Ja sitten täällä on ehkä semmoisia niin kuin jollain tavalla ajatuksia linjauksista siitä, että kun me puhutaan niin kuin kulttuuriperintöaineistojen ja palveluiden integraatioista, niin niiden toteuttamiseen kannattaa hyödyntää meidän niin kuin olemassa olevia esimerkiksi Finna- ja PAS-palveluita ja sitten tietysti muita kulttuuriperintöaineistopalveluita. Eli meillä on jo olemassa olevia palveluita, jotka kytkeytyy aika laajasti sitten eri infroihin. Tosi paljon tunnistettiin asioita vielä, jotka jäi kesken, ja esimerkiksi niin kuin huomasin tässä, että en kertaakaan sanonut sanaa tekoäly, mikä on varmaan ollut tänään aika vahvasti esillä. Olen kuitenkin tarkistuttanut dokumentit onneksi myös tekoälyn avulla. Se kehuu tätä tosi paljon, tätä dokumenttia, joten suosittelen käymään kurkkaamassa, että mitä ollaan saatu aikaiseksi. Arkkitehtuuri on luonnollisesti julkaistu Digime-julkaisuarkistossa. Tämä niin sanottu tiivistetympi versio, ja sitten jos haluaa ihan kaikkia palvelukuvauksia ja tietovirtojen kuvauksia tarkastella, niin Wikistä löytyy se elävä dokumentaatio, ja sieltä löytyy myös tätä työstövaiheen materiaalia ja esimerkiksi kaikki nimet, joita on ollut mukana tätä tekemässä. Niin mä lopetankin siihen, että siis iso kiitos kaikille, jotka on ollut mukana tätä työtä tekemässä ja kaikille, jotka on kommentoinut, ja tosiaan suht lyhyessä ajassa saatiin aika valtava paketti kasaan, ja tämä työ jatkuu, ja nyt kun tätä on nyt laajemminkin esitelty, niin toivotaan, että kommentteja saadaan jatkossa laajastikin sitten sen kehittämisen tueksi. Kiitos. Kiitos paljon, Lara. Olisiko kysymyksiä tähän väliin? Täällä ei nouse salissa käsi, vai nousee jo helillä?
Oota Heli mikrofonia. Kiitoksia. Heli Kautonen jälleen Turun yliopiston kirjastosta. Olin itse mukana tässä Digime-työssä ja kiitän kovasti sekä koordinaattoreita ja tämän valtavan massan kokoon kasaajia, mutta sitten kaikkia muita, jotka oli mukana siinä keskustelussa. Meitähän niin kuin tosi moni oli siinä mukana. Tämä on kommentti, nyt ei ole kysymys, vaan kommentti. Tämä työ pitää jatkua. Eli yliopistokirjastojen, mä uskallan sanoa korkeakoulukirjastojen ja muidenkin organisaatioiden näkökulmasta, niin meillä on aikamoinen haaste. Tässä viittasit tuossa siihen sidosarkkitehtuureihin. Me ollaan tämän vuoden aikana nyt sitten Turun yliopiston kirjastossa kahlattu läpi avot-viitearkkitehtuuri, daha-viitearkkitehtuuri ja nyt tämä Digime-viitearkkitehtuuri ja todettu, että ratkaisut ovat meidän omissa käsissämme. Mä viittaan itse asiassa ylikirjastonhoitaja Kimmo Tuomisen avauspuheenvuoroon informaation turvallisuudesta, vaikka että jos me niin halutaan siitä pitää huolta, niin ei näistä oikeastaan yksikään viitearkkitehtuuri anna meille työkaluja sen eteenpäin viemiseen, vaan meidän täytyy sitten yhdessä jatkaa tätä työtä, jotta me löydetään sieltä niitä yhteisiä ratkaisuja, koska nyt nämä kaikki 3 viitearkkitehtuuria mun näkökulmasta ainakin ja meidän näkökulmasta antaa meille aika vapaat kädet tehdä melkein mitä halutaan. Kyllä, tunnistettu haaste ja tosi hyvä kommentti ja aivan samaa mieltä. Olisiko vielä kysymyksiä? Onko etäpäässä kysymyksiä? Jos ei, niin kiiretään vielä. Kiitos paljon. Tuossa sulle järjestelmän puolesta. Kiitos paljon. Okay, so let's move to the last session of today, and this will be in English. I have the great pleasure of welcoming Ben Barry to the stage, who is the Chief Information Officer at Birkbeck University of London. And Ben Barry used to work as the Digital Director at the British Library. And the topic of Ben's presentation will be data breach in the British Library, lessons learned. Ben, we look forward to your presentation. Thank you. Yeah, I hope everyone in here and everyone who's joining remotely can hear me. I'm sorry this is the testing your English at the end of probably quite a long day. I had hoped to be here in the morning, but we had a very late notice royal visit yesterday from the King's sister, who is the patron of our university. So when the princess calls, you just have to be there. So yes, I'm Ben Barry. I was the Director of Digital at the British Library. Very, very interesting role, hugely challenging. I'll talk through some of that in the next 40 minutes or so. I'm sure there will be time for questions at the end as well. Yeah, I was really the Director of Digital for just 2 years, so I will leave it up to you to judge whether the work on recovering from the cyber attack was successful or not. I don't take all the either credit or blame for where we are, but we're about 1 week away from 2 years since the cyber attack on the British Library. And even though I'm not there now, I know from former colleagues that they're still not fully recovered. So this presentation is mostly about lessons learned. Really, I keep calling it lessons that we are continuing to learn. Honestly, I think, I really wish that we'd done a better job in terms of the recovery, but I'll explain in a minute why it's taken us this long. And again, hopefully there are some lessons in here that will be valuable to all of you. The critical point here is really the reason that I'm going around kind of talking about this stuff is that as a part of the British Library and even in my new job, I'm hoping that by talking through this stuff, which is quite painful at times, and maybe this evening over a cold drink I can tell you some more, but the hope is that this will help the sector become more resilient. So get its act together really in terms of cyber security, and that will make these kind of attacks less common, less successful, and put the whole sector into a better position. Having said all of that, of course, just last week the Louvre had
a physical theft attack. So no doubt the focus will all of a sudden now be back onto physical security. But anyway, this is cyber attack. As I mentioned, I'll talk briefly through the British Library for anyone who doesn't know it, but that's very quick. I think most of you probably do know it already. And then talk about the attack itself, a little bit about, I think, what we got wrong, what we could have done better straight away. And then this has been updated, I think, with a kind of new version, which a couple of colleagues would have seen some of this already, so apologies for repeating some of it. But there is a new section in here really about learning lessons from the recovery work. As I say, I'm absolutely clear we didn't get all of that right, so hopefully you can learn from some of our mistakes. For anyone who doesn't know the British Library, it hasn't got the amazing history of this place or the National Library here. It was created by a government statute in 1972, and as a result, this building in St Pancras, hopefully a few of you will have been there. It's an amazing building, looks terrible from the outside, enormous great brick thing, but is amazing on the inside. And yeah, that took about 10 or so years to build, so the library itself was only actually opened in the 1980s. But please do go and have a look when you have a chance, when you're in London, because it's a really stunning place. And as you would imagine, the Treasures Gallery with copies of the Magna Carta and Beethoven's scripts and Leonardo da Vinci's notebooks is really something worth seeing. It's two sites for us. So this is a site that we have in Yorkshire, which is really most of our storage. So the site in London was originally designed to be the only library, has about 4 underground basements, but very, very quickly run out of space. The British Library has something like 170 million items in the collection, and when I joined the library we thought we'd got about 3 petabytes of data. One of the things that we've discovered going through this process is that we've actually got more like 10 petabytes of data, and to put that into some context, that's probably enough for about 1.5 billion books. So it's an enormous amount of data. I'll get onto that again in a minute. This is just one of our reading rooms. One of the things that we were very proud of is that even as our digital services were offline after the cyber attack, we kept the building open so that people could come and use the building. As you would imagine, in the early days, it was total chaos. We couldn't retrieve things from the collection. We couldn't get copies of books or documents or manuscripts or maps that people were coming into the library to see. In fact, and library users couldn't even see our catalogue, so they didn't know what was in our collection. But they were still coming in to use the building. One of the biggest users of the building is local students, of course. It's a stunning place just to come and study. But this is actually in better times, this picture where all of the technology was working fine. So a bit of a reminder. I'm hoping some of you would have read the report that we published. And again, that was really trying to be as open and transparent as we could, trying to share as much useful information as we could about dealing with a cyber attack, about the kind of attacks that happen, and hoping that organisations could make themselves more secure as a result. And as you would expect, given that the library's principle, much like many of yours, I guess, is about openness and transparency, we wanted to share as much as we could about the experience. But anyway, it was a criminal ransomware attack from a Russian hacking organisation called Rysida. They did get into contact with us. We very quickly got into contact with our government department, DCMS, Culture, Media and Sport, and they told us very, very clearly we could not engage with the hackers at all. Kind of government policy, if you like. I know a lot of businesses do engage with their hackers, and there is now a growing business in mediation, so an organisation who will negotiate with the hackers on your behalf and reduce the ransom or find smart ways to get your data back. But anyway, we didn't have any contact with the hackers. And the route in was through a terminal services server, so a server that we'd set up so that our suppliers could
connect to their systems. We set that up during COVID because everything was remote during COVID, and just didn't get round to securing it and fixing it properly after the whole COVID experience. So the hackers managed to exfiltrate 600 gigabytes of data, mostly personal data. So they were, from what we can tell from the forensics, they were looking for folders and files with things like password in the title, or security, or confidential, or finance. So that's most of what they managed to extract. A lot of that was staff data, so things like passport photos, passport data that staff were submitting as part of their application to the library. And this is slightly unusual, although I think it's becoming more common. They also then deleted a load of our servers. So having accessed our network and managing to get administrative access, credentials, they could then go into our server infrastructure and delete lots of our servers. So that's been one of the most challenging things to recover from. It was a large part of our virtual server environment, which was a very large part of our digital library system. The really good news for us is that all the data, all of our library data, collection data, was safe and backed up, but the systems that people used to access it were completely destroyed. And the hackers initially got into contact. As I say, we didn't engage with them at all, but their next threat was that they would sell the data that they got hold of. They then tried to sell it and didn't actually have any luck in selling it, so then they published it. They just pushed it onto the internet on the dark web, which was actually quite helpful for us because it meant that we could go and get access to it from the dark web and find out what they'd got hold of. So, yeah, a bit of a weird circle. But anyway, I don't know in reality if the hackers actually managed to make any money out of this whole experience, but it was very, very painful for the library. Yeah, I'll talk about this in a minute, actually, but there are various measures of actually how much it will cost the library to recover, but I'll get onto that in a minute. As I said, a number of our on-site services continued, so people could keep using the building. We had exhibitions running, people would come and use the cafes and the shop and things like that. All of those things that make money we could carry on doing, but our core purpose was stopped. And this is probably fairly standard stuff, really, in terms of cyber attack response. But as you would expect, we shut down all of our services. We disconnected ourselves from the internet, and then tried to figure out what was actually happening. We initiated our incident management process. I'm sure all of your organisations have an incident management process. We had a kind of gold command with the chief exec, the finance director, and the director of IT for a short time, who were stood up to manage the initial scenario. In the UK, we have the National Cyber Security Centre, which is a government department that are real experts in this area. So we called them straight away. We actually didn't have an existing connection to any commercial experts, and that's something I think we really wish we did. It would have been really helpful to have some cybersecurity experts on hand, on call, that we could just call in. But anyway, NCSC were very, very helpful. They put us into contact with a commercial business who are all about cybersecurity, and we worked with them then to find out what was going on, to do the kind of forensic analysis, to really work out what had happened, because we simply didn't have the expertise in the team. We had one information security manager, and he was already completely overloaded, just trying to keep things running and to work out what was happening. As you would expect, we did a lot of staff and stakeholder engagement. I'll talk about that in a second. But as I said, we didn't talk to the criminals at all. I know lots of organisations do, but we did follow the advice at that point and didn't engage with them.
At that point, they were asking for 20 Bitcoin as a ransom, which was about £600,000, so maybe 700,000 euros, something like that. And as I say, there are businesses now whose job is to negotiate that price down until it gets to an acceptable level, and then quite a lot of companies now do pay ransoms just to get their data back, especially if they can do it without telling anyone. But anyway, as you would expect, communication was one of the absolutely key things, and actually I think it's something through the recovery work we didn't quite get right. As an organisation, we weren't really clear enough about who our library users were and how to get into contact with them, how to keep into contact with them, and how to keep them up to date with the progress of our recovery. A lot of the time it wasn't very good news. It was, that service you're really interested in isn't back yet, and unfortunately it's not on our priority. It's not at the top of our priority list yet. But it would have been really helpful to just be really clear about who we were trying to communicate with, which audiences, and what messages we were sharing. And I think one of the things we were really, in some ways, surprised by is the degree to which staff felt like this was a personal attack. We probably shouldn't have been surprised about that, but library staff really felt like this was something being done to them. They're dedicated to their jobs, they love what they do. It's, in a lot of cases, it's their life's work, and therefore they really felt like this was something bad that was being done to them. So we did, in fact, put in a kind of employee assistance program, a couple of opportunities for staff to talk to somebody about their experience, to talk it through and to reassure them that we were doing everything we could. We also then set up I'm trying to remember what it was called now, but we set up a service which enabled staff to go and check online if their data had been compromised, if their data was being published online. So that was reassuring for staff, that they could go and check whether their personal details were available on the public internet. And of course, some of them were, quite a few of them weren't actually, so that was definitely reassuring. But we tried to make sure that we had a regular update. In the early days, it was a daily update. After that, it shifted to kind of weekly or fortnightly. And I think we did quite a good job communicating internally. So we had in-person briefings. Once we managed to get Teams at least re-established, we had online briefings as well. So we were trying to let everyone in the organisation know what was going on. And as you would expect, the board were very, very interested in this stuff. This was one of the slightly crazy things, but within a few months we'd set up a new board, a new digital board, who were meeting fortnightly. And I don't know if many of you go to board meetings, but board meetings are challenging enough anyway in terms of the papers you have to produce and the reports you have to write. So to do that on a fortnightly basis was just complete madness. We were spending more time doing reports than we were actually doing work. So this is the report that we published. You can find it pretty easily if you just type Learning Lessons from the Cyber Attack, British Library. We published this online, and this is for me, one of the really positive things we did. We had to negotiate quite hard with our board. There was a lot of concern that we'd be admitting to failure and kind of, even worse, opening ourselves up to more cyber attacks by admitting that we weren't really secure. But most people, most organisations don't really like to talk about this stuff. Businesses don't, because it's not in their commercial interest. They clearly don't want to lose customers because customers don't trust them with their data. But even government departments don't really like talking about this stuff. I think there is definitely a concern that it encourages cyber attackers to talk about it too openly. And it kind of just gives hacking organisations the idea that there are lots of easy targets across the sector. But that was very positive. I'm hoping, because I have shared with the Chief Exec at the British Library an updated version of this Lessons Learned, some of which I'll talk about in a minute, but I'm hoping that they will publish an updated version of this, given that it's taken about 2 years to get to this point, where even now some of our core services are not fully operating.
I'm not sure if the British Library senior management at this point want to, raise the profile of this thing again and start talking about it publicly. So I don't know, but as I say, there are more useful lessons that we've learned. I've learned certainly personally, but the IT team learned at the library in terms of that recovery work and things we could have done better. So again, a couple of colleagues would have seen this before, but this was really the key lessons learned from the attack. There are lots more lessons than this. Most of them are in that report, but these are the real highlights. Clearly, we wish we had got rid of our legacy technology. The very specific terminal services server, as I say, that was set up during COVID and actually wasn't that useful a year later, but was still sat there, giving people access and enabling public access to our network. So, you might expect this from a director of IT, but I would argue that, and this certainly was our experience as well, that a lot of cyber attacks and cyber crime is really opportunist. It's a bit like the burglar going down the road looking for an open window or an open door. So they're always looking for an easy target. They're commercial organisations. They're trying to make money. They're big, organised businesses now. They are legitimate businesses, particularly in places like Russia and North Korea. But they have HR teams, finance teams, PR teams. They're big organisations with hundreds of staff. So for them, if you're an easy target, that makes their job easier. And they'll make more money out of it, if they can get into your system really easily. So getting rid of legacy technology is one step towards making yourself not an easy target. And again, the kind of external experts we talked to early on were really, really helpful. Partly just that kind of setting the expectation, being clear with our board that this thing wasn't going to be resolved within 2 weeks or 3 weeks. Even then, we didn't quite get it right. We were kind of talking about 12 months. And as I say, we're now 2 years in, and we're still not fully recovered. But unfortunately, it is ultimately true that boards tend to trust the external experts, especially in areas like this where something bad has happened and therefore you can't really claim to be an expert yourself. They definitely want to hear from somebody external who's been through these kind of experiences before. And that's really valuable as well. That kind of, again, from my experience, it's almost guaranteed that the IT team will want to fix the problem. They'll say, it's our problem, we caused it, or didn't secure everything, and we're the only people who know enough to fix it. Actually, while that might be true, they might be the experts in the systems that you've got and the way that they're designed and set up. Most of them won't have been through a cyber attack before, so they just don't know the kind of key things you have to do first, like communicating with people, like getting a really clear sense of prioritisation in terms of what you recover. So expert help, very, very useful. I would say, again, just make sure you do the basics. This is quite a technical piece, really. So make sure your servers are patched, make sure your software is up to date on your systems. Again, this is just about making sure you're not an easy target. But that also then applies to things like training, which I think most organisations would probably say is relatively kind of critical and as a kind of basic requirement that people in your organisation are trained to understand what the threat is, how to avoid falling into the obvious risks themselves, getting their own accounts compromised, and giving away their passwords and clicking on the wrong links and emails, that kind of stuff. So definitely focus on the basics. And again, I think we realised that it's important to recognise it's a whole team effort, that if you leave out whole teams in terms of your training and getting people up to speed and communicating with people, then that just becomes your weakest link, and that team becomes the most likely source of where the cyber attack is going to come in through. So recognise that this stuff applies to everyone. I can certainly say that from a university perspective. I've had 3 or 4 professors
in my organisation, the smartest people in the room, let's say, who've fallen for the same phishing attack 2 or 3 times in a row. So it really does matter that everybody in the team understands cybersecurity a bit and understands the basic stuff they can do to avoid the worst. And again, as you might expect, have a plan. It's not really different to an incident plan, but hopefully it is specific to ransomware or to a cyber attack, because as I'll talk about in a minute, but they just, the kind of message I've been trying to share with people is to change the mindset from what are you going to do when this happens, rather than what will we do if it happens. And that change of mindset tends to focus people's minds on, okay, let's imagine this thing has happened. What do we do? And that needs to go into a plan. And even better, test the plan. Even if it's a theoretical desktop exercise, get senior management into the room and just say, right, this is what's happened, folks. We've had a cyber attack. You're now, in a scenario sense, what would you do first? And hopefully you can work that through according to the plan. But again, it is very important to have a plan. And again, so this is the updated bit, really. I've talked about the plan twice. But yeah, this probably in a 25 or so year IT career, technology career, this last 2 years has definitely been the most challenging of all of it. And, cyber security was probably 10% of my job 20 years ago. For these last 2 years, it was literally 100% of my job, just managing this recovery. And almost inevitably, one of the things that we got wrong was we didn't give ourselves the time to plan. So the cyber attack happened within a week. We were kind of being challenged by the board, when's everything going to be back up again? So we immediately launched into, right, I'll fix that problem, I'll fix that problem, I'll fix this problem. Definitely we should have said, right, we're not going to give you a plan for a few weeks, maybe even a month or 2, but when we do come back with a plan, it will be fully thought through and we'll know what we're doing. But we really bounced from priority to priority, whoever was shouting loudest, and that was really chaotic in the early stages of recovery. So we wish we had taken the time to plan. And again, that's the kind of thing you hope to get from outside experts. People who've really been through this process will recognise that that's exactly what you're doing. You're panicking and you're kind of just trying to hit all the buttons that will switch things on again. So, try to give yourself the time to plan. And again, it helps to talk to people who've been through it. Again, as I mentioned, we thought we had 3 petabytes of data. We actually had 10. But from our perspective, getting the systems back up and running was completely useless without the data. If your library management system is working, but it can't actually access any of the data, it's not doing anything. The thing that your users are interested in, staff or library users, is access to data. That's what they're using the systems for. So one of the things we learned, given the sheer volume of data, we were working with commercial partners who were very clear this was the biggest data set they'd ever had to manage. But we had to scan all of it for indications of compromise, and that just took an enormous amount of time. When we started doing this scanning with a couple of PCs, I think our measure was it was going to take us about 50 years to get through all the scanning. So, of course, we had to put a whole load of more resource into it, build a number of industry-grade servers to actually do the data scanning. But even then, it was over a year that we'd spent doing data scanning. And until you've done that, you can't really restore access to the data, because that is a risk that you're just contaminating something again if you put that data back into a live system. So our guidance and our judgment was the library will still be there in 200 years, we hope. Therefore, we should take the time to make sure the data is clean and not run the risk of any similar problems. And as I mentioned, I wouldn't necessarily say this was quite luck, but I think it was an indication that the cyber attackers weren't quite clear about who we were as an organisation, because if they'd known, then they would have known that our collection data
was much more valuable to us than the personal data. But as I say, that what they were looking for was file names with password and confidential in them. Again, you know, more experts, up to the point where you can't afford them anymore. They're certainly not cheap, but you know, unless you've been through this kind of experience, it's very hard to recognise the kind of problems you're getting yourself into and the kind of things you need to do to, on the one hand, to recover, but on the other hand, then, as I mentioned, to communicate with your users about what's available to them, what's not, and how long it's going to take. So I would definitely advocate for as many experts as you can get. And actually, I would argue it really helps to have a kind of experts on call. So experts might be an external organisation, but have a kind of standing arrangement with them. So get them into your organisation, get them to understand what your digital environment looks like, where your data is, what your systems look like, because that enables them to be much more helpful, much more quickly, in the worst case, should they actually have to come in and help you with the issue. And one thing, again, I think we didn't really recognise early enough was that actually this was a huge programme of work. You know, we were still in that kind of crisis response, but effectively, and I had to try and convince the board of this, but effectively we were trying to rebuild the whole digital environment, all the servers, all the desktop PCs, multifunction, you know, printers, the PCs that we have in reading rooms, which are secure, or should be secure, for public access. You know, we had to rebuild all of it from the start, and that was a digital environment that probably took us about 35 years to build in an organic way to the point it was before the cyber attack, and we were trying to rebuild it in a year. And it was just not realistic, but also that is an enormous programme of works. And you know, if I said to the board, if you were going to do this in a normal environment, you'd plan for it to take 5 years, you'd take a year planning it, and you'd probably expect to spend 5 million a year. So that was just to try and put some context for our board on the scale of the challenge and the shape. But of course, our board was still saying, I want it done now. I want it done, you know, in less than a year. And again, as I say, skills and capacity is a really tough one. You know, this is the kind of experience that hopefully most people won't have to go through in their careers. But when it does happen, you inevitably find you haven't got quite the right skills. Where I am now, actually, my university had a cyber attack last year, and their immediate response was to move a whole load of their services into the cloud. But to do that, you need to have people in your organisation who understand cloud migration. And unless you're already doing that, I mean, a lot of organisations are, but even the organisations that are doing it might only have a couple of people who really understand cloud services. And when you're trying to do it for all of your services at speed, then you really need people in your organisation who know what they're talking about. So that's a tough one. Again, could also be linked with the more experts piece. Again, I've made the point, I think, already on communication. I really wish that we'd certainly communicated better with our end users and really figured out how to get those messages out there. You know, it comes back to the basics of communication, really. Say the same thing in different ways via different channels, but just try and get the message out. Anyway, we weren't quite as good enough at that. And, you know, again, it's kind of program project management 101, really. The kind of basic features of running a successful program is to be clear what the priorities are. For us, the priorities changed all the time. And we were kind of, you know, our board would tell us that this service was the most important because they'd had a discussion with somebody or a government minister had said something. But, you know, that was just one person's opinion, really, and then we'd kind of disappear off trying to sort out that problem. We also had quite a lot of organisational change going on at the time, so the chief exec retired. So we had kind of top-level change as well as all of this kind of, you know, challenging, stressful, I wouldn't say chaotic exactly. By this time, I think we've got quite a good program project handle on it. But, you know, it was still a lot to do with new management,
who were also themselves coming in, trying to change things. So, it was a really, really challenging time. But again, prioritisation is key for that. Knowing what your priorities are based on objective things like numbers of users, impact for those users, rather than opinion in the organisation. Quite an important one. And this really, the final few pages really are just to highlight that this is a constantly growing threat. I'll come on in a second to how it seems to be changing. But for most of us, the threat is changing quicker than we can keep up with in terms of IT management. The criminals are usually 1 or 2 or 3 steps ahead. But just the sheer volume of cyber attacks, in my experience, they seem to be going kind of almost sector by sector. So before the library, I worked in a university, and for a year or so, they seemed to be targeting universities because I think they thought universities were an easy target. And then when I joined the British Library, and maybe this was just my perspective, but they seemed to be really targeting the cultural sector, organisations like museums, libraries, galleries. Again, maybe they'd kind of moved on, maybe universities had got a bit more organised in this area, and the cultural sector was a bit more of an easy target. So, but anyway, the numbers of cyber attacks are increasing. There's clearly more trouble in the world. Cyber just seems to be one of the ways that governments who don't like other governments, it's one of the ways that they use to disrupt what's going on and to cause problems. So, you won't be surprised to hear that our National Cyber Security Centre is getting more and more and more money every year. But, that can't go on forever. And of course, the threat is changing all the time. I think there might even be a sense that AI is potentially more helpful in terms of fighting the cyber attack threat than it is a threat in itself. But, if you think about social engineering, the things people used to do would find out when the chief finance officer was on holiday and then send an email to somebody in the team pretending to be from the chief finance officer saying, can you just process this urgent payment? Well, now they can do that with the voice and the face of the chief finance officer, which is just AI-generated fake. So the threats are getting more and more sophisticated. But having said all of that, we had this a few weeks ago in England where the hackers just approached somebody who worked for the BBC and said, if you enable us to get into your network, we'll give you 10% of the ransom. So, you can do all of the technical things you like to protect your network, and maybe, and probably, I would guess the BBC network is very secure and very hard to hack into. So the hackers are just finding another way. They're going to a human and saying, oh, well, if you help us, you'll never need to work again. And the sums of money involved, as I say, in our case, 2 years ago, it was £600,000, 20 Bitcoin. But they are life-changing sums of money, and I'd be very surprised if people in these organisations at some points weren't tempted, especially if they're not really very happy about their jobs. But anyway, this was one that made the UK news. So it's a cautionary tale, should we say, that you might think you've sorted it out, you might think you've got all the right technology in place, you might think you've got all the plans that you need, but then the cyber attackers go back to the most obvious or the most human element, and that's their way into the organisation. So, as I say, the intention of this whole presentation really is to hopefully, not to give you a few sleepless nights, but at least to make people think across the sector, this stuff matters. And, I can tell you it's been hugely disruptive for the British Library. Early indications after 12 months were that it had cost us £2 million. This is just my personal guess. I'm not an employee of the British Library now, but I think in total, overall, it will end up costing about 10 million, which is a huge amount of money for the British Library. Spent over some years, and you might argue that some of the
technical work needed to be done anyway, getting rid of legacy technology. But it is an enormous impact, been an enormous impact for our users, library users. We've had professors from universities saying they couldn't finish or students from universities saying they couldn't finish their work, their studies, because they couldn't access some of the unique collections that we've got. So it really does have kind of almost life-changing impacts for some of our users, or actually life-changing impacts for our users as well. So, it was hugely challenging. I can tell you from personal experience, for me, it was unbelievably challenging, just trying to, juggle all of the different fiery hoops for the recovery for the project and managing our board and communicating with end users. It was literally the most complex piece of work that I've ever had to be involved in. Like I said, it was trying to rebuild a digital environment that had taken 30 years to establish in the first place. I don't know why that's there really. That's just the British Library strategy. Obviously talks about digital, obviously talks about AI all the way through it, but doesn't really talk very much about cybersecurity. As more and more of our collections become digital, or a higher proportion is digital because it's born digital, this stuff really does matter in terms of collection security as well. So I'd be very surprised if the next version of the British Library strategy isn't a little bit more. I'd be very surprised if it doesn't kind of call out the whole issue around cybersecurity, but there will be some quite serious sections in there, I think, about AI, about the potential for AI, and of course the threat of AI to the digital collection of the library. So that is it from me. I would like to say thank you to Nina and Mari and Esa-Pekka for the invitation. I'm thrilled to be in Helsinki for a couple of days. So, yes, that's it. Any questions? Thank you, Ben, so much for your interesting talk and the openness about what happened. We can hopefully all learn and be better prepared for attacks like this in the future. Okay, so any questions for Ben from the audience? Yes, in fairness, I don't know how much people in this audience are responsible for IT or the digital part of your organisation, but at least this gives you some things to go and ask your digital teams about and to challenge them with, because again, this stuff is really important. Yeah. Hi, I'm Ere Majala from the National Library of Finland, responsible for some technical stuff. So I wanted not actually to ask a question, but to thank you for sharing all this information, all your experiences, and all the things you recommend others to do, because that's rare. It doesn't happen often. As you mentioned yourself, people don't really tend to be too open about these issues and would rather not let anyone see anything that happens when something goes wrong. So that's really valuable, and I hope it saves quite a few others from doing the work you have to do. Thank you. Yes, thank you. I definitely hope so. As I said, it was the biggest challenge, and there were lots of very good, very positive things about it, but certainly, as I say, the biggest challenge in my career. And this kind of people not being willing to talk about it, to me, seems to kind of make the problem worse, or doesn't give people the opportunity to see what other organisations have done, what the problems were, and to deal with them proactively. So we're almost kind of, by not talking about it, we're making the problem worse somehow. But that does seem to be the way. As I say, the National Cybersecurity Centre circulated our report. So, as I say, it's definitely worth taking a look if you haven't already. But they were keen to circulate our report to government departments in the UK. So we had a lot of feedback from all sorts of weird places. I've read your report, and
in fact, including a lot of universities, including my own, which is a bit weird now joining them. But yeah, the more people are willing to share these experiences, I hope, the more resilient we can become as a sector, and the better we can deal with them. But like I say, as soon as you deal with them technically, the threat just shifts to something else. So we've got to be kind of aware of these things. But thank you. And I think we have a question here. Hi, I'm Leena Korsmäki from the Finnish Broadcasting Company's archives. Do you have any knowledge about the personal data that was stolen? Have they been used any criminal activities? Because in Finland we have our domestic, notoriously famous cyber attack to a therapeutic firm, and it has caused a lot of damage. Of course, the personal data is different from the library's accounts or client accounts than you have the therapeutic sessions and everything like that. But still, it's interesting. Did they bring any demands to British Library to compensate something that my personal data was stolen from you by this cyber attack or something like that? The simple answer is no. So we've had a few external library users contacting us saying, I understand my data was in this data breach. Can you tell me any more about it? And in most of those cases, we again, I can't remember the name of the technology we used, but we offered them a kind of year subscription to a service that would enable them to see if their data was compromised and therefore being used, by somebody stealing their identity or whatever. But in all of those cases, the evidence was that it hadn't been used. And for the large majority of the data, our understanding is that none of it was used for anything else criminal. It was just the initial hackers, using the fact that they'd got our data to ransom it. But in the UK, we've had very similar issues. We had a blood testing organisation, part of the National Health Service, who were hacked and couldn't process blood tests for a couple of weeks. And that has life change, that's a matter of life and death. That impacts operations in process, that impacts blood tests that are being done for people who are in serious problems. So, that was my fear really, was that these kind of hackers would go to more and more extreme cases, particularly things around healthcare, where you can imagine the consequences, because that makes people more likely to pay the ransom. But again, it's still government policy not to engage with hackers, not to pay the ransom. But yeah, we did have quite a lot of communication with our external library users and our staff, and quite a lot of our staff were really worried, that their personal data had been compromised and could be used for getting access to their bank account or whatever, whatever you could use somebody's personal data for. At the moment, there's no evidence that any of that data, personal data, passport, pictures, those kind of things, were actually used, following on from being published. Which is good news, I guess. Okay, any more questions? Do we have any questions online? No, but there's one question there. Susanna Ako, Helsinki City Library, and I'm managing our ILS. I'd like to ask, what were you doing when you first heard about it? What was the first thought? Did you start to function as an autopilot? I know I managed years ago a very teeny tiny piece of data loss, and I still kind of remember the feeling when you understand that this is really something you need to fix immediately. Yeah, at the library I was in a strange position because I started the job application process at the beginning of October, and I started the job at the beginning in January. So the cyber attack had already happened before I joined. So the director of IT at the time, I think it was the head of this
IT security manager who first got the alert. He called the director of IT at 3 o'clock on a Sunday morning. Always seems to be Sunday morning, Saturday night that these things are done. I mean, I have personally been through cyber attack scenarios in the universities that I've worked in, and they ultimately, as an IT director or CIO, they are the things that keep you awake at night. That kind of risk of getting a call that nothing is working. I mean, the cyber attack and the impact of the cyber attack at the British Library is probably the worst one I've seen, even compared to some of the commercial things with shops and banks and that kind of stuff. So that must have been really, really traumatic for the teams involved. But again, I don't think any of that, in my experience, it doesn't operate on autopilot, because even where you've got a plan, even where you think you've been through a plan and you know what you're going to do next. I mean, the classic phrase is no plan survives first contact with the enemy. But within, I guess, a matter of hours, the plan that you might have in your mind, goes slightly off track. It's important to have a plan. It's important to know what your first few steps are, particularly the kind of people and organisations that you probably need to get into contact with to help you deal with the problem. But once you're through that initial stage, then it tends to be responding to what's happening in the scenario. So in my experience, there's never been a kind of autopilot, I've just got to do this and then that. There's always that really stressful kind of, I don't know what's happening here. I don't know what to do next. And there's always that really painful period where you don't really know what's happened. You've got to trust your technical teams to go away and figure out what the problem is. And until they've done that work, which can take hours, in our case it took days, in fact weeks, really, to understand the full impact. But until they've done that, you really don't know what you're managing, what you're dealing with. So, it'd be nice to think there'd be kind of automatic response. Maybe we could get some AI to deal with the first few minutes or first few hours. But no, that's it. All of the things I've seen like that, it certainly never feels like that anyway. Any more questions there? Okay, thank you. How long were your end users suffering from these outages? I mean, you told us that nothing was online and they couldn't even access the library catalog, but did it take weeks or months to get the library catalog and your digital collections back to their hands? Yeah, in honesty, in reality, not all end-user services are recovered even now. So, for example, reading room PCs that lots of our readers used to depend on, they'd come in and use them for access to kind of restricted material, the whatever copyright material, that we were collecting as part of kind of legislation, really, that says we should get a copy of everything that's published, legal deposit. So some of those services are still not fully recovered. We managed to get a version of the library catalogue up quite quickly, but that was with support from our catalogue supplier, and it was a kind of snapshot of the library catalogue data that predated the cyber attack. So we managed to get that back up online. I think it was probably about 2 months, so that people could see the kind of beginning of October version of our catalogue. But of course, this was one of the enormous challenges to deal with, actually, was that all the time that our library management system was offline, we were still collecting huge amounts of books, everything, essentially everything that gets published, and it was just kind of piling up, waiting for us to process it. But of course, the catalogue then was out of date within a few minutes, of being put online. I think it's December. I think the new library catalogue will be online in December. But again, that's something else that was quite a challenge for us, because we took a decision very early on to make sure that, as I said about the amount of time the library will be around for, we hope,
we took a decision very early on that anything that came back had to be secure. So we couldn't just restore the old version of the library management system. And in that process, we took a decision to actually move to a new version of the library management system. So that added an extra layer of complexity. It wasn't just trying to restore what we had before, it was trying to introduce a completely new version, and then go through this huge backlog of all the stuff that had been collected over the previous 16 months, while we were introducing the new system. So again, a few decisions, with hindsight, I think we'd have made differently. We would have accepted some security risk for the benefit of being able to restore those services more quickly. Not easy, but yeah. But yeah, it was a kind of progressive restoration of services. So again, it's still going on, but I think our kind of really core library services were probably mostly restored within about 12 months. And of course, that was a really key deadline for us. I mean, it felt like a really key internal deadline, this kind of 12 months, the 1-year anniversary. And our board were very, very fixated on that, that it would be in the news again, in a year's time. And if we hadn't restored most of our, our key core services by then that would look really bad for us. So a lot of them, we did really focus on that 1-year deadline. But of course, that meant that some of the more complex things, like I said, our reading room PCs was a really complex setup. Again, something that had been kind of grown and, adjusted over about 20 years. So trying to kind of recreate that in a secure way was really, really tough. So those things are still not fully up and running. Any more questions, Nina? Just a brief comment, and thank you, Ben. I have to say you have an amazing stress tolerance. And Mari here just said that if something happens here, she'll call you first. Yes, I'll be on the first plane over. And weirdly, it does help to be local. You can try to manage these things remotely, but it's important to be physically in the place, where you can see what's going on. You can particularly hear from the technical teams who are trying to figure out what's happening. So, yeah, no problem. Let me know. Maybe one more question. You mentioned that the attackers deleted your virtual servers. Do you know the motivation to that? Whether just trying to do harm to your organization or? Yeah, well, the view from the external experts that we talked to was that they were trying to cover their tracks. So they were trying to hide the methods they'd used to get into our network. As it turned out, they weren't actually that sophisticated, the ways that they were getting into our network. And actually, our reading room PCs was one of the problems, because the reading room PCs were on a separate network, but it was unfortunately a relatively insecure network, so that when they managed to connect to that part of the network from this terminal services server, they could use that to get to other parts of our network. But most of that stuff we could find out afterwards. So they didn't really cover their tracks. And, we don't know, because we didn't engage with them, and they probably would never tell us anyway. So we don't know if it was just to cause problems. And I think there was an idea early on that it was a Russian attack. We are called the British Library, and they were kind of attacking a British organisation, and therefore just trying to do as much damage as they could. But again, given what they managed to get access to, didn't really seem like they knew what the target was, knew what we did as an organisation, and knew what we really cared about. So, I think we're still not fully clear why they would do that. I guess you could argue it might make the data more valuable if parts of your infrastructure are just completely deleted, and then therefore it's even harder to recover your data. But our data was backed up, so I probably should have that on the lessons learned somewhere. But back up your data and make sure it's backed up properly, securely, because the data really matters. But we don't know is the honest answer. Quite why they did that, but again, it might just be
because they could. And they were just trying to cause as much confusion as possible with the hope that we'd just pay up. Okay, thank you very much, Ben. Thank you. All right, tämä päivä alkaa olemaan pulkassa ja jos olette ilmoittautuneet iltajuhlaan, niin sehän alkaa sitten 7, mutta tämä Kaista on nyt valmis ja oikein mukavaa loppuiltaa kaikille. Ja sellainen tieto vielä, että kaikki kommentit ja kysymykset ynnä muut, mitä mentiin tulleet, niin vastataan sitten. Kiitos kaikille.